Oikein hyvää ja aurinkoista sunnuntai-iltapäivää, hyvät jenkkifutisihmiset, ja tervetuloa linssien välityksellä Helsingin Velodromille, jossa käynnistymässä Vaahteraliiga 34. Asiantuntijakommentaattorina tänään Petrus Penkki. Petu, minkälaista peliä tulemme tänään näkemään? Mä sanoisin, että viime vuoden finaalijoukkueet vastakkain ja Helsingin herruus kyseessä, aurinkoinen päivä täällä. Joukkueet on jo pelannut eurosarjaa, eli on nämä alkukauden virheet jo otettu pois. Mä uskon, että tänään todella viihdyttävä peli. Vaahteraliiga kausi 34. Mitä ajatuksia tuo vanhassa maajoukkueen pelirakentajassa herättää? Ja kyllä nyt varsinkin, kun katsoo näitä tämän päivän joukkueita ja sitten meillä on tullut uutta verta, divarista noussut Kouvola ja Helsingin 69ers, niin ihan mielenkiintoinen kausi ja taso tulee olemaan todella kova tänä vuonna Vaahteraliigassa. No mikäli tänään lähdetään miettimään näitä tämän päivän joukkueita, Roosters tunnetaan vahvana heittävänä joukkueena, jolle juoksu on lisämausta ja Wolverines puolestaan vähän päinvastoin. Onko tämä asetelma näin selvä? Kyllä, ehkä vielä vähän korostuukin, koska Roostersin ykköseteniä juosten oli Henri Jussila lähti yliopistouralle tuonne UNLV-yliopistoon ja sitä kautta niin Roosters tulee varmaan heittämään vieläkin enemmän, mitä viime vuonna. Wolverines tosiaan enemmänkin tasapainon juoksujoukkue, sekä Perkata Johnson että Steven Stokes niin vastaa tästä juoksuvoimasta eniten. No mitä lisämaustetta sitten tuo tähän koitokseen se, että molemmat joukkueet ovat osallistuneet jo Euroopan seurajoukkueiden mestaruusturnaukseen ja kaksi ottelua alla? Kyllä se niin kuin auttaa tämän ottelun tasossa ehdottomasti ja tietysti niin Wolverines haluaa maksaa kalavelkoja Roostersille tästä eurosarjatappiosta. Ja jos katsotaan sitä peliä, miten siinä kävi, niin Wolverines kyllä eteni enemmän, mutta he sitten käytännössä pallonmenetysten kautta niin antoi tämän voiton Roostersille. Ja saa nähdä, että onko nämä virheet saatu Wolveresin puolelta korjattua vai jatketaanko samalla kaavalla. Noin, tässä siis Petrus Penkin prinsiipit tähän koitokseen. Lähdemme seuraavaksi kuuntelemaan, mitä mieltä tästä ottelusta on Roosters päävalmentaja Juha Hakala sekä Wolverines tukimies Anssi Nevalainen. Roosters päävalmentaja Juha Hakala, alla on jo kaksi voittoa. Millä tunnetilalla Helsingin punainen joukkue lähtee kolmatta voittoa metsästämään? Tosiaan kaksi EFL-peliä alla ja niistä voitot aikana, että tunnetila on ihan hyvä ja hyvin ollaan valmistauduttu tähänkin peliin. Jos lähdetään ruotimaan Wolverines hyökkäystä, niin minkälaista hyökkäyspeliä odotat tänään Wolverines offensiivi yksiköltä? Eiköhän se tästä perinteistä vahvaa juoksupeliä ole tulossa, että parhaat etenijät joukkueessa Cedric Johnson ja Steven Stokes varmaan sitä meille tulee tänään tarjoilemaan. No millä vastaavasti Roosters lähtee tuota sinistä hyökkäysöillä tylsyttämään? Tänään täytyy linjalla pystyä tukkimaan gapit ja linebackerin pitää tehdä taklaukset niistä peleistä ja pakottaa sitä kautta sitten Wolverines luopumaan siitä juoksupelistä ja lähtee heittämään palloa ja sitten takakentällä, niin pitää olla silloin hereillä. Ketkä Roosters puolustuksesta ovat avainroolissa? Kyllä se tuossa linjalla tullaan se taistelu käymään, että siellä on ihan kivoja matchuppeja tulossa. Varmaan Aleksi Aitala vastaan Karri Kuuttila, odotan itse mielenkiinnolla sen kaksintaistelun näkemistä. No miten puolestaan tiivistäisit lyhyesti Roostersin oman hyökkäyksen suunnitelman tähän koitokseen? Samoilla sapluinalle heittopainotteisesti lähdetään ja sitten toivottavasti kun saadaan heittoa rullaamaan, niin se avaa sitten meille juoksullekin tilaa iskeä silloin, kun siihen on boksissa paikka. No tämän joukkuekaksikon kohtaamisista Roosters on voittanut edellisistä matseista niin Vaahteramaalia kuin kriittisen EFL-otteluunkin. Miten tärkeä henkinen kantti tänään on? No en mä tiedä vaikuttaako se sinänsä mitään, että on jo ottelu muiden joukossa ja tietenkin toki ollaan pelattu nyt kolmatta kertaa tässä tulevassa heitä vastaan, että vaikea sanoa, että onko sillä henkisellä kantilla mitään väliä. Et liiga avauspeli ja sitten tietenkin lohkojen välinen ottelu kyseessä, niin playoff-asetelmien kannalta voi olla niin suurinkin merkittävä ottelu, vaikka onkin vasta kauden avausottelu. No niin, lähdetään selvittämään, miten tässä kohtauksessa käy. Kiitoksia Juha Hakala. Wolverines tukimies Anssi Nevalainen, millä mielin Helsingin sininen joukkue on Vaahterakauden avaukseen lähdössä? No, paikallis vastaan Roosters vastassa, joten into on varmaan molemmin puolin palloa ihan samalla tavalla kuin pari viikkoa sitten. Niin, kohta sitten tosiaan Roostersin edellisen kerran reilut kaksi viikkoa sitten ja onnistutte tuolloin pitämään Robert Johnsonin heittohyökkäyksen lukemissa 176 jaardia. Mitkä ovat ne lääkkeet, joilla tuo sama toistuu tänään? Takakenttä täytyy onnistua ja samaan aikaan täytyy pystyä tuomaan painetta. Sen jälkeen, kun on saatu painetta tuotua, niin täytyy tehdä sitten ne taklaukset, kun Robertti pitää itse palloa ja tykkää kuitenkin sen kanssa juosta. No toistaiseksi Wolverinesin oma hyökkäys on kerännyt reilun tukun jaardeja, mutta myös paljon rangaistuksia ja pallon menetyksiä. Millä keinoin uskot Randy Blockin koordinoiman hyökkäyksen tänään pelissä onnistuvan? No se on perinteisesti alkukaudesta hyökkäyksellä kestää hieman, että saadaan kaikki hommat kuntoon ja blokit kohdalle ja ajoitukset ja muut. Että uskon, että nähdään huomattavasti parempi suoritus kuin
pari viikkoa sitten. Steven Stokes on merkitty alun perin kokoonpanoihin epävarmaksi. Mikä on Stokesin tilanne, nähdäänkö mies tänään pelitoimissa? Stokes on sen verran kova pelimies, että aika vakava loukkaantuminen pitäisi olla, että on pois. Ihan varmasti kentällä. Kohtaatte Roostersin runkosarjassa ainoastaan kerran. Mikä merkitys tuolla on, että ainoastaan yksi kohtaaminen Vaahtera-kaudella tänä vuonna? No jos Roostereita ennakkoon katsotaan, totta kai voidaan olettaa, että molemmat on rankattu korkealle, niin sen takia on merkitystä, että jos samoihin pisteisiin päädytään, mutta tässä on pitkä kausi tulossa ja yllätyksiä varmasti tulee muiltakin joukkueilta. Kiitoksia Anssi Nevalainen ja onnea koitokseen. Kiitoksia. Jos tullaan muuten läpi tuolta. No niin Petrus, tästä kun lähdetään käymään tämän ottelun samalla kun nähdään, kun siinä Wolverinesin vaihtopelaaja toistaiseksi tässä etualalla siinä cheerleader-kujan puhkaisee juuri päävalmentaja Mike Garza vasemmalla ja apuvalmentaja Mika Ahonen siinä oikealla puolella. Tuossa tuli tosiaan Petrus mainittua, että ja Anssi Nevalainenkin ja Juha Hakalakin tuossa haastattelussa mainitsivat, että varmaankin Steven Stokes pelaaja numero 28, eli keskushyökkäjä monitoimimies, voisiko sanoa Iggy Wolverines jo tässä vaiheessa pelaajistosta sekä varmasti pelirakentaja Eric Johnson ovat ne päähenkilöt Wolverines hyökkäyksessä. Pitää paikkansa jo, ja Steven Stokes, vaikka on ulkomaalainen nimi, niin hän on melkein suomalaistunut jo ja asuu ympäri vuoden Suomessa. Mutta tosiaan tuossa lämmittelyssä näytti kyllä sen verran hyvä voimaisuutta, että uskon, että hän tänään pelaa, mutta tietysti kun vauhti mennään täyteen vauhtiin, niin katsotaan sitten, että miten onko hänellä, kuinka vakava tämä loukkaantuminen on. Mutta tosiaan, niin jos katsotaan vähän sitä Euroopan liigan kohtaamista, mitä Roosters ja Wolverinesilla oli, niin kuin tuossa totesinkin, niin Wolverines pystyi kyllä etenemään aika hyvin, mutta sitten nämä 4 pallon menetystä oli ne, jotka pääsyi tähän Wolverinesin tappioon Roostersia vastaan, ja ne tosiaan virheet pitää saada korjattua Wolverines hyökkäyksellä. Roostersilla taas, kuten tuossa alussa jo sanottiin, niin Roosters tulee tänä vuonna heittää tulla paljon. Heidän tässä ekas kohtaamisessa Robert Johnson itse jopa otti jalat alle ja otti tätä Harry Usselta jäänyttä juoksuvastuuta sitten vähän omin uomiinsa, mutta pääasiassa Roosters tulee tosiaan vahvasti heittämään, ja heillä on sitten pari tämmöistä nuorempaa suomalaista keskushyökkääjää, Alexander Kuronen pääasiassa, jotka sitten myöskin ottaa tätä Henri Jussialta jäänyttä juoksuvastuuta sitten haltuun. Niin, tänään pelaavilla joukkueilla tosiaan se mielenkiintoinen tilanne tänään pelaavilla joukkueilla, että he ovat pelanneet toisiansa vastaan 3 kertaa jo sillä ajalla, kun kukaan toinen Vaahtera-joukkueesta ei ole pelannut, eli viime vuoden finaali, sitten tuo EFL-koitus pari viikkoa sitten, ja nyt vielä tämäkin koitus. Tänä viikonloppunahan ei vielä muita Vaahtera-liigakamppailuja ole. Pitää paikkansa, ja vaikka tässä nyt on 3 peräkkäistä ottelua, joukkueet tuntee toisaalta tosi hyvin, niin jokainen kausi on kuitenkin erilainen, ja koska pelaajat vähän vaihtuu ja pikkasen joutuu justeroimaan pelisysteemiä, niin siitä huolimatta, niin ei siellä tule ihan hirveästi tule ole merkitys siihen, mitä tänään on, mutta uskon, että sähköinen kamppailu tulossa, koska Helsingin Herruus ja varsinkin sitten tämä Eurobottat-tappion kautta, niin mä uskon, että Wolverines pitää syttyä kyllä tänään. Vaahtera-liiga on heidän ykköstavoite nyt tämän Eurobottat-tappion jälkeen, ja se marssi pitää aloittaa nyt kaatamalla Roosters. Niin, Roosters tosiaan eteni eteenpäin vielä tuossa EFL:ssä matkalla kohti Eurobowlia, joka varmasti nuoren joukkueen tavoitteena on, kun siinä nähdään sitten hyvää lähikuvaa vielä tästä viimeistelystä, teipattua nilkka ja hivenen vasta, että päästetään verta siellä kiertämään. Miten sitten, Petrus, tuossa tuli jo todettua, että Steven Stokes, joka olisi epävarmana lähdettäessä tähän otteluun, kuten tuossa nähdään, pelaa numero 28 siinä vasemmalla laidalla kapteenistossa yhdessä Kaleda Silvan, Anssi Nevalaisen sekä Eric Johnsonin kanssa on. Se Steven Stokes pystyy siis pelaamaan, mutta Roostersilta puuttuu yhdysvaltalais-italialainen laitahyökkäjä Rocky Chausulli, joten miten tuo tulee näkymään Roostersin pelissä? Sanoisin just, että Rockin puuttuminen ehkä tekee Wolverinesista hienoisen suosikin tänään, että tämä ottaa ehdottomasti nyt, kun puhutaan, että Henri Jussilainen puuttuu viime vuoden joukkoista, sitten Chausulli sitten taas tämän vuoden joukkoista loukkaantumisen takia, niin nämä isot pelit uhka on Roostersilla huomattavasti pienempi, mitä olisi tämän amerikkalaisvahvistuslaitahyökkäjän mukana ollessa. Eli uskon, että Roosters yrittää vähän lyhyemmillä heitoilla edetä tasaisemmin. Ja sitten tietysti niin, kun sulla on Robert Johnson Suomessa
paras ehkä ulkomaalaisvastus, mitä ikinä Suomessa on, niin ainahan sulla on mahdollisuus voittaa. Wolverines taas, heidän pitää saada ne pallomenetykset pois hyökkäyksessä ja puolustuksessa. Itse asiassa he pitivät Roostersin alle 200 heittojärjestä tässä EFL-välijärjessä, ja jos he pystyvät tänään se uudestaan tekemään, niin silloin he ovat vahvoilla. No niin, sitten taas kun lähdetään pohtimaan muun muassa Roosters-hyökkäyksestä Steven Paytonin roolia. Paytonhan oli hieman pienemmässä roolissa noissa aikaisemmissa kamppailussa, kun samalla saadaankin sitten jo ruutuun ei Roosters-hyökkäys, vaan sen sijaan Wolverines-hyökkäys. Ja sieltä voiman poimia, että Steven Stokes tosiaan on aloituskokoonpanossa, kuten myöskin mielenkiintoista nähdä Teemu Pietiäinen, joka nyt on sitten päävalmentajan kanssa mukaan kuntoutunut 100-prosenttiseen kuntoon, ja varmasti yksi ehdottomasti mielenkiintoisimmista pelaajista laitahyökkäjä numero 26 Sebastian Sagnier, joka tavallisen jalkapallon puolelta sitten tähän amerikkalaiseen versioon on siirtynyt, erittäin nopea, vikkeellä kiittuinen kaveri. Kyllä, ja sitten vaikka tuossa noita taitopelipaikkoja poista ollaan puhuttu, niin tämä hyökkäyksilinjan pitää tänään ottaa Wolverinsit haltuun tämä ottelu. Eli jos he pystyvät murjumaan tätä Roostersin puolustusta kunnolla, niin se on periaatteessa ihan sama, kuka niitä palloa siellä kantaa. Vaikka tietysti Steven Stokes on ehdottomasti niin kuin erityinen pelaaja siinä, että hän pystyy mistä tahansa kentäpaikasta viemään sen pallon pohjaan, mutta Wolverinsin hyökkäyksellinen pitää ottaa tosiaan homma alusta asti heti haltuun, ja me nähdäänkin Wolverinsin hyökkäys ensimmäisenä kentällä, eli ruvetaan seuraa sitä, että mitä siellä linjassa varsinkin tapahtuu. Onni Juvonen, Roosters potkaisija numero 22, on se henkilö, joka kauden 2013 ensikosketuksen Vaateriliigan osalta pallon ottaa, eli voidaan sanoa, että todellinen onnen potku, kun Onni Juvonen tuon ensimmäisen iskun laittaa pelikentälle käyntiin, ja sitten nähdään, millä pelikonseptilla Randy Blockin luotsama Wolverines-hyökkäys lähtee käynnistämään tätä ottelua. Näyttää siltä, että Jay Henderson on tuo, joka tuota aloituspotkua lähtee palottelemaan, mutta jää kyllä lopulta sitten melkoisen yksin sinne, kun siellä useampikin punapaitainen Roosters-pelaaja pysäyttämässä. Näyttää siltä, että Alexander Kuronen on siellä sitten ottanut vastuuta hivenen erikoispelaamisesta ja käy muun muassa tuota taklausta tarjoamassa. Erittäin hyvä kick-offi Roostersilta, ja aggressiivisesti juostiin pallon kautta ja kimppuun, he lähtivät turhaan kiertämään. Mutta nämä erikoisjoukkoet on sellainen mielenkiintoinen juttu minun mielestäni tässä Amerikassa jalkapallossa, että tämä joukkueen asenne näkyy hyvin paljon näissä erikoisjoukkueiden kanssa. Jos erikoisjoukkueessa pelataan kovaa, niin silloin joukkue yleensä muillakin osa-alueilla pelaa kovaa. Jos siellä ollaan taas vähän lepsoja, niin se näkyy kyllä sitten koko joukkueenkin toiminnassa. Näin sitten ensimmäinen ja 10 pallo on tuossa noin 21,5 jaarin linjalla, ja siitä laittaa Cedric Johnson ensimmäistä peliä käyntiin, lähtee rullaamaan tuonne vasemmalle laidalle hyökkäyssuunnasta katsottuna, ja pitkää heittoa siinä välittömästi Sebastian Sagnierilta haetaan. Hivenen kuitenkin pitkänä kaartuu tuohon keskelle kenttään, mutta ilmeisesti siinä sitten Randy Block ja Cedric Johnson haluavat osoittaa, että tarvittaessa takakeitän on oltava hereillä näissä pitkissä heitoissa. Kyllä, ja tämä oli selkeästi ihan kutsuttu, että nyt yritetään heti ensimmäisellä downlla tätä pitkää heittoa. Että siinä on tällainen perus niin kutsuttu tämmöinen Vlad-tulva-tyyppinen kuvio yhdistelmä, että yksi kaveri lyy pitkälle, yksi siihen väliin ja yksi lyhyelle, mutta he heittivät sitten takapuolen kuvion, joka oli kutsuttu toinen ja 10 sitten seuraavaksi. Kyllä, ja nyt sitten todennäköisesti nähdään hyvin perinteisen päihimään siinä nyötä, ja siitä juoksuhämmöksen jälkeen lyhyellä heitolla lähdetään, ja Stokes siellä pallon kanssa on ja lähteekin ottamaan kiinniotto sen jälkeen jardeja kasaan, ja kentällä ei näy keltaisia linoja, ei rangaistuksia. Steven Stokes ottaa ensimmäiset yritykset joukkueelleen. Eli ensin pitkä heitto, sen jälkeen lyhyttä heittoa, ja näin ollen Wolverines etenee kentällä. Ja tämä on hieman muutosta, mitä Wolverines on tänä vuonna tuonut, ettei pelkästään anneta esimerkiksi Stokesille palloa siellä takakentältä niin handoffien kautta, vaan hänet myös levitetään, ja tämä on niin kuin juoksupelin jatke periaatteessa. Pikkuhämäyksen kautta heillä tuommoinen lyhyt poikittainen pallo, ja saadaan nopea hyvä pallonkanta ja pari blokkaa ja paljon tilaa, ja helpot uudet yritykset Wolverinesille. Erittäin hyvä pelisuoritus. Kyllä, nyt on sitten mielenkiintoista nähdä siellä Kari Kuuttila sekä Iiro Luoto. He ovat tuossa hyökkäyksilinjan vasemmassa päädyssä. Kaarin ja Täkkeli paikalla, kun siinä samalla sitten Wolverines käynnistää seuraavaa hyökkäysyritystä, 3 laitahyökkää tässä kuvaluudun alalaidassa, ja sama tyyppistä peliä nyt Tuomas Mankki tällä kertaa kiinniotto puissa, mutta Sampo Ranta pääsee nopeasti Mankkiin käsineen väliin, eikä tuosta etenemistä kerry kuin noin 1 jardin verran. Kyllä, Wolverines yrittää tätä samaa peliä uudestaan, ja tässä on ihan itse asiassa matematiikka toimii, mutta siinä nähdään, niin nämä laitahyökkäjän blokit menee
pilalle ja Sampo Ranta itse asiassa niin kuin hän ei vaan suostu blokattavaksi tekee tuon peli. Että matematiikka toimii, meillä on kaikkia pelaajia vastaan blokkaa ja saadaan pallon kantajalle sinne pallo, mutta nämä blokit pitää osua ja erittäin hyvä peli kokeneet Sampo Rannalta. Ja toistaiseksi Wolverine on siis pelannut kaikkea muuta kuin paitsi palloa tuohon keskelle boksiin. Nyt siinä on Cedric Johnson sekä Stokes molemmat vierekkäin tuossa, joten katsotaanpa sitten mitä tällä toisella yrityksellä tulee Wolverine tekemään. Ja nyt pelataan Stokesille sitten, ja sinä sitä mennään Luodon sekä Kuuttila taakse. Erittäin hyvä pelaamista Roostersin puolustukselta, ja Roosters tosiaan, niin he eivät vielä tuohon Wolverinesin heittoa kunnioita kauheasti, että sinne tuodaan linja lähellä aika paljon porukkaa, ja pelataan yksi yhtä vastaan tuolla laitahyökkääjä vastaan, ja he tosiaan siitä huolimatta, että tuossa nyt yksi pitkä heitto tuli, ja he yrittävät Wolverines näyttää, että kyllä tämä heittopeliä he kanssa harrastaa, niin ainakaan Roosters ei nyt vielä ole se, sitä ottanut ihan uskoakseen, vaan aika aggressiivisesti ollaan vielä tuolla linjan lähellä puolustamassa tai juoksua. Mutta nyt tulee ensimmäinen kolmas yritys tässä pelissä, eli näähän on erittäin tärkeitä downeja. Siinä mielessä, jos Roosters nyt saa pysäytettyä, niin sitten Wolverines on pakotettu luopumaan pallosta punttaamalla, mutta katsotaan, mitä hän on keksinyt tähän 3-6 tilanteeseen. 4 laitahyökkääjää, siellä on Keetellä 3 tässä kuvaruudun alalaidassa. Yhdellä tuolla ylälaidassa ja siihen keskelle pelataan, mutta nyt ei sitten Tuomas Mankki ja Cedric Johnsonin ajatukset kulje yhteen tuossa myöskin erittäin hyvin. Siellä Joni Rantaho pelaaja numero 20 Sipo Bulldogsista täksi kaudeksi Roostersiin takakentälle siirtynyt pelaaja. Tulee tuohon tilanteeseen ja pistää ikkunan kiinni. Epäonnistunut heitto ei etenemistä eteen eikä taaksepäin, vaan 4 yritystä lähdetään pelaamaan tuosta samasta paikasta. Eli matkaa uusiin yrityksiin on edelleen noin 6 jaardia. Kyllä tässä oli erittäin hyvä puolustuksen kutsu Roostersissa, että he lähti niin kuin blitzasivat käytännössä niin kuin kaikki nuo tukimiehet ja sinne tuli niin kuin melkein cheerleaderitkin mukaan, että Cedric Johnson on pakko heittää pallo nopeasti, mutta heitto on ollut tarpeeksi tarkka. Ja nyt sitten nähdään ilmeisesti ensimmäinen lapsus ja virhe tässä ottelussa, nimittäin tuo lentopotku lähtee Wolverinesin suunnasta. Ja siellä lähtee Roosters-pelaaja, mikäli näin oikein, niin se on Steven Peyton, joka tuohon tilanteeseen juoksee. Pallo osuu Peytoniin ja tuon jälkeen, kun pallo ainoastaan hipaiseekin lentopotku palauttavaa joukkoa, että se on vapaasti pelattavissa ja Wolverines-pelaaja erittäin hyvin tilanteessa mukana. Ja juuri kun Petrus mainitsi tuossa ottelun ensimmäisen aloituspotkun jälkeen näiden erikoispelien merkitystä ja sen asenteen näkemistä, niin tuo nyt sitten varmasti antaa lisämomentumia puolestaan Wolverinesille. Kyllä, tämä oli kohtalokas pallonmenetys ja erittäin niin kuin ihan perusvirhe näinkin kokonaan pelaajat kuin Steven Peyton. Eli tämä punttia, jos joudutaan juoksemaan sinne vastaan, niin sitä ei yleensä silloin kannata ottaa kiinni ja varsinkaan se aurinko tulee ihan suoraan silmään, niin tämä pallo olisi pitänyt vaan antaa pompata tuollaista lyhyestä puntista. Nyt lähtee sitten Cedric Johnson juoksemaan itse kiertämään pallokassa ja jälleen Mankkia siinä haetaan. Mankki onkin siinä avoimena jäänyt tuohon saumaan, mutta ei osu nyt Cedric Johnsonin heitto Mankin hyppysiin. Ja Cedric Johnson on tällainen pelirakentajana, niin hän on varmaan parhaimpina päivinä jopa vaarallisempi kuin toi veljensä, mutta tämä perusrutiinin suoritustaso on aika kaukana se, mitä Robert Johnson pystyy Roostersin puolelle tarjoamaan. Ja olen vähän yllättynyt, että he eivät kutsuneet vielä yhtään juoksupeliä. Itse on vähän sellainen tuntuma, että kun Cedric Johnson saa jonkun hyvän juoksun sinne alle, niin hän saa sitä itseluottamusta ja sitten on heittopelikin alkaa kulkea. Että hän voi aika tolleen niin kuin putkessa voi missatakin niitä heittoja, sitten jos se lähtee huonosti menemään. Että tällä hetkellä ei vielä tuo tarkkuus löytynyt tuohon heittopeliin. Toinen yritys ja tasa 10 edelleen uusia uutta heittoa sieltä lähtee tulemaan. No nyt sitten pallo on jo Sangien käsissä, mutta ei pysy siellä loppuun asti Pekka Rantala. Roosters puolustaja numero 4 tulee erittäin nopeasti tuohon tilanteeseen pysäyttämään ja jälleen epäonnistunut heitto. Ja tässä niin kuin, nyt ei laitahyökkääjätkään auta Johnsonia tässä ollenkaan, mutta oli tämä myöskin erittäin hyvä peli, niin Pekka Rantalalta tulla sinne aggressiivisesti, mutta 3-10 nopeasti tästä kahden epäonnistuneen heiton jälkeen Wolverinesille ja nämä on sellaisia downeja, mitä Wolverines ei ole yleensä näissä parhaimmillaan, mutta katsotaan mitä tällä downalla tehdään sitten. Timi Peltomäki ja Cedric Johnson siinä on tässä 3-10 tilanteessa ainoana pelaajana tuossa hyökkäyksilijan takana. Ja nopeata heittoa jälleen kerran. Kukas muu kuin Steven Stokes pallon ottaa kiinni, mutta poimia yhtä kaveria, mutta Steven Roostersin puolelta, niin Steven Peyton ei nyt ollut vielä ihan mukana tässä pelissä. Ja toi oli
hänen heittolinjalle, kun hän oli blitzamassa, tuli pallo ja hän olisi pitänyt kyllä yrittää edes hypätä ja pommesta alaspäin. Ja nyt ollaan niin kuin turha helposti annettiin toi heittolinja linja tuossa. Ja nyt sitten sit näyttäisi Brustersin paitsi, että tämä on ilmanen peli sitten. Kyllä juuri näin, ja sitten ilmeisesti vielä syötön vastaanoton häirintälippu tuohon kaiken lisäksi tuohon äskeiseen tilanteeseen. Elikkä tosiaan mikäli tuo kronologisessa järjestyksessä lähdetään kertomaan, mitä äsken juuri nähtiin. Wolverines lähti pelaamaan Himeren riskillä tuota neljättä yritystä. Tosin ollaan hyvin, voisiko sanoa, melko syvällä tuolla Roostersin kenttäpäädyssä, joten siinä touchback-pelilläkään ei olisi lentopotkulla hyödytty kuin noin 12 jardia, mutta sitten siinä rakennettiin paitsi jo ansaa, johon ilmeisesti sitten, mikäli päätuomari Perttu Hautala mies valkoisessa lippalakissaan tuolla kentällä näyttää ainakin siellä Stokes osoittaa jo, että mennään uusiin yrityksiin. Eli siellä on 2-5, siellä on sekä puolustuksen paitsio ja ilmeisesti myöskin sitten syötön vastaanoton häirintä. Eli tuo paitsiorangaistus, sen Wolverines tulee hylkäämään ja ottaa tuon syötön vastaanoton häirinnän ja näin ollen sitten 15 jardia mennään tuolla. Kyllä, aika kova rangaistus. Pitää sanoa, että tässä on ehkä tuomareiltakin vähän nyt on ensimmäisen pelin oireet, koska tänne katsomaan kyllä näytti, että toi oli kyllä niin pitkälle meni toi pallo tuonne sivura ja ulja ylös, että tossa ei niinku olisi pitänyt olla gaselliaskeleet, kuten tässä kuulossa viissekin sanotaan, niin että olisi tuonne kyllä palloa kerinnyt, että vähän ehkä herkästi lensi tuo syötä vastaan tähän lippuun, että omasta mielestäni tuo ei pallo ollut kiinni otettavasta, mutta se on ihan turha, että mitä mieltä minä olen, 15 eri eteneminen. Wolverinesille ensimmäinen 10 ja he ovat hyvässä maalintekopaikassa. Juuri näin, ja 2 kertaa nyt Wolverines on vähän selvinnyt tuosta neljäs ja tiukka tilanteesta, eli lentopotkun rähmäys ja sen jälkeen tuo äskeinen neljän yrityksen rähmäystilanne. Ja tämän jälkeen sitten Steven Stokesilta tuo pallo putoaa ja nyt on mielenkiintoista sitten nähdä tämä peli, kun siinä joka tapauksessa nähdään tuossa tilanteessa Steven Paytonin maali. Mies, joka ratkaisi tuo Vaahtaramaali 33 viime vuonna, mutta tuo pallo tosiaan taidetaan tuomita, että se tästä kuvakulmasta joo, sitä nähdä tuomarista. Ilmeisesti tulkitsee, että tuo pallo on sivulle heitetty, joten se ei ole epäonnistunut heitto. Ei kyllä tuomarista nyt näyttää, joo, että kyllä peli viedään takaisin. Ja kyllä siis tässä itse asiassa tuomarista toimii taas ihan hyvin, koska jos siinä yksi tuomari ei nähnyt jostain syystä kunnolla, niin hän sitten antoi tämän pelin jatkoa ja varmisti sen toiselta, mutta täältä meidän niin kuin videon kautta niin kuin katsotaan, niin olihan tuo ihan selkeästi eteenpäin syöttö, mutta ei tässä mitään vikaa tuomarilta, mutta että semmoinen tässä nyt tulee, että Steven Payton juoksi tuossa tuommoinen 100 yardia ja hänen pitää pelaa tämä seuraava downi, että katsotaan miten häneltä riittää pohkeet vai tuleeko se vaihtoa tämän downin jälkeen, mutta ei tässä sinänsä mitään vikaa. Tämä oli taas tuomarilta erittäin hyvä, että annetaan sen peli jatkua ja varmistetaan sitten se mikä tilanne on, ja tämä oli epäonnistunut heitto, se pallo meni kyllä eteenpäin ja toinen ja 10 Wolverinesille. Ja Wolverines ottaa nyt keitelle muun muassa sisemmäksi laitahyökkääksi pelaajan numero 49 Robert Schäperkotter. Mies, joka pelaa siis Vaahtoliigaa Italian passilla. Kanadan kansalainen myöskin. Ja hän on kyllä tullut tuonne kentälle murjomaan, että luulisi, että tästä juoksupeliä voisi viritellä. Kyllä, eli Schäperkotter tuossa linjan vasemmassa, korjataan oikeassa päädyssä. Ja nyt sitten Cedric Chosso pitää pallon itse ja myöskin etenee pallokassa tuohon kohtaan tuo tilanne. Tilanne spotataan, Cedric Johnson, pelin rakentaja numero 12, mies on tunnettu erittäin vaarallisena juoksena muun muassa viime vuonna. Tällä samaisella kentällä pudotuspeliottelussa Porvoo Butchersia vastaan juoksi 99-jardisen maalin, joka jakaa Vaahtoliigan kaikkien aikojen pisimmän juoksupeli ennätyksen, mutta hyvin tuossa tilanteessa pääsee Johnson eteenpäin, mutta nopeasti tulevat myöskin useampikin punapaita puolustamaan. Joo, hyvinhän taistelee nyt ekstra jardia. Tuossa vaan nyt on pientä niin kuin viimeistelyä puuttuu tuosta Wolverinesin hyökkäyksestä, että vähän huonoa snappia ja pikkasen pudotaan palloa ja muuta, että vähän yllättävän paljonkin näitä virheitä olettaen, että tämä on heidän kuitenkin 3. ottelu tällä kaudella jo. Eli 3. ja noin 7-8 yardia puuttuu vielä uusista yrityksistä. Näin laittaa Seri Chosso seuraava peliä päälle, lähtee jälleen itse rullaamaan ja heittoa haetaan sinne maalialueelle ja jälleen Tuomas Mankki siinä hivenen levittelee käsiä ja tuon melkoinen taistelupari kyllä tämä kaksikko tässä. Maajakka ja perävaunu, Sampo Ranta 21 ja Tuomas Mankki numerolla 81. Ja jälleen Wolverinesille 4. yritys ja poimitaan kokoonpanosta sen verran muutoksia, että Wolverinesin normipotkaisija maajoukkue tason sellainen Janne Kalpio ei pelaa tässä ottelussa, joten näin ollen Patrik Ylikujala, vuonna 1994 syntynyt ahmapelaaja, lähtee sitten ottamaan ensimmäistä
voisiko sanoa vielä tässä tilanteessa pääroolia Vaahteran liigassa, eli potku lähtee noin 20 jaarin linjalta ja sinne lähtee Ylikujalan potku. Ja mitä näyttää, tuomaristo Ylikujalla onnistuu ja näin ollen Wolverine siirtyy tämän, voisiko sanoa, melkoisen värikkään raivin päätteeksi 3-0 johtoon. Stokes holdaa ja sinne heilahtaa Ylikujalla jalka ja kyllä varsin keskelle nuori Ylikujalla tuon potkun sijoittaa ja Wolverine johtaa siis tätä ottelua noilla pisteillä 3-0. Kyllä, ja siis tämän Roostersin pallomenetyksen rähmäyksen kautta tuossa puntissa he saivat tuon drivein ja sitten rangaistuksen kautta vielä niin edettyä tuonne pisteiden etäisyyden, mutta siis kauheata itse asiassa etenemistä, mitä he itse oikein tekivät, niin ei kauheasti ollut, että sehän tuli tuon rähmäyksen ja virheiden kautta, että saavat olla tyytyväisiä, että pääsevät 3-0 johtoon tuon ensimmäinen drivein jälkeen, ja Roostersin puolustukselta ihan hyvä esitys lukunottamatta sitten näitä paria rangaistusta, mutta aggressiivisesti olet tuossa juoksupelissä mukana ja ihan voi olla tyytyväisiä esityksiä, että saadit pidettyä tuon maalin tulematta huonosta kenttäasemasta huolimatta. Ja nyt sitten katsotaan, että mitä Roosters hyökkäys ensimmäistä kertaa Vaahteralla, joka 2013 saa aikaan. Ja mikäli vielä tuota äskeistä Wolverinesin hyökkäysdraivia ruoditaan ja tilastojen valossa, niin Cedric Johnsonilla 9 heittoyritystä, niistä 3 onnistui. Tosin näistä epäonnisista kyllä iso osa menee myöskin laitahyökkäjien piikkiin. No nyt lähtee sitten Roosters palottamaan ja kun ilmaiseksi sieltä laidasta aukeaa väylä. Ja tämä pallo, sitä ei viedä aivan maaliin asti siellä, nimittäin näyttäisi Rick Hennessy pelastavan tuon tilanteen, mutta se on Roostersin. Ville Roitto on palauttamassa palloa erittäin, siis itse asiassa aluksi tämä oli vähän virhe, että hän antoi se pomppi, mutta että tässä okei, siellä vähän kompastuu, mutta Wolverinesista puuttuu kyllä niin kuin aggressio ja kurialaisuus näistä erikoispeleistä tällä hetkellä. Siis tällaista ei mistään tapaus saisi tapahtua, että tuonne niin kuin lähelle sivurajaan potkaistu pallo, jolloin käytännössä pelataan vain melkein puolta kenttää, niin annetaan sitten sivuraja ilmatteeksi sieltä, mutta Roostersin loistavasta kenttäasemasta. Kenttäasemassa pääsee aloittamaan eka hyökkäysvuoroa ja katsotaan, mitä Robert Johnson nyt tähän heti ekalla downlla rankasta sitten maalin muodossa Wolverines puolustus tästä näin. Ville Roitto, numero 33 pelaava Roosters puolustajassa, 190 senttinen, 8-kiloinen, myöskin tällä kaudelle Sipoo Bulldogsista Vaahteraliigan kehiin siirtynyt pelaaja. Roittoa kyllä nähtiin viime vuonna myöskin ykkösdivarissa pahanteossa niin puolustuksessa kuin hyökkäyksessäkin ja nyt saatiin välittömästi sitten käyntiin. Tässä lähdessä ja nyt sitten mielenkiintoinen tilanne tällä hetkellä kentällä, nimittäin tuo Chain Gang mittamiehistö osoittautuu tässä vaiheessa peliä 9 yardin mittaiseksi, eli jenkkifutiksessahan pitää edetä 10 yardin matka, jotta saadaan uudet 4 yritystä, ja tällä hetkellä tuo matka se ei ole 10 yardia, vaan se on ainoastaan 9 yardin verran, joten siinä mielessä Wolverine sai nyt tuohon ensimmäiseen driveinsa hivenen hyötyä, mutta tilannetta korjataan. Joo, ja tämähän on semmoinen juttu, että tässä, niin kuin mä sanoin, että tämä on kaikille kauden ensimmäinen ottelu, ja tämähän on niin kuin linjatuomarin tehtävänä varmistaa ennen pelin alkua, että tämä ketju on tarpeeksi pitkä, että se voi olla jostain syystä, minkä takia se voisi olla lyhyt, että se on solmussa tai jotain muuta siellä, tai näin, että sitä on käytetty jossain junioriottelossa tai jotain muuta, niin se pitäisi tarkistaa ennen kauden alkua, tai ennen pelin alkua se linjatuomarin toimesta, mutta pitää sanoa, että tässä nyt voi todella nopeasti tämä niin kuin momentumi kääntyä Roostersille. Puolustus erittäin kuitenkin hyvä, tuo ensimmäinen hyökkäysvuoro, vaikka sitten 3 pistettä annettiinkin, ne tuli kuitenkin rangaistuksen ja tämän rähmäyksen johdosta, ja sitten nyt erittäin hyvä pitkä potkun palautus, ja Roosters hyökkäyssä loistavasta kenttäasemasta aloittaa tämän ensimmäisen hyökkäysvuoronsa. Ja tästä nyt maaliin niin kartaa sitten, että saadaan niin vähän sähikenä ja kunnolla tämä peli käyntiin. Ja teille katsojista, jolle jenkkifutis on hivenen vieraampi laji, niin palautetaan mieliin ja opetetaan myöskin sellainen asia, että joukkueellahan on erikseen puolustuksen erikoismiehet ja hyökkäyksen erikoismiehet sekä myöskin nämä erikoisjoukkueet, eli potkupelit ja potkupelien erikoisosaajat. Ja nyt täytyy sanoa toistaiseksi, tämän ottelun isoimmat pelit ovat tapahtuneet nimenomaan näissä potkupeleissä. Eli tuo yksi rähmätty puntin palautus ja sitten puolestaan tuo, voisiko sanoa, erikoispelien onnistumistilanteet tasoittuivat sitten tuo Ville Roiton pitkän potkupalautuksen myötä. Kyllä siellä nyt on pieni timeoutti kentällä tuon ketjun korjaamisen johdosta, mutta voitaisiin ehkä ottaa pikku katsaus tähän tulee Vaahteralla kautta ja muuten niin joukkueiden muodossa, että niin kuin tosiaan sanottiin tuossa alkuspiikissä, niin
Tässä on ehkä kuitenkin nämä viime vuoden finalistit, ne on yksi ja mestarin suosikkeja tässä sarjassa tänäkin vuonna tietysti. Siellä on mukana, itse voisin arvioida, että playoff kahinoissa ainakin Crocodiles ja Senekin Crocodiles ja Porvoo Butchers taistelee. Ja sitten näitä nousia joukkueita, pitäisikö sanoa, että Kouvolan muukalaislegionaille, Kouvolan Indians siellä pelaa 10 vai jopa 12 tämmöistä ulkomaan vahvistusta. Ja Helsinki Six Niners taistelee ehkä sitten Taftin kanssa vähän näistä muista sarjapaikoista. Mutta laitetaan takas tänne peli jatkaa tuosta liigasta enempää. Ensimmäinen ja 10 Roosters. Kyllä, eli Robert Johnson, Roosters perinrakentaja, ensimmäinen ja 10 tuosta noin 15 jardin päästä maalialueesta. Ja nopealla heittopelillä lähdetään myöskin tuonne laitaan Johnsonin toimesta. Ja nyt on hyvä pitää mielessä se, että Robert Johnson heitti siis edellisessä kohtaamisessa Wolverinesia vastaan 176 jaardia. Tuon vähiten, mitä Johnson on koskaan Roosters-paidassa heittänyt. Eli ainoastaan 3 kertaa Roostersissa pelatessaan Robert Johnson on heittänyt alle 250 jaardia. Ja tuo siis selkeästi vähiten toistaiseksi. Ja tuolla äskeisellä pelillä sillä päästiin eteenpäin noin 1,5 jaardia, joten 2.5. Ja Johnson pakittelee edelleen. Nyt haetaan maalialueen ja kyllä sinne melko tarkkaa tilanteeseen. Ja ahtaa sen paikkaa palloa toimitetaan, mutta ei onnistu tuo heittopeli. Kyllä siinä oli ehkä vähän Robertilta, niin jos hän itse saisi uudestaan tuon pallon heittää, niin hän haki nyt maaliin vähän tuossa ahneena, ja siinä olikin lyhyellä se laitahyökkäjä, tuli vähän myöhemmin auki tässä niin kutsutaan smash-kombinaatiokuvios, missä menee toisempi laitahyökkäjä tuonne kulmaan, ja sitten tämä ulomainen laitahyökkä tulee lyhyellä, niin hän tuli kyllä auki siinä lyhyellä, mutta Robertti kokeili sitä maalia ja olisi vaatinut todella täydellisen heiton, että tuosta olisi pystynyt, siinä oli sen verran hyvin toi Wolverines-puolustus kyllä mukana. Eli näin ollen kolmas ja edelleen tuo noin 8,5 jaardia matkaa, kyllä siinä nyt hivenen, että järjestäytymisongelmia on. Johnson siellä opastaa, että mihin suuntaan mennään, ja näin ollen vielä Kuronenkin vaihtaa puolta ja kolmas yritys käynnistyy. Johnson pudottautuu heittoon ja heitto lähtee tuonne laitaan ja tuolla pallo myöskin otetaan kiinni Henri Myöhänen. Ja tämä on sitä parasta Robert Johnsonia, että erittäin hyvällä ajoituksella pallo tuonne uloskuvioon ja suoraan laitahyökkäjän syliin, että se puolustus oli juurikaan kaasti tehtävää, että tuollainen kunnon laaseri tuohon sivurajalla ja se on niin nopeasti tuo laitahyökkäjän sylissä, että sinne puolustus ei kissaa sanoa, että ennen kuin se laitahyökkäjällä pallo ja uudet yritykset tai ensimmäinen maali Roostersille tuosta 3-4 linjalta. Kyllä, eli tästä siis Roostersilla 4 yritystä. 4 mahdollisuutta päästä maalialueella asti. Ensimmäinen yritys valuu hiekkaan. Tuon pelin myötä Markus Lievonen, joka tuolla vasemmassa laidassa laitahyökkäjänä juoksee, ei pääse tuossa tilanteessa pallo käsiksi. Jeremy Henderson on kulmapuolustaja numero 2, joka pelaa tuossa, voisiko sanoa, Robert Johnsonin vasemman käden puolella. Rick Hennessy puolestaan pelaaja, joka oli epävarma tähän otteluun lähdettäessä, pystyy pelaamaan ja pelaa tuolla myöhäistä vastaan sitten kuvaruudun yölaidassa. Ja nämä tulevat varmasti olemaan kyllä heittopelissä keskeisiä aseita. Nyt mielenkiintoista on se, että toistaiseksi Robert Johnsonin kaikki heitot ovat suuntautuneet laitaan. Ja myöskin kun tuossa joukkueen alkulämmittelyä seurasin, niin hyvin paljon Johnson haki noita erittäin lähelle sivuraja tämän suuntaisia pelejä. Ja ei onnistu myöskään tuo tilanne, mutta pallon lisäksi kentälle lentää kappale keltaista kangasta. Se on sen merkki, että pelissä on tapahtunut rike. Ja tuo tulee kyllä paikka, että mikäli tässä orakkelia leikkii ja kuvittelee ennustaja olevansa, niin todennäköisesti tuo rangaistuksen syy, joka hetken kuluttua meille kerrotaan, on syötön vastaanoton häiriö tässä, kun katsotaan samalla tuo äskeinen tilanne. No ilmeisesti siinä sitten tuomari tulkitsee, että tuo Jeremy Hendersonin oikea käsi on kontaktissa ennen tuota palloa. Noin, otetaanpa sen verran takaisin. Eli siinä on 2 virhettä tuossa tilanteessa. Toinen on hyökkäävän joukkueen kiinnipitorangaistus ja toinen on puolustavan joukkueen syötön vastaanoton häiritä ja uusitaan tämä toinen yritys. Eli siellä on ollut tuomaristo nyt tarkkana. Meiltä selostamosta meni ohi tuo kiinnipitorangaistus, joka on päätuomari Hautalan itsensä heittämä. Ei korjata kyllä se aputuomarin piikkiin, eli Marko Immosen piikkiin menee tuo kiinnipitorangaistuksen liputtaminen. Ja näin ollen toinen yritys pelataan uudelleen. Ja yllättävän aggressiivinen on, tai ne pakkaa aika paljon Wolverines tässä linjan lähelle porukkaa, jos maalinen lähelle kuitenkin niinku Roostersin heittämällä niinku haluaa tätä. Ja tosiaan siellä Wolverines luottaa, että nämä miehet Henderson ja Hennessy saa pidettyä noin laitahyökkäjät yksi vastaan tilanteen, että pystyt tällaista puolustusta pelaamaan ja käytännössä niinku uhkaavat Roostersia heittämällä saatte yrittää, mutta näin et varmaan onnistu niin näissä tilanteissa, mutta kolmas yritys ja 2 ensimmäistä yritystä itse asiassa
on nyt kolmas yritys kyllä ja katsotaan, että mitä Roosters tähän keksii. Kyllä, ja sieltä lähdetään nyt sitten tällä kertaa juoksemaan. Itse Robert Johnson pitää pallon ja kurottaa sen maalialueelle. Ja sieltä nousee ensimmäinen pari tuomariston käsiä. Se on touchdown Helsinki Roosters ja Robert Johnson. Eli se Roostersin ensimmäinen juoksupeli, aivan kuten Petrus tuossa vähän aavistelitkin, niin Robert Johnson saattaa ottaa itse tuota juoksuvastuuta ja tulee sieltä ja kurottaa pallon maalilinjasta yli tuolle juoksulle. Nyt ei tule mittaa kuin muutama jaardi, mutta myöskin kenttä oli hyvin lyhyt ja sieltä tämä mies eli Robert Johnson. Kyllä erittäin hyvä hämäys siinä niin kuin Johnsonilta, koska esimerkiksi Anssi Nevalainen meni taklaamaan tuota kurosta tuonne keskelle ja hän oli tosiaan sen verran ulkona tästä pelistä, että Johnson pääsi sitten tuon pallon työntää maalialueelle. Ja tämä on elementti, mikä tuo paljon Roostersille, jos he pystyvät Johnsonia käyttämään tässä maalialueen lähellä itsekin juoksemassa palloa, koska se on tosiaan puolustuksille taas yksi uhka lisää. He ei tietysti liikaa halusta tehdä, koska Robert Johnson on toi hyökkäyksen ehdoton sydän ja hänen loukkaantuminen on aika monen tärsky sitten Roostersille, mutta näissä niin kun pisteitä tarvitaan, niin silloin käytetään myöskin Robert Johnsonin juoksutarkoituksessa. Kyllä, ja Ilkka Laitinen Krokodaisista täksi vuodeksi Roostersiin siirtynyt tamperelaislähtöinen laitahyökkäjä potkaisija kävi sijoittamassa tuossa ellipsi haarukkaan ja näin ollen tuon yhden lisäpisteen myötä Roosters johtaa tätä ottelua 7-3. Tässä sitten Teemu Pietiäinen maajoukkuessakin esiintynyt keskushyökkäjä, joka on alun perin Imatra Flashin kasvattaja, kuten myöskin Wolverines-joukkuesta Anssi Nevalainen sekä Kalle da Silva. Pietiäinen esitte edustanut Vaateraliigassa Lappeenrannan Raireita sekä myöskin Turku Trojanssia. Ja siirtyy siis täksi kaudeksi Vaateraliigaan ja Wolverinesin orkesteriin. Pelaaja numero 22, tässä näin hän on Onni Juvonen ja Onnin potkulla sitten lähdetään viemään ottelua eteenpäin. Wolverines valmistautuu palauttamaan ja kyllä siinä selkeästi Stokesin puolta vältetään ja jälleen Jeremy Hendersonille tuota palloa pelataan, mutta erotuksena siihen edelliseen Roostersin palautukseen, jossa Wolverines puolustajalta ja potkujoukkueelta aukesi laitaa tuon laidasta tilaa, niin tällä kertaa kyllä sitten punapaitaiset pelaajat tulevat melko nopeasti Hendersoniin kiinni. Kuten alussa sanoin, niin kyllä Roostersin asenne näissä erikoispeleissä on huomattavasti kovempi. Et toi potku ei ollut mikään hirveän pitkä eikä edes kauhean korkea, mutta siitä huolimatta niin Wolverines ainoastaan saa edettyä tuohon 28 linjalle, eli erittäin hyvää erikoispelaamista Roostersilta siinä muodossa. Ensimmäisenä taklaamassa tuossa tilanteessa Roostersin pelaaja numero 48 on Emil Westrin, Ruotsin maajoukkue pelaaja, joka kyllä tunnetaan erittäin nopeana pelaajana ja pääsi näin ollen tuonne 28 eri linjalle pysäyttämään ensimmäinen ja 10 siitä juoksumäksen jälkeen nopea heitto laitaan Steven Stokesille ja nyt aukeaa sitten Stokesille tilaa. Stokes tulee uusiin yrityksiin 45 jaarin linjalle, josta käynnistyy siis hetken kuluttua Wolverines hyökkäys ensimmäinen. Ja Wolverines käyttää tätä samaa peliä ja nyt noin laitahyökkäjän blokit osuu paremmin ja silloin Steven Stokesilla on tilaa juosta ja hän on vaarallinen pallokasvu, sitä tilaa on. Ja erittäin hyvä toteutus tässä pelissä Wolverinesilta ja ensimmäinen yritys. Uudet ensimmäiset yritykset tässä 45 jaarin linjalla. Sitten palataan tähän muodostelmaan, jossa on kolme laitahyökkäjää kuvarunnan alaisessa tässä. Ylipäänä oleva Steven Stokes ja toisella puolella ainoastaan Sebastian Sagnier. Tuomas Mankki ja Jere Kalla sitten täydentävät tuon laitahyökkäjän miehityksen, mutta tällä kertaa juostaan keskeltä. Palloa kantaa tuossa tilanteessa Timi Peltomäki, joka on kyllä sitkeitä Wolverine sotureita. Mies, joka on tuolla fullbackin paikalla kyllä tehnyt tilaa niin Joseph Gossille, Steven Stokesille kuin Mike Andrewllekin näissä viime vuosien aikana, joten tällä kertaa saa sitten hivenen pallonkanto vastuuta itselleenkin ja eteneekin pallokassa varsin mukavasti. Joo, erittäin hyvä juoksu. Oli vähän, että Roosters oli yllättynyt, että Steven Stokes ei saanut palloa ja siitä sitten 9 jardia nopeasti Timille. Ja tämä varmasti kyllä tulee aiheuttamaan Juha Hakalalle Roosters-sivureilla harmaita hiuksia Hakalan päähän, mikäli Stokesia voidaan peluttaa tuolta boksista ulkona ja juoksemaan Peltomäen voimin. Niin kuin tässäkin tilanteessa Peltomäki lähtee sieltä tilaa hakemaan ja mihin tuomaristo sitten spottaa, pääseekö Peltomäki uusiin vai ei toinen ja noin jardin verran siinä on ja kyllä sieltä näyttäisi kolmas yritys tulevan, eli ainoastaan noin pallomitan verran menee Peltomäki sitten tällä kertaa pallon kanssa eteenpäin. Kyllä, tuossa toi Roostersin puolustuslinja voitti tuon hyökkäyksilinjan, Wolverinesin hyökkäyksilinjan tuossa taistelussa, eikä antanut sitä notku itse asiassa
taaksepäin tuon Wolverinesin hyökkäyksen linja ja sitä kautta niin ei tullut yhtään tilaa tuonne Timille edetä ja kolmas ja tuossa nyt on tuommoinen varmaan pallon mitta uusiin yrityksiin. Siellähän on Roostersilla tuossa puolustuksen linjassa, aivan kuten päävalmentaja Hakalakin mainitsi, niin muussa Lasse Kankaanpää ja Hannes Jokinen Krokodaista siirtyvät täksi kaudeksi Aleksi Aivela ja Kokenepi. Jälleen vähän vaikeuksia tuon aloitussyötön kanssa ja näin ollen jää matalaksi myöskin sitten tuo Cedric Johnsonin heitto. Stokes ei pääse siihen käsiksi. Tomi Pennanenhan pelaa tuossa Wolverinesin syökkäyksessä keskimmäisen pelaajan eli sentterin paikkaa. Pennanen, joka on aikaisemmin meritoitunut erityisesti puolustuksen linjan puolella ja on sitten siirtynyt hyökkäyksen puolelle ja hivenen nyt sitten Pennasesta lähtee tuon äskeisen hyökkäysyrityksen epäonni käyntiin. Ja jäyttäisi siltä, että jälleen neljässä lyhyt tilanteessa Wolverines lähtee pelaamaan tätä neljättä yritystä. Wolverines teki viime kaudella Vaateraliigan ennätyksen ja ainoastaan koko kauden aikana 14 lentopotkua, jossa varmasti syytä oli monia, mutta yksi niistä oli se, että joukkue ottaa näitä riskejä neljännen yrityksen peleissä. Ja tälläkin kertaa Cedric Johnson lähtee juoksemaan itse pallon kanssa ja onnistuu pujottelemaan sieltä vielä taklaajasta irti. Sitten tulee vastaan Steve Payton ja Cedric Johnson päättää astella sivuraista ylitse ja peliä jatketaan tuosta kohdasta, jossa nuoremman Johnsonin ensimmäinen lapikas astuu velodromin kentällä valkoisten sivurajan viivojen ulkopuolelle. Kyllä hieno juoksu Cedric Johnsonilta, että hän rikkoo tästä taklauksia. Pieni juoksemaksi jälkeen Stokes, erittäin hyvä blokki sieltä ja sitten tämän jälkeen niin se on pelkästään Cedric Johnsonin omaa yritystä, millä noi ekstra jaarit tuot tulee. Ja tärkeät uudet yritykset Wolverinesille ja nyt on tuo hyökkäysvuoro edennyt jo tuonne Roostersin puolustusalueelle 33 jardin linjalla. Nyt on kaksi laitahyökkääjää molemmilla puolilla. Kaksi pelaajaa siinä linjan takana. Steve Stokes näyttää siinä Tuomas Mankiletta hivenen taaksepäin. Hän astelee linjaa kiinni ja kyllä melkoisesti antaa tyynyä nyt myöskin Roosters takakenttä. Ja paljon on ladattu miehiä tuohon linjaan. Aivan kuten Juha Hakala sanoi, että linjasta nuo ratkaisut tehdään. Ja sitten vielä Mark Desvartin blitzaus siihen kaiken lisäksi päälle, mutta ei ole takakentällä tilaa, mutta nuota heittoja kiinni ja Hannes Jokinen siellä onkin päässä sitten jo irti. Cedric Johnson ei hyvinen häiriköivä, mutta epäonnistunut heitto jälleen Wolverinesin syökkäykselle. Joo, tässä vähän Roosters voittoon strategisen taistelun, eli he lähetti tuonne pelkältä kimppuun yhden pelaajan enemmän, mitä Wolverinesilla blokkaa, ja sitten taas Wolverinesillä ei ollut tämmöistä niin kuin lyhyttä kuvioa tai laitahyökkäjä ei tunnistanut, että tämä tämmöinen ekstra niin kuin blitzaa tulee ja olisi muuttanut omaa kuvioa lyhyemmäksi tämä heittäminen tulisi todella hankalaksi Cedric Johnsonille, kun oli vain pitkiä kuvia tää pallosta, pitäisi päästä eroon, kun sieltä tulee punanuttua jo kimppuun. Ja näin ollen jatketaan tilanteesta 2:10. Timi Peltomäki keskushyökkäjänä, Cedric Johnson lähtee heittämään siihen. Siihen pelataankin tollainen screen-tyyppinen peli Tuomas Mankille. Korjataan, että se taitaa olla Jere Kalla, joka tuon pallon ottaa kiinni. Ja kyllä se on Mankki, mutta tietysti tärkein huomio tuossa kiinnittyy siihen, että molemmilta sivurajoilta niin linja kuin raja tuomariltakin lentää kentälle tuomarin keltainen liina. Ja hivenen siellä tuomaristo tapailee jo paitsi on merkkiä. Eli ilmeisesti sitten tuo Roostersin aggressiivinen ryntäys tuonne Cedric Johnsonin kimppuun tuottaa tällä kertaa paitsi on muodossa 5 menetettyä jardia Roostersin kannalta. Ja näin näyttää myöskin sitten kokenut kansainvälisen tason tuomari Perttu Hautala, että paitsi onhan tuossa kyseessä on. Ja toinen yritys pelataan 5 jardia lähempää uusien yrityksien rajapyykkiä, eli noin 5 jardia nyt sitten matkaa, eli paitsi rangaistuksen myötä ilmaiset 5 jardia Wolverinesin hyökkäykselle. Kyllä, toinen ja 5, tämä on hyvä tilanne hyökkäykselle. Tässä on käytössä koko pelikirja auki ja käytössä, että voi olla aggressiivinen yrittää jotain pidempääkin, mutta katsotaan mitä Wolverines tähän sitten on juoninut. Ja aktiivisesti kyllä Wolverinesin hyökkäyksen koordinaattori Randy Block kokenut valmentaja velho on laittanut heittopeliä sisälle toistaiseksi. Wolverines on siis juossut ainoastaan 5 kertaa, mutta heittoja on nähty jo 6. Yhteensä 12 kappaletta ja tälläkin kertaa heittopeliä sinne laitaan haetaan. Pekka Rantala siellä odottaa jo hyökkäävän joukkueen pelaajalle. Syötön vastaanoton häirintää. Sebastian Sange, joka on kyllä nopea varsinkin näihin pystysuunnan juoksuissa. Vikkele jalkainen nuori pelaaja on tehnyt. Ja tässä on kuitenkin ehkä näkynyt se, että tämä ei ole ehkä ihan kuitenkaan se Cedric Johnsonin vahvin pelialue tässä heittopelissä, se, että hänen pitäisi niinku tuota painetta vastaan nopeasti heittää jotain kuvioita, vaan hän on mun mielestäni parhaimmillaan sillä, kun hän on näissä rullaavissa kohdissa tuon taskun ulkopuolella ja pääsee rauhassa katsoa, mihin heittää tai sitten itse juoksemaan, mutta katsotaan jatkossa, että
pitää kuitenkin tämä Wolverine tämän saman strategiansa, vaikka toi Cedricin heittopeli ei tänään vielä ole lähtenyt ihan siihen uomiin, mitä ehkä blogikin toivosta toivottaisiin. Näin siinä sitten Lasse Kankaanpää ja Kari Kuuttila siinä lähtevät liikkumaan, mutta tuo väärän aloituksen rangaistusliputus, se menee kuitenkin sentteri Pennasen piikkiin. Ja näin ollen sitten, kun äsken mentiin 5 jardia paitsi olla kuvaruudusta katsottuna oikealle, niin nyt sitten Wolverines rikkeen myötä tullaan 5 jardia väärän aloituksen myötä takaisin päin, joten 3. ja 10 tilanne. Tässä on kenttäasema kuitenkin semmoinen, että välttämättä Wolverinesin ei tarvitse ihan tällä yrityksellä vielä sitä koko 10 jardia havitella, koska he varmasti pelaavat tässä kenttää semmoisen 4. yrityksen, että myöskin semmoinen lyhyt eteneminen olisi ihan hyvä Wolverinesille tässä tilanteessa, vaikka ei ihan tuossa 10 jardia saataisikaan. Heittopeliä siinä lähdetään hakemaan ja jälleen tulee Johnsonille kyllä kiireen pallo, myöskin irtoaa Johnsonin kädestä ja nämä ovat niitä pelejä, joita varmasti ei Mike Garza halua nähdä. Tämä on ollut se murheen kryyni Wolverine syökkäykselle tällä kaudella. Rähmätyt pallot, vastustajalle annetut pallot. Tällä kertaa sankariviitta menee Hannes Jokisen kotiin. Hannes Jokinen saa sankariviitta vähän sillä, että hän tulee itse asiassa ei pääse omasta blokkaajasta irti ja tulee vähän niin kuin myöhässä tilanteeseen, mutta tuonhan itse rähmäyksen taisi aiheuttaa, oliko siellä Steven Payton ja ketä muu, en nyt tästä ehtinyt nopeasti nähdä, mutta erittäin hyvä kutsu taas. Aggressiivinen blitzi Roosters puolustukselta ja nämä on ollut myrkkyä Cedric Johnsonille tänään ja nyt tuo rähmäyksen muuta sitten, niin Roosters hyökkäys toista kertaa kentällä erittäin hyvästä kenttäasemasta. Näin, eli pallo 42 jardin linjalla, Robert Johnson antaa merkkejä omille hyökkäjilleen, 1. ja 10 heittohämäyksen jälkeen mennään juosten ja pallokantopuissa tällä kertaa Christopher Anttila, myöskin näitä Tampere Saintsin rivessä esittänyt viime kaudella Nokia Ghost Huntersin keskushyökkäjiä. Ja erittäin hyvät blokit siitä Roosters hyökkäyksen linjasta, että todella iso reija saavat tuonne oikealle puolelle tehtyä ja siitä hyvä 7 jardin eteneminen ensimmäiselle yritykselle. Ja nämä juoksudownit on tärkeitä Roostersille, että he eivät pelkästään pysty vaan heittämään, vaan haluavat myöskin juostunut jardeja. Ja näin ollen sitten vielä onnistuu heittopeli tuohon alkuun, joten kyllä tuo pelituntuman ottaminen välittömästi tuon rähmäyksen jälkeen myöskin siirtää nyt sitten Roostersin enemmän niin kuin sinun mielipide on, mutta jotenkin vaikka näin lyhyesti ollaan nähty näitä kumpikin joukkueita, niin jotenkin tuo näyttää niin kuin valmistelumalta tämä Roostersin pelaaminen tällä hetkellä, varsinkin hyökkäykseltä, että ei ole semmoista ihan epäselvyyksiä ja puolivalmista tavaraa, mitä tuo Wolverinesin hyökkäys on esittänyt meille. Toki Wolverinesin hyökkäykset täytyy, Petrus, muistaa tällä hetkellä se tosiaan, että Steven Stokes pelaa ulkona boksista, ei ole vielä keskushyökkäjän paikalla. Esityt kun yhden juoksupelin ajan ja näin ollen sitten varmasti Stokesia hivenen tuon pikku vaivan myötä säästellä, kun tämä mies ei säästele. Robert Johnson juoksee pallokassa itse ja juoksee toisen touchdownin tässä ottelussa ja vie Roostersin 10 pisteen johtoon. 13-3 Robert Johnson ja 3 hyökkäysdownia tarvitsi Roosters tähän driveen ja kun tuo drive käynnistyi pallon riistosta, niin nyt varmasti Mike Garza haluaa jututtaa ja herätellä oman joukkueensa ahmataistelutaidon henkiin. Johnson menee siellä vatsan alus täynnä jalkoja, haastaa Rick Hennessyn, mutta tuossa vaiheessa pallo on jo maalialueella ja Hennessy hivenen turhauttavassa tilanteessa siinä joutuu vain ainoastaan tekemään kaikkeensa, kun täydellä vauhdilla sieltä tulee. Kyllä ja upea peli Robert Johnsonilta, että tämä on yksi niitä syitä, minkä takia hän on paras ehkä ulkomaalaiset, vaikka Suomessa on pelannut. Nyt hänkin on suomalaistunut ja asuu Suomessa ihan ympärivuotisesti, mutta että juttelin tuossa Robertin kanssa keväällä ja hän sanoi, että hän on ollut tosi motivoitunut ja hän on mennyt erittäin hyvin talvitreenaaminen. Hänkin tykkää nauttia elämästä ja oli tullut vähän lisäkiloja tuossa talvella ja hän on saanut aggressiivisella treenillä saanut tiputettua ja tästä kyllä näkyy, että hän oli erittäin niin kuin nopeassa kunnossa ja upealla juoksulla siirtää Roostersin 14-3 johtoon ja nyt ehkä Wolverinesilta niin nyt ollaan niinku ei olla vielä niinku sillassa, mutta niinku nyt pitää löytyä niinku asennetta ja aggressiivisuutta ja tää on kuitenkin peli vasta alussa, mutta että tää ei saa antaa nyt karkaa käsistä tässä vaiheessa ja Wolverinesin hyökkäykseltä niin nyt se on tasasta suorittamasta pitää saada tähän, että ne pikku rähmäykset pois ja päästä niinku peliin vielä takaisin mukaan. Ja tällä hetkellä siis ottelun ensimmäistä neljännestä on 46 sekuntia jäljellä. Ja kun edellisessä ottelussa Roosters eteni kaiken kaikkiaan muussa heittäen tuon 176 jardia, reilut 300 jardia kokonaisuudessaan, niin tällä hetkellä tuo
kokonaisjaardimäärä Roostersin kohdalla on 57, Wolverines on hivenen enemmän edennyt, eli 60 jaardia toistaiseksi tuolla pelikentällä, mutta nuo isot pelit, ne ovat kääntäneet nyt toistaiseksi sitten vaakakuppia Roostersille, ja toki kun saadaan hyvästä kenttäasemasta pallon, niin pallokassa on myöskin vaikea kovin suurta jaardimäärää kentällä edetä. Nyt lähtee Jay Henderson kaatamaan palloa, ja nyt tulee sitten toistaiseksi tämän päivän paras Wolverines-palautus, ja tuo varmasti Hendersonin palautus tuo sitten myöskin ahmahyökkäykselle uutta intoa tuon edellisen epäonnisen drivin jälkeen. Kyllä, ja tuossa näytti siltä, että siellä on ehkä päävalmentaja sanonut pari valittua sanaa, että saadaan tuo kickoffin palautus, ja nyt pitää niin kuin nostaa tasoja, herättää tähän otteluun. Taisi tuo pääkaupunkin herruudesta, ja Wolverinesin erittäin hyvä palautus. Nyt tähän saavat melkein puolesta kentästä hyökkäyksen kentälle, ja nyt hyökkäyksessä pitäisi vastata tähän Roostersin maaliin, koska sä et halua Robert Johnsonille antaa. Että hän jos pääsee karkuun, niin sitten liian pitkälle, niin siitä on todella huonossa tilanteessa olla, ja hänen kanssaan ruvetaan sitten heittokisaa järjestämään loppupeliajaksi. Ja nyt sitten Wolverines marssitaakin kentälle hivenen power package, eli Robert Sabercotter tulee taidendiksi, ja nyt on Steven Stokes sitten keskushyökkää paikalla, ja kuinka ollakaan Stokesille pallo myöskin pelata, mutta erittäin nopeasti Stokesin etunimikaima Steven Payton punaisesta joukkoista oli Roosters puolesta numero 30 tulee tuota peliä pysäyttämään, eli voisiko sanoa, että tuota peliä varmasti sitten Hakalan miehistö osasi odottaa. Kyllä, ja Steven Payton on niin kuin ehkä tästä alun parin downin lepsuilusta, niin hän on tullut takaisin tähän peliin, että erittäin hyvin blokkipoisto ja varma taklaus tuohon yhden jarrin etenemiseen Steven Stokesille, ja erittäin hyvä suoritus ensimmäisellä downilla. Ja kyllä Wolverines kuitenkin mun mielestä oli ihan järkevää, että yritetään vähän uusia asioita ja erilaista, koska noin muutama eka drive, niin siinä on vähän turhaa tullut painetta Seri Johnsonille, ja jotain erilaista tapaa edetä pitää saada tähän. Ja se oli ilmeisesti ensimmäisen neljänneksi viimeinen peli, ja Roostersin johdossa 14-3 mennään toiselle neljänneksi. Kyllä, eli tässä vaiheessa vaihdetaan kenttä puoliskoa, ja sitten eli toisella neljänneksellä Wolverines hyökkää kuvaruudesta katsottuna oikealta vasemmalle, ja Wolverines tekee päinvastoin. Tuo olisi mielenkiintoista ollut nähdä tänään Vahtoriliigan kentällä myöskin Roosters laitahyökkäjä ja Rokic ja Sulli. Tuolla on oltaisinkin nähty sitten samassa ottelussa kaikki noiden Vahtoriliigan keskeisten hyökkäystilastojen kärkinimet, eli mikäli noita lähdetään tuolta ruotimaan, niin Robert Johnsonillahan on nimissään muun muassa Vahtoriliigan yhden kauden heittoyritys, ennätys 573 heittoa. Johnson heitti tuona hyökkäysten hulluna vuonna 2008, noista 573 heitosta Johnsonilta onnistui 376, molemmat siis Vahtoriliigan ennätyksiä, myöskin jaardimäärät yli 5000 jaardia, ja noin 426 jardia per ottelu, joten huikeat ovat nuo Robert Johnsonin yhden kauden ennätystulokset. No vastaavasti samalla kaudella Steven Stokes, Helsinki Wolverines, juoksujardeja lähes 3000 ja juoksutouchdowneja 40 kappaletta, ja all-purpose yardit myöskin kokonaisuudessaan liigan ennätys. Rocky Chausulilla samalla kaudella Jaguarien paidassa 93 kiinniottoa ja 29 touchdown, joten hurja lukemia kaverit silloin näissä kolmessa joukkueessa hyökkäyksen puolella takoivat. No tuo tapahtui vuonna 2008, sinne on aikaa 5 vuotta, ja nyt mennään tähän päivään. Wolverines hyökkäys toinen yritys ja noin 8 jardia matkaa uusiin. Toinen neljännes käynnistyy. Ja Seri Johnson pitää pallon itse, ja sen jälkeen lähtee pelaamaan Robert Sabercotter, ottaa tuo pallon kiinni, ja sieltä lentää nyt sitten myöskin keltainen linja, ja nyt siellä on sitten lentänyt myöskin kypärä päästä kentän toisella laidalla. Se on Aleksi Aitala, ja onko nyt sitten Aleksi Aitala ja Karri Kuuttilan taistelu eskaloitunut tuo kypärän lentämiseen, mitä Juha Hakala tuossa alun haastattelussa mainitsi, mutta joka tapauksessa Sabercotter. Tämä oli ihan hyvä peli, että näitä lisää, että Seri Johnson on lyhyt helppo heitto tuohon flättiin, ja hän saisi vähän jotain rytmiä päälle, ja sitä kautta niin kuin lähtee rakennettua tätä niin kuin itseluottamusta ja heittotatsia paremmaksi, niin uskon, että se on Wolverines hyökkäykselle erittäin hyvä juttu, että tuo pelivalintana tykkäsin kyllä tuosta. Kyllä, ja nyt siinä ilmeisesti tuossa taisi olla tuossa taklaustilanteessa kasvosuojaukseen tarkkomisen, eli kaksi pelinaikaista virhettä, siellä on henkilökohtainen virhe, joka on aluksi väkivaltaisuudesta, ja sen jälkeen ja puolustavan joukkueen suuntaan nämä rangaistukset kumoavat toisensa, eli ilmeisesti Aitala ja Kuuttila siellä ottivat jo yhteen, mutta ja tuossa taklaustilanteesta kyllä, tästä ei lähtenyt siitä ottamaan sitten erillistä liinaa. Tuossa itse
nyt jäin hivenen hämilleni tuossa tilanteessa siinä mielessä, että näytti aivan siltä, että siinä oli kasvosuojuksen tarttuminen, mutta ilmeisesti tuo toinen rangaistus sitten kumoaa tuon kasvosuojuksen tarttumisrangaistuksen, joten toinen yritys ja 8 jardia matka uusin, eli kun rangaistukset toisensa kumoavat, jatketaan edellisen pelin aloituspisteestä. Mutta aivan kuten Petrus sanoi, varmasti tuota peliä tullaan näkemään myöskin Wolverinesin toimesta jatkossakin. Eli Robert Schaper-Cotter, pelaaja numero 49, tuolla kentällä on, kuten on myöskin tällä hetkellä tuossa hyökkäyslinjan oikeassa päädyssä. Valmiina lähtemään pelissä liikkeelle. Serik Johnson pitää pallon itse, ja nyt löytyy tuolta oikealta laidalta tila, mutta Pekka Rantala tulee kuitenkin kulmapuolustajan paikalta erittäin nopeasti tekemään containia tuohon peliin, ja näin ollen Johnson etenee pallon kanssa, mutta etenee vain, voisiko sanoa Serik Johnsonin kohdalta, vain 5 jardia. Kyllä, ja siis Rantala, loistava peli Rantala, koska itse asiassa heidän numero 3, tämä Markti Suorat vähän niin kuin haukkaa tässä niin kuin tuohon feikkiin, ja Robert Johnson näyttää siltä, että hän pääsee etenemään tuosta sivurajaa pitkin, mutta Pekka Rantala poistaa tuon laitahyökkääjän blokkia ja tekee ihan niin kuin loistavan taklauksen, että tällä pelillä tulikin vain 5 jardin etenemistä, niin häneltä aivan loistava peli. Ja seuraava pitää tästä asetelmasta sanoa, että Roosters ei kyllä kunnioita yhtään tällä hetkellä ottaa Wolverinesin heittopeliin, nämä heidän takakentän safety-pelaajatkin, siellä on Sampo Rantaa, niin nyt on 3. downi, mutta tuossa äskeisellä downilla niin oli niin 10 jardin päästä tuosta aloitusliinasta 2 safetyä. Ne ovat todella lähellä siellä valmiina, jos jotain juoksupeliä tulee, mutta eivät niin pidä, että Wolverinesilla olisi niin uhkaa tai heittovarmuutta heittää jotain pitkää kuvaa siellä. Että he pelaavat tosi lähellä tätä aloituslinjaa. Ja tämä on kyllä semmoinen juttu, että jotain pitää Wolverinesin saada niin onnistumaan sitten vähän pidemmällekin, että saa tuosta safetyä vähän tuolta pois pelistä, mutta itse asiassa tuossa on nyt pari ihan hyvääkin peliä nähty Wolverinesin hyökkäyksessä, että se heitto siihen flättiin, ja tämä Cedric Johnsonin juoksu oli niin kuin viittä vaille, että se olisi karannut parinkin 10 jaardiin. Mutta tämä Pekka Rantala loisti suoritus esti sen, mutta kolmas, erittäin tärkeä kolmas yritys Wolverinesin. He tarvitsevat tästä uudet yritykset, koska Robert Johnson on semmoisessa lämmössä, että häntä ei kyllä halua päästä vielä kentälle takaisin omaa puolustusta vastaan. Eli katsotaan, mitä Wolverines valitsee tähän 3. downin peliksi, kun 5 jardia tarvitaan. Kyllä, Randy Block siinä halusi äsken ottaa aikalisen kentälle ja keskusteli hyökkäyspelaajansa kanssa, miten lähdetään seuraava yritystä pelaamaan. Nyt on 4 laitahyökkääjää, eli Seipe Kotter on otettu sivurajalle takaisin ja heitto peliä pelataan. Ja nyt sitten pelataan Sebastian Sangelle, mutta nyt on Rantala sitten puolestaan hyvässä asetelmassa varsinaisessa duunissaan, eli heiton puolustamisessa, ja Rantala Sangnee varmasti noissa tilanteissa, kun Wolverines ryhmittää tripsin toiselle laidalle ja jättää Sangneen, ja käytännössä myöskin Roosters-puolustus jättää Rantalan aivan yksi vastaan yksi tilanteeseen Sangneelta vastaan, mutta Rantala hoitaa tällä kertaa tuo tilanteen, ei etenemistä Wolverines hyökkäyksellä, joten 4-5 tilanteessa otetaan jälleen potkumuodostelma kentälle, ja Patrick Ylikujala sinne tulee tuota potkua suorittamaan. Tuossa näytti kyllä siltä, että siinä olisi mahdollisuus ollutkin ottaa tuo pallokin kiinni, mutta Sanien kädet ei ollut vaan tarpeeksi kovat siinä pitää tämä pallon kiinni, ja Pekka Rantala tuli nopeasti sieltä. Nyt sitten itse asiassa Steven Payton, tässä oli tämä, millä tavalla tämä tehdään tämä homma, eli jos se korkea potku ja sitä ei tarvitse juosta vastaan, niin hän ottaa vapaan kiinni ja toi ja ei anna tässä pallon pomppia, että silloin kun hän rähmäsi, niin hän tuli melkein joutu dyykkaamaan eteenpäin sitä palloa ottamaan, ja sitten se ei menikin hänen hartioiden kautta Wolverinesille, eli erittäin hyvä suoritus siihen heiltä nyt tässä, mutta katsotaan sitten, Robert Johnson on kolmatta kertaa tässä pelissä pallo omissa käsissä ja 2 edellisellä kerralla hän on juossut maalit ja nyt Wolverinesin puolustuksen taas pitää nousta ja pysäyttää Robert Johnson ehdottomasti. 21-3 olisi liian pitkä matka kyllä Wolverinesille kurottavaksi. Kyllä, ja nyt voisiko sanoa sitten ensimmäistä kertaa tuollainen pitkä matka on Roosters hyökkäyksellä tuota kenttää paljon edessä, mutta mitä tekee Alexander Kuronen, maajoukkue keskushyökkääjä ja Kuronen ottaa Johnsonilta pallon, kiittää ja ponkaisee 15 jardia eteenpäin. On ja erittäin hyvät blokit tässä, jos katsotaan niin Kurosta, niin ensimmäisen kerran kosketaan tuolla niin kuin 10 jardia aloituslinjan takana, eli siinä on hyvät blokit sitten, ja Robert Johnson on siellä pahan teossa, heittää lyhyttä heittopeliä laitahyökkäjälle, ja Roosters nopeuttaa rytmiä nyt tässä pelikutsunnossa, että niitä laitetaan Wolverinesille haastetta tässä näin, että Robert Johnson on tässä no-huddle-hyökkäyksessä, huutaa pelejä suoraan tänne laitahyökkäjälle ja linjalle, ja nyt mennään nopealla rytmillä. Toinen ja viisi tilanteesta, ja samankaltaisella muodostelmalla 2 laitahyökkääjää molemmilla puolilla, Kuronen ja Johnson hyökkäyslinjan takana. Johnson laittaa peli käyntiin ja heittopeliä lähdetään pelaamaan, ja näin siinä sitten jälleen käy. Ilmeisesti tuossa Mike Archan puolustuksessa on tuollainen
valuvika tämän päivän suunnitelman osalta. Eli siinä kun laittaa vielä Kuronenkin kuvioon, niin noista blokeista Johnson voi lukea itse tuon väylän ja lähteä juoksemaan pallon kanssa eteenpäin. Tälläkin kertaa lähes 10 jaa. Kyllä, ja Robert Johnson on tällaisella pelipäivällä päällä ja hän on ollut liikkuvat jalat, eikä ole eka peli, ettei ole mitään pieniä loukkaantumisia, hän on kyllä aika pysäyttämätön tässä liigassa, eli tämä on todella vaarallista, kun hän itse voi lähteä, jos vähänkään niin kuin silmä välttää puolustus ja liikaa näihin laitahyökkäin, hän voi itse juosta sitten vielä. Ja sitten pelataan jälleen Kuroselle tuo keskelle, että nyt kyllä puolustuksen linjasta Viktor Sarvi on valmiina tuohon peliin ja tulee sieltä omalta täkkelipaikalta. Kyllä erittäin hieno blokipoisto ja taklaus tuohon lyhyelle. Ja Brewster tulee nopealla temmalla. Siellä on seuraava peli uunissa niin sanotusti. Eli 2-9 Robert Johnson. Ja samalla muodostelma siinä kyllä lähetetään. Eli Johnson kutsuu itse noita pelejä hyvin pitkälti. Atte Kniiville ja Jens Holmström ovat kyllä Brewster-sivulla ja sitten konsultoimassa. Mutta pääpelikutsun vastuu on Robert Johnsonilla. Ja nyt mennään toiseen laitaan Henri Myöhäselle. Mutta ei onnistu tuo heitto. Siellä on Rick Hennessy. Onnistuu pysäyttämään tuon pelin onnistumiseen Henri Myöhänen, joka on kyllä myöskin pikajuoksumestaruuksia Helsingin kisaveikossa. Ja tuolla vähän näytti noin ottamaan, mutta ei pääse tuo pallon etupuolelle sitten. Joo, siellä oli vähän tuollaista ehkä rangaistuksia, niin hyvä, että tuomarit jätti kutsumasta, mutta tämä Roostersin nyt tässä nopea tahti, millä he tulee, niin nämä pelit ei ole mitään monimutkaisia, mutta tällä nopealla tahdilla aiheutetaan niin kuin puolustukselle päävaivaa sillä, että he voivat vaihtaa ensin puolustuksen kutsuja, tässä on todella hankala kommunikoida, kun näitä pelejä tulee ja Robert on taas niin kuin paha teossa. Kyllä ja tällä kertaa sitten onnistuu tuo heitto ja taitaa olla Kimi Linnaimaa, joka ottaa tuon pallon haltuunsa, eli Roosters laitahyökkääjä numero 32. Kyllä ja Kimi Linnaimaa on tätä meidän uutta kaartia, hän on muistaakseni 94 syntynyt. Junioreista noussut ja on erittäin dynaaminen pelaaja, hän nopea pelaaja, vahva pelaaja nuoresta iästä huolimatta ja tämä on hänen niin kuin, ehkä semmoinen niin kuin esiinastumiskausi Vaahteraliigassa, että taisi olla tämän pelin ensimmäinen kiinniotto Kimillä ja melkein uudet yritykset siitä tuli. Ensi kerralla vaan Kimilläkin niin enemmän pohjoinen ja eteläsuuntaan, nyt vähän niin kuin kato suuntaan ja mentiin liikaa sivuttaen, että 50 jardia juostiin, mutta eteenpäin mentiin vähän vähemmän. Mutta. Kyllä, no Kimi Linnaman tietysti monipuolisuus kertoo muun muassa se, että mies pelaa. Nuori mies on myöskin 19-vuotiaiden maajoukkojen vakiokalustoa ja siellä pelipaikaksi on merkitty pelirakentaja, joten myöskin tuo puoli tästä hommasta on tullut Kimi Linnanmaalle tutuksi. Tuolla Kimi Linnanmaa, vaikka siinä hivenen Linnanmaa tekee pientä feikkailua ja kikkailua ja hankkii joka tapauksessa joukkueelle uudet yritykset. Oi, ja Kimi Linnanmaa tosiaan, niin hänellä on erittäin hyvä heittokäsi ja voisin sanoa, että ehkä tai vahvempi heittokäsi, mitä itsellä oli ton ikäisenä, mutta hän tosiaan niin tuon atleettisuuden takia, niin hän pystyy pelaamaan myöskin laitahyökkääjä täällä Vaahteraliigassa, niin se on nyt hänen päähommansa. Kyllä, ja tuossa Kimi Linnanmaan heiton myötä voidaan tietysti kiinnittää huomiota myöskin siihen, että miten joukkoilta sitten voisiko sanoa näitä niin kuin toisen aallon pelaajia, eli eivät näitä aloituskokoopanon pelaajia, kun Kimi Linnanmaa ottaa jälleen heiton kiinni, jää tuohon vapaaksi tuohon keskelle, Robert Johnson ruokkii, Linnanmaa nauttii ja näin ollen mennään jälleen uusiin yrityksiin, mutta juuri oli Petrus puhumassa siitä, että miten sitten nämä ei-aloituskokoopanon miehet pääsevät tähän otteluun mukaan, ja nyt kyllä Linnanmaa tekee melkoista entranssia tähän matsiin, ja sieltä tulee lopulta muun muassa Linnanmaata hivenen jäkkäpi Arno Sjöblom pysäyttämään. Sitten pelataan nopealla tahdilla jälleen Kurosille juoksupeliä ja Kuronenhan pistää pään alas puhvelinvaihde silmään ja juoksee pallon kanssa noin 7-8 järkeä eteenpäin. Ja kyllä tämä know-how on tämä nopea hyökkäysrytmi, tämä on ollut kyllä aivan myrkkyä Wolverinsille. He ovat olleet nyt ei ole niin kuin yhtään mukana tässä, että Roosters tulee todella nopealla tahdilla. Ja muistetaan siis, että tämä drive käynnistyi tuolta omalta noin 20 järjen linjalta. Nyt ollaan melkein jo pidemmällä tuolla toisessa päässä kenttää, eli matkaa maalialueella on tällä hetkellä 16 jardia, toinen yritys matka uusiin noin 7-3 jardia, ja sieltä haetaan sitten Kimi Linnanmaata, mutta nyt ilmeisesti sitten Linnanmaa viime vuoden joukkuekaveri, Louisiana Collegeissakin kannuksia hankkinut Matias Sarvela, pelaaja numero 5, hivenen tarraa siinä ilmeisesti Linnanmaata. Kyllä, ja Matias itse asiassa ei ollut niin huonossa tilanteessa, kun hän itse luuli, mutta hän ei tietenkään sitä tiennyt, ja sitten niin kuin vähän ehkä panikoitu ja tuosta nappasi kädellä kiinni, että siinä on kuitenkin aika vähän aukkoa heittää, vaikka toi Matias pikkasen tuossa perässä on, koska hänen läpi toi pallo ei kuitenkaan voi tulla. Mutta ehkä vähän turhaa pikkainen kauhun tunne iski siitä, kun Kimi yritti kadata hänen taakseen ja sitten hän otti kädellä turhaa kiinni tuossa noin. Ja syötön vastaanotto häirittää hän siitä sitten tuon tilanteen jälkeen. Ja tekee noita
katsotaanpa sitten, mihin tuo pallo tuon rikkeen jälkeen viedään. Ilmeisesti siinä rike tapahtui maalialueelta, jolloin vietäisiin tuo pallo kahden jaadin linjalle. No katsotaan, mihin se pallo siinähän se on viety kahden jaadin linjalle. Eli nyt Roosters-hyökkäyksessä sitten on jo ihan siinä lähdellä. Eli varmasti siinä jo innokkaimmilla Roosters-faneilla tuo touchdownin tuoksu nenässä tuntuu. Mutta jenkkifutiksessa on nähty tilanteessa, jossa huomataan, että tuo kaksi jaardia, niin se on melkoinen matka. Kolme laitahyökkää nyt kuvaruudun ylälaidassa, muutenhan tätä drivea on Roosters viedy tuolla 2-2 systeemillä, eli kaksi laitahyökkää molemmilla puolilla ja sinne lähdetään menemään, mutta nyt sitten juuri tuossa tilanteessa ei osu Kuutti Kilpeläisen ja Robert Johnsonin ajatukset yhteen. Henri Myöhänen otetaan seuraavaan tilanteeseen kentälle ja Kilpeläinen puolestaan tämän mies tässä myöskin näitä Lappeenrannan rajaritareiden kasvatteja. Kyllä ja siinä kyllä nyt Aaron Sjöblom maajoukkojen vakiokalastoa kyllä nyt laitto Kuutin niin kuin tässä tilanteessa hän ei pääse niin kuin eteenpäin ollenkaan tuossa kuviossa, että hän voitti tuon taiston kyllä ihan 100-0, mutta Roosters on todella lähellä, se oli vain ensimmäinen yritys. Että. Sitten mennään Kimi Linnanmaan puolelle. Ja Linnanmaa ei saa tuota palloa kiinni, mutta jälleen lentää keltainen liina, joten kyllä nämä lyhenteellä SVO, eli syötön vastaanoton häirintä. Näitä kyllä ollaan tänään nähty. Toki tietysti kertoo myöskin siitä, että paljon on palloa tänään heitetty. Mutta. Ja aika herkällä tulee tämä lippu, mutta tämä on nyt tietysti nyt pitää sitten myöskin pelaavien joukkueiden niin kuin justeerata omaa pelaamistaan tähän, että tällä hetkellä niin kuin näyttää siltä, että sitä lippua tulee syötä vastaan, että helposti niin siinä ei pysty olemaan, mutta tämä oli todella paha rangaistus Wolverinsille, koska tuossa tuli nyt ilmaiset uudet yritykset sitten. Kyllä, matka kaiken lisäksi vielä puolitettiin, eli ja siellä on nyt pelirakentajana sitten Eino Matikainen, ja hän uskon, että hän on täällä sen takia sisällä, että hän murjoi tuosta itse tuota juoksujarria, että otit Robert Johnsonin pois, että Wolverinsi kyllä tietää tämän, ja hekin on tuossa niin lähellä maalia. Kyllä, Matikainen, joka teki myöskin itse yhden maalin tuossa joukkueiden edellisessä kohtaamisessa tuolle touchdownille mittaan kertyi 5 jaardia. No nyt tällä kertaa sitten mennään muutaman tulitikkurasian verran pallon kanssa eteenpäin, mutta Matikainen tuleekin saman tien sitten vaihtoon. Robert Johnson kävi siinä hivenen itsekin lepäilemässä tuon äskeisen yrityksen aikana. Tuossa vähän Matikainen sanoisi vähän lähempänä ollut, toi oli ehkä turha syvällä shotgun syöttöä, aloitussyöttöä vastaanottamassa, mutta katsotaan mitä Robert Johnson sitten tekee tässä toisella yrityksellä. Sitten lähdetään juoksemaan sinne oikealla laittaja. Voisiko sanoa hivenen, jollekin saattaa tulla déjà vu viime vuoden Vahtaramallian loppuratkaisusta hivenen samantyyppisellä pelillä, eli sisä rissu nopeasti ulospäin. Tällä kertaa tuo rissu on Ilkka Laitinen, ja Laitinen tekee touchdownin Robert Johnsonin heitosta, joten Robert Johnsonin. Ja Tuukka Hämäläiseltä, hän pelaa ihan hyvin tämän, mutta toi on vaan paha tilanne, että saat siinä puoli metriä perässä, niin tuolla Robert Johnsonin heitotarkkuudella ja käden voimalla, niin se pallo vaan tulee niin nopeasti sinne, että se on 6-pistetaululla ja Roosters tuntuu aika mukavan tuntuneen 21-3 johtoon, ja sen takia sanon mukavan tuntuneen, että mikä sinulla, mitä aistit tosta, niin Wolverinsse vai näyttää vaan siltä, että he ei oikein halua tulla tänään pelaamaan, että niin kuin asennehomma tässä kyllä on mun mielestä nyt ollut, että millä on tultu, vai onko se sen takia, että ottelu lähti vähän huonosti liikkeelle tai muuta, mutta he tarvitsivat nyt yhden semmoisen niin kuin isomman, voisi sanoa niin kuin jonkun jääkiekkotermiä, ehkä semmoisen räkämaali, että joku suoritus ihan sama mitä kautta, niin pääsi takaisin tähän otteluun mukaan, mutta tosiaan 21-3, niin kohta pitää alkaa tapahtua, että muuten kyllä Roosters karkaa ihan sata varmasti. Kyllä, ja tuolle äskeiselle drivelle, kun vielä sitä Roostersin kohdalta mietitään, kun se tosiaan lähti aivan toisesta päästä kenttää, eli noin 80 jaardin mittainen matka, ja siinä ei juurikaan noita epäonnistuneita pelejä tullut. Toki siellä sitten tietysti saatiin lisäarmoa noiden syötön vastaanoton häirintärangaistusten myötä, mutta joka tapauksessa voisiko sanoa, englantilaista termiä käyttäen aika solid suoritus. Kyllä, ja toi nopea rytmi on todella myrkky, oli Wolverinsille, ja nuo pelit, mitä Roosters pelaa tuossa nopeassa rytmissä, ei ole mitään monimutkaisia, mutta se vauhti tekee sinne puolustukselle haastavaksi. Ja sitten tosiaan nyt on Robert Johnsonin niin suoritusvarmuudella, niin ero on ollut tuohon pikkuveljeen verrattuna sellainen, että hän on noin lyhyet heitot pystynyt varmasti toimittaa laitahyökkäjien syliin, kun taas sitten toisella puolella tärkeällä kolmas ja 5 yrityksellä, niin Saniele ei saatu palloa syliin slänttikuviossa, jossa kuitenkin oltiin auki siinä kuviossa, mutta katsotaan nyt sitten Wolverinsilta taas uusi mahdollisuus
näyttää, mitä he parhaimmillaan pystyy tekemään. Kyllä, eli tuossa Jeremy Henderson otti pallon, potku tuli jälleen kerran noin 23 jardin linjalle, eli melko lyhyenlaisesti Henderson otti pallon kiinni ja juoksi siitä 39 jardin linjalle, josta sitten Wolverine-syökkäyksen seuraava ensimmäinen ja 10 yritys. Tuo on kyllä pakko palata sen verran vielä tuohon Wolverine-syökkäyksen toistaiseksi koitoksiin, että paljon siellä on myöskin ollut aiheita hyviin peleihin, mutta myöskin Roosters-puolustus on onnistunut kriittisillä vaiheilla venymään sitten huippusuorituksen ja estämään noita tilanteita, että katsotaan sitten minkälaisista rakennuspalikoista lähtee Eric Johnson seuraavaa drivea käynnistämään. Nyt siinä sitten juuri tätä, eipä se tietysti huonommin voisi tuossa tilanteessa alkaa, ilmeisesti Sebastian Sangee siinä hivenen niijaa, ja näin ollen hyökkäyksen väärä aloitus, ja ei ole ensimmäinen ja 10, vaan on ensimmäinen ja 15. Joo, vaikeamman kautta nyt lähtee Wolverine sitä tekemään, mutta tosiaan niin nyt kuitenkin niin jonkun ison pelin he tarttisit tähän, että sitten se on tietysti sama, että onko se ensimmäinen ja 15 vai toinen vai 15, mutta onnistunut suoritus, niin saisi tämän homman käyntiin. Teemu Pietiäinen siellä nyt Seri Johnsonin sivustalla. Ensimmäinen 15 lähtee käyntiin näin. Ja sinne kauemmas lähdetään nyt sitten Jere Kallaa hakemaan, mutta pitkänä kartuja jälleen Rantala on kyllä takiaiseksi liimautunut tämän miehen, eli Jere Kallan iholle kiinni ja epäonnistunut heitto, joten toinen ja 15. Ja on yllättänyt tässä, että miksi haluaa, että nimenomaan Pekka Rantala haastaa, koska hän on tämän maan parhaimpia laitapuolustajia ja hänelle niin kuin tällä hetkellä ollut mitään hätää yhdenkään Wolverinesin laitahyökkään kanssa, että voisin kuvitella, että mieluummin ehkä hyökkäisivät Akuteppu Keloa vastaan tuolla oikealla kun verrattuna Pekka Rantalaan, mutta katsotaan nyt, että miten tämä homma jatkuu, että lähettävätkö haastamaan Rantalaa vielä jatkossakin. Näin, eli toinen ja 15. Johnson saa pallon jälleen, tuo aloitussyöttö on matalana, mutta Johnson nopeasti sen toimittaa Teemu Pietiäiselle. Mutta ei pääse Pietiäinen sitten eteenpäin. Siellä on muun muassa Lauri Vainio, yksi näistä Roosters viime kauden mestaruusjoukkueen takuumiehistä. Palautumassa välierämatsissa yhden pallon tuolloin maaliin, mutta nyt sitten Vainio tuossa varsinaisessa juoksupuolustamisessa on kyllä Pietiäisessä nopeasti kiinni. Kyllä, ei tuollaisessa onnistunut juoksupelimerkki, tai epäonnistunut juoksupelimerkki on selkeästi se, että siellä on pari linjamiestä aloituslinjan takana, heitä on työnnetty taaksepäin ja sitäpä kauttakin, että tuo juoksupeli ei mihinkään edennyt. Ja todella paha paikka 3.15 nyt Wolverinesille. Kaksi laitahyökkääjää molemmilla laidalla, Pietiäinen Johnson aloituslinjan takana. Johnson pakittailee jälleen heittoon. Nyt tulee sitten kiire, kun Vaini on tällä kertaa ahdistelmassa Johnson. Ja sitten tulee Aleksi Aitala. Sitten tulee Emil Westrin, mutta heitto, se onnistuu. Jere Kalla tulee vastaan. Ja olisiko tässä nyt sitten, Petrus, vähän semmoista isomman pelin onnistumisen, vähän räkäisestihän se tuli sieltä rullauksen jälkeen. Näin mutta se tuli jo, että tämähän oli niin peli niin kutsusti sanotaan rikki, eli se suunnitelma, mitä ollaan lähdetty tekemään, niin sehän meni tuossa jo muutama sekunti aikaisemmin jo pilalle, ja sitten taas niin tämä on ihan perusimprovisaatiota, millä toi tulee toi, mutta joka tapauksessa tosi todella tärkeät uudet yritykset Wolverinesille, ja vähän tuommoinen riskipitoinen heitto, mutta eipä tässä 21-3 tilanteessa muuta voi tehdä kuin ottaa riskejä. Ja toivottavasti tämä Cedricin peli lähtisi tästä paremmin käyntiin ja saataisiin jännä ottelu tässä vielä toiselle puolelle. Mutta hieno suoritus Cedriciltä ja hyvä koppi ensimmäinen yritys Wolverinesille. Jälkimmäistä puoliskoa ottelun toisesta neljänneksestä mennään. Wolverine syökkää ensimmäinen ja 10. Teemu Pietiäinen tulee pallon kanssa tuosta keskeltä, mutta kyllä Roosters nyt tuota keskustan juoksupelin linjataistelua tällä hetkellä isännöi. Pietiäinen juoksee vauhdilla siihen keskustaan, mutta etenemistä ainoastaan noin jaardin verran. Kyllä, jos tässä verrataan niin toiselle puolelle palloa, niin siellähän oli Kurosellakin esimerkiksi juoksu, missä oli 10. jaardissa ensimmäistä kertaa Wolverines puolustaja kosketti häntä. Ja nyt taas toisinpäin, kun mennään, niin Wolverines kun juoksee, niin siellä on heti niin kuin tuossa aloituslinjan tasolla, niin on miestä vastassa. Eli kovemmin pitää pystyä Wolverinesin linjan tekemään töitä ja tekemään noita reikiä tuonne keskushyökkäällä, vaikka siellä Steven Stokes olekaan juoksemassa. Toinen 9 tilanne ja jälleen mennään heittäen. Johnson lataa ja heittää ja nyt sitten onnistuu tuo heittopeli laitaan. Stokes ottaa pallon kiinni ja jälleen joukkueille uudet yritykset. Kuten tässä pienenä vinkkinä pari sitten Downia sitten sanoinkin, niin ehkä voisi kokeilla Akuteppu Kelon puolta mieluummin kuin Pekka Rantalaa ja Akuteppu siinä vähän liukastuu ja varma heitto Cedriciltä tonne Stokesille ja uudet yritykset ja hyvä suoritus ja Wolverines etenee kohti Roosters maalia. Kyllä, eli tämä ensimmäinen yritys käynnistyi jo 37 jardin päässä maalialueesta, kolme laitahyökkääjää kuvaruudun alalaidassa.
ja yksi laitohyökkäjä tuolla yläpuolella edelleen Pietinen keskushyökkäjänä ja Johnson laittaa seuraava peli käytti jälleen Pennaselta. Hankala maallinen tuo aloitussyöttö ja jollain tavalla nyt sitten Pennaselta lipsahtelee nuo pallot. Tuo on tietysti tuo haastava tehtävä toimittaa palloja olla välittömästi siinä blokkaamassa, mutta kyllä tämä on niin kuin sentterin, tämä on sitä perusduunia, että kyllä niin kuin nuo aloitussyötöt pitää saada niin kuin toimitettua perille, että ei siinä ole mitään. Tämä on vielä niin kuin kolmas peli tänä vuonna, että näitä on tullut aivan liikaa. Että se, että jos nyt yksi lipsahtaisi parin pelin kuluessa, niin sen ymmärtäisi, mutta näitä on nyt tullut monta jo tässä pelissä, niin se on niin kuin perusvirhe, mikä pitäisi ehdottomasti tässä vaiheessa kautta olla pois, koska tämä on heidän kolmas peli. Toinen yritys ja matka uusin on nyt sitten taas tuo 15 jaardia, kuten oli edelliselläkin yrityssarjalla. Ja nyt lähtee Johnson juoksemaan itseään rullauksesta. Toimittaakin pallo ja nyt lähtee kyllä sitten tuttua Eric Johnsonin rullausta oikealle. Ja joo, ja hän on parhaimmillaan, kun hän on taskun ulkopuolella. Ja siitä lentäisi oikein kunnon laaseri tuonne Stokesille. Ja Stokes kyllä tuossa on akuteppo kellolla kyllä kädet täynnä, kun hän joutuu yksi yhtä vastaan Stokesin kanssa pelaamaan. Ja hyvä eteneminen Wolverinesille. 3 jardia jäi vielä uusista yrityksistä, mutta tässä on pari yritystä aikaa tai mahdollisuus saada sitten ja katsotaan mitä Wolverines voi, onnistuuko he tällä jo uusia yrityksiä sitten saavuttaa. Kyllä, äsken oli siis 2 ja 15 tai 2 ja 15, se on huomattavasti hankalampi tilalle kuin tämä, eli 3 ja 3 jardia tarvitsee Wolverines hyökkäys ja juoksuhämäyksen jälkeen palloa pelataan. Sebastian Sagne ottaa pallon haltuuseen ja luottaa sekin äärimmäiseen nopeuteensa ja juoksee pallon kanssa uusiin yrityksiin. Kyllä nyt näyttää sitten huomattavan paljon kontrolloidummalta tuo Wolverine syökkäys kuin kertaakaan tässä ottelussa ja monipuolisesti Johnson vielä toimittaa tuota palloa, joten ja näyttää siltä, että se yksi peli vähän aukas Johnsonin ketsuppipullo, että hän sai heittovarmuutta, mutta hän on pelirakentani ton tyylinen pelaaja, eli hän on niin kutsuttu, voisi sanoa niin kuin USA tai englannin termeillä striiki, eli sitten kun hän saa sen rytmin päälle, niin monta heittoa napsuu kohilleen koko ajan ja sitten taas kun ne kylmiä kausiakin voi tulla, mutta näyttää siltä, että Cedric Johnson on nyt päässyt hyvään vireeseen tämän hyökkäysvuoron aikana. Oikealla puolella eli leveällä puolella on 3 laitahyökkäjä, mutta nyt sitten lentää keltainen liina kentälle ja kyseessä on pelin viivyttäminen. Tähän pelin viivyttämiseen liittyy tänä vuonna sellainen sääntömuutos, että tuo niin sanottu yrityskello, jonka monet jenkkifutispiireissä tuntevat tuona 25 sekunnin kellona, sehän on muutettu täksi kaudeksi tuota sääntöä otteluiden nopeuttamiseksi niin, että kun edellinen yritys päättyy, siitä on 40 sekuntia aikaa laittaa seuraava yritys käyntiin. Tuomaristo pyrkii tuolloin pallon laittamaan mahdollisimman nopeasti uuteen pelivalmiuteen, mutta hivenen siis muutettu tuota kuviota. Tänään näyttää kautta kuitenkin velodromilla tosin 25 sekunnin kellokin vielä pyörivä, mutta se on sitten toinen vaihtoehto aina tuomariston apuna käyttää tuota 25 sekunnin kelloa. Eli ensimmäinen ja 15 ja nyt sitten Johnson haluaisi lähteä siitä keskeltä juoksemaan ja löytämään siitä itselleen lisää tilaa, mutta sitä ei löydy. Siinä on hivenen omankin joukkueen pelaajia jo vähän edustalla. Kyllä jo siinä ei voi linjamiehiä oikeastaan syyttää, koska he yrittävät suojella tuossa Eric Johnsonia ja he voivat tietää, että milloin hän lähtee juoksemaan, kun ei ole silmiä tuolla kypärän takaosassa. Ja tässä sitten valitettavasti just, että no kyllä siitä pitää sanoa, että Roosterin puolustaa tulee aika nopeastikin sitten hänen kimppuunsa, mutta 2 ja 15 ei tämä helpoksi Wolverine itselleen tätä pisteritekoa tee, koska nämä rangaistukset on ollut hankaloittanut tätä etenemistä, mutta siitä huolimatta he ovat kyllä hyvässä kenttäasemassa, toinen yritys lähtee. Ja sitten vielä, ei siinä ei ole hyökkäyksen väärä aloitus, vaan Pietinen lähtee motioniin tuonne toiselle puolelle. Johnson juoksee pallon kanssa itse, leikkaa keskustaan ja nyt kyllä tekee se Eric Johnson pahoja, vaikka Marcus Smart vielä myöhemmin tuleekin tilanteeseen, mutta se on 3. tämän illan Johnsonin tekemä maali tällä kertaa. Artisti on Wolverines pelaaja numero 12, nuorempi Johnson eli Cedric. Kyllä hän on niin kuin erittäin varalla. Tässä nyt tekee kardinaalivirheen Desvart. Hän ei lopeta pelaamista, lähtee jahtaamaan, mutta Cedric Johnson, kun hämärtää heittoa, niin siihen ei saa ikinä hypätä. Hän hyppää ja Cedric Johnson saman tien on sivuraja auki ja sitten se on pisteitä taululla. Eli Marcus Ward ei tarvitse tuommoisen pienen virheen ja näiden Johnsonin veljesten kanssa kyllä pisteet taas rullaa taululla, mutta
kiva, että Wolverines sai tuon pistesuoratuksen, koska tämä tietää hyvää loppupelin kannalta. Ja Seric Johnsoninkin peli alkoi kulkemaan tuossa, niin tämä näyttää hyvältä. Ja se lähti siitä yhdestä vähän improvisoidusta downista, ja he saivat sillä 3.15 tilanteessa uudet yritykset, ja sillä toi herastoi heidän hyökkäys eloon, ja nyt siellä puolustuksen pitäisi seuraa tuota hyökkäyksen johtoa ja saada Robert Johnson kerran pysäytettyä ensimmäistä kertaa tässä ottelussa. Kyllä, eli Jere Kala oli tuo laitahyökkäjä, joka tuon, kuten sanoit, improvisoidun heiton otti tuossa tilanteessa kiinni, mutta kyllä tietysti Johnson ehdoton haamo tuossa drivissa oli. Myöskin tietysti Steven Stokes otti omalla laidallaan heittoja kiinni, Sebastian Sagne otti joukkueelleen yhdet uudet yritykset, mutta hivenen siinä tätä Wolverinesin alkukauden 2013 tarina oli myöskin mukana, eli noita omia virheitä rangaistusten myötä, vääriä aloituksia, pelin viivyttämistä, ja niillä valitettavasti Wolverinesin kannalta valitettavasti joukkue on hankaloittanut omaa tietä, ja sitten kun palataan Petrus tuohon Martin Svartin ratkaisuun, lähtee torjumaan tuota heittoa hyppäämällä yläilmoihin, niin sitähän tämä laji on täynnä kaksintaisteluita. Toistaiseksi Roosters on enemmän noita kaksintaistelua kentällä voittanut, ja sen takia tilanne on tämä kuin on, eli 21-10 Roostersille. Seuraavat kaksintaistelut nähdään tässä pelissä, miten Wolverines onnistuu lähtee pysäyttämään tuota jälleen. Siinä pallo tuossa aloituspotkutilanteessa Roitolta hivenen kimpoa, mutta Roitto ottaa sieltä kaiken, mitä saatavilla on, ja juoksee noin 33 jardin linjalle. Ja kyllä pitää sanoa, että kyllä tämä niin kuin Wolverinesin erikoispelaaminen, niin kyllähän pitää parantaa tämän kauden aikana sitä, että tämmöinen pallo, minkä toi palauttaja tiputtaa ja hänellä kestää vielä poimia se tuolta sitten ennen palauttamista, ja siitä huolimatta hän pääsee eteneen tuohon 34 jaarin linjalle, niin se on kyllä potkujoukkueelta huono suoritus. No tietysti pitää antaa tässä niin kuin sitten palauttavalle joukkueelle kanssa hatun nostoa, että hän saada noin blokit noinkin kauan pidettyä, mutta ihan ok kenttäasemasta tuon palautuksen kautta, niin Roosters pääsee hyökkäysvuoron aloittamaan. Kyllä, eli ensimmäinen 10-34 jaarin linjalla, ja pidetään myöskin mielessä se, että kovin pitkälti tässä ei ole enää ottelun ensimmäistä puoliaikaa jäljellä, kun Alexander Kuronen ottaa tuon Robert Johnsonin heiton kiinni. Ja kyllä nyt sitten myöskin aukeaa tuohon keskustaan kiinni. Linnaamaa kuittasi siitä edellisessä drivissa pari kertaa, ja nyt sitten juoksee Kuronen keskushyökkäjän paikalta, leikkaa siihen. Johnson lukee tilanteen, heittää kaaripallon sieltä yli, ja näin ollen Kurosen myötä, tuon kiinnioton myötä, tullaan 36 jaardin linjalle, ja siitä ensimmäinen ja 10 Roostersille. No nyt sitten ei päästä tuota ensimmäistä yritystä pelaamaan, kun pillit soivat. En tiedä, onko siellä otettu aika lisä vai mikä siellä, tuliko siellä pilli soi. Mutta tuo edellinen downi, niin se on ihan Robert Johnsonin juoksu nyt tämän uhan takia tullut. Että siinä Aaron Sjöblom on Kurosta itse asiassa pitämässä, mutta hän reagoi tuohon, että Robert Johnson näyttää, että hän lähtisi juoksemaan, että hän tulee sitä pysäyttää vastaan, ja Robert Johnson, hänellä on aina kuitenkin silmät myöskin niitä laitahyökkäjiä varten, hän katsoo ja näkee saman tien, kun Kuronen tulee vapaaksi, ja tuommoinen kiva, helppo kiinnoittaa pallo, ja Kuronen vielä etenee kivasti kiinnoiton jälkeen, ja nyt Roosters on erittäin hyvässä kenttäasemassa. No nyt sitten on, ei päästä vieläkään tätä ensimmäistä yritystä laittamaan käyntiin, eli liina lentää, ja todennäköisesti se on sitten hyökkäyksen väärä aloitus puolestaan Roostersin suuntaan tällä kertaa. Ennen peli alkoi siinä väärä aloitus hyökkäävälle joukkueelle, joten ensimmäinen ja 15 tilanteesta jatketaan Velodromin digitaalin mukaan. Ottelun ensimmäistä puoliaikaa on 40 sekuntia jäljellä. Roosters hyökkäys nyt siis 41 jardin päässä maalialueesta, 15 jardin päässä uusista yrityksistä. Johnson katselee siinä, kaikki on valmiina, pöytä on katettu, ensimmäinen yritys, silver play, mutta vene siellä vielä järjestellään sitten tuomariston toimesta. Kalloa paikalleen, Perttu Hautala käy siellä vilkaisemassa, että kaikki on kunnolla, ilmeisesti sitten keskustelua vielä tuonne linjatuomarin suuntaan, vai onko siellä Mike Garza, joka haluaa käydä keskustelua sitten kentällä. No tässä tuskin vaihdetaan kesälomasuunnitelmia tässä kokouksessa, ja nopea tuntuu olevan Garzan asia. Perttu Hautala marssii takaisin omalle paikalleen. Joo, en tiedä mikä siellä hänellä tuomarilla asiaa, mutta hänen pitäisi myös miettiä, että millä tuonne Robert Johnsonille saataisiin painetta, että tällä hetkellä niin Robert Johnson saa vähän liian helposti istua tuolla ja heittää tuota palloa, että hän kyllä pääsee pallosta nopeastikin eroon, mutta en usko, että jos hänen annetaan olla tuolla rauhassa, niin Wolverinesilla on niin kuin mahdollisuuksia. Eli nyt tämä koko show päättyi siihen, että meillä on aika lisää.
No niin, ja nyt odotan innolla seuraavaa ensimmäistä yritystä, koska sitä on nyt hierottu useammankin tovin ajan tässä. Ja nyt sitten vielä Atte Kniivilä keskustelee siellä Robert Johnson ja kumppaneiden kanssa. Kniivilän, hän on tässä etualalla oikealla. Vaihtuu tuossa, siinä on oikeassa laidassa näkyy sitten Kniivilä sekä Juha Hakala molemmat käymässä tuota keskustelua. Ja siinä tuo pitkä pelaaja numero 61, hän on saksalaispelaaja Yves Dollinger, joka Berlin Adlerista, seurasta, joka on Petrus sinullekin tuttu takavuosilta, niin sieltä siirtyy sitten Roostersin pelivahvuuteen. Ja Dollinger pelaa tänään vasemman täkkelin paikalla. Miehellä on kokemusta myöskin laitahyökkäjän tai lähinnä taidellin paikalta, mutta nyt siis Roosterissa hyökkäyksen linjassa vasemman täkkelin paikalla ja heittopeliä nyt sinne. Sitten Garza myöskin painetta saa ja kuten tuossakin tilanteessa nähdään, Johnson hakee loppuun asti, mutta ja jää sinne hivenen tuskissa, mutta ilmeisesti henkinen kolaus on suurempi kuin tuo, mikä tuosta velodromin. Kyllä, kun nyt nostetaan Dollingerin esiin, niin hän kyllä tuossa häviää. Oho, siellä tulee nyt Tuukka Hämäläinen, kyllä aika myöhässä tulee tuo niitti. En tiedä, nyt niinku, nämä on ehkä niitä tilanteita, mihin mä enemmän halusin, että tuomarit kiinnittäisi huomioon. Tämä kyllä, okei, se näytti tuossa TV:llä ehkä vähän myöhäisemmältä, että tämä oli kohtuullisen ajoissa, mutta tuomarin kuitenkin ykköstehtävä olisi niinku varmistaa pelaajan turvallisuus ja nyt tässä tilanteessa en tiedä, mutta että mitä tuossa on. Kyllä siinä ollut, mutta kyllähän siitä nousi, mutta ihan tämä oli vähän kuitenkin tilanne ohi, en tiedä, yritetkö tuolla laittaa tätä palloa heittää, mutta oli miten oli, niin Yves Dollinger tuossa hävisi tuolle. Se taisi olla Viktor Sarvi, joka sen lopun sen paineen sieltä antoi ja niin kuten sanoin, niin kun Robert Johnson sai painotta, niin hänellekin tuo työnteko vaikeutuu ja toinen ja 15 on nyt Roostersilla ja kartaa saako Wolverines edelleen jatketaan paineen antamista. Sinne jälleen tällä kertaa Arne Sjöbom blitsa omalta laidalta, mutta nyt nähdään sitten kyllä sitä tilannetta, tuo pallo tulee. Tämä on kyllä erittäin hieno koppi Steven Paytonilta, mutta ihmettelen tässä, että onko se pallo, tuliko se niin auringosta vai Oliko tosiaan näin, että toi Jeremy Henderson, hän ei niinku muka tuohon palloon olisi. Vähän näytti siltä, että hän olisi jopa voinut pelata palloa ja yrittää ottaa sitä Interiä, mutta tyytyi pelata miestä ja varmisti tuon taklauksen, että hienosti palloa pidetty kiinni Peittona. Toi kontakti tuli samanteen sen kiinnioton aikana ja kolmas ja neljä Roostersilla, mutta kuten Roosters tai Wolverines aikaisemmin, niin ollaan sellaisessa kenttäasemassa, että ollaan niin lähellä maalia, että neljännellä yrityksellä ei ole mitään järkeä luopuu pallosta ja tää on vielä niin kuin pikkasen heidän potkasiansa niin kuin etäisyyden ulkopuolella, että ei voida sitä potkumaalia eikä yrittää, että jos tässä kolmannella yrityksellä ei etenemistä saada tai jos ei saada uusia yrityksiä edettyä, niin varmasti tuolla neljännellä yrityksellä yritetään niitä sitten yritetään vielä saada, ellei nyt tulla hirveätä takapakkia kolmannella yrityksellä, mutta katsotaan miten tää kolmas yritys Roostersilta sitten selviytyy. 20 sekuntia vielä ottelun ensimmäistä puolikkaa jäljellä. Roostersillahan on takataskussa yksi aika lisää, joten kolmas ja neljä tilanteen. Nyt saa Johnson painetta ja sen takia tuo heitto epäonnistui, joten kyllä sitten Oskari Halttunen siellä Wolverines-puolustuksesta numero 56. Halttunen, joka on muun muassa vuoden 2010 All-Stars, Waterliga All-Stars puolustuksen linja pelaaja, on nyt sitten kuuluu tuohon rotaatioon ja hän tulee jälleen muuten tuolta Yves Dollingerin puolelta. Kyllä, ja tämä on niinku se lääke. Se on ihan sama, että kuka se pelirakenta, onko se Robert Johnson vai Tom Brady. Niin jos sitä painetta saadaan sinne ennen kuin pallo ehtii heittää, niin se kyllä toimii puolustukselta. Ja Wolverines on nyt päässyt tuohon, saanut tätä painetta annettua. Ja neljäs yritys Roostersilla. Näin, eli siinä on noin nelisen järjen matkaa ja Roosters lähtee pelaamaan tätä. Ja tuo heittopeli onnistuu. Se saadaan tuolla laidassa kiinni. Roostersilla on nyt siis tuo yksi aikalisen jäljellä. Ja he käyttivät sen saman tien. Eli näin ollen sitten jää mietittäväksi, mitä on Hakalan ja kumppaneiden ratkaisu. Lähteekö Roosters pelaamaan tätä yritystä ja pyrkivät vielä skooraamaan touchdownin tässä vai löytyykö sitten, kun siellähän on potkaisia miehistöä tuolla Roostersin leirissä enemmänkin. Onni Juvonen suoritteli näitä kenttäpotkumaaleja viime vuonna, mutta myöskin Akuteppo Kelo viime vuonna kertaalleen onnistunut kenttäpotkumaalisuorituksessa, sitten ennen kaikkea Ilkka Laitinen, jolla on muun muassa yhden kauden lisäpistepotkujen ennätys. Uskon, tilillään, että tässä niin pikkasen heidän etäisyyksiltä, oli mies kuka tahansa näistä, niin pikkasen liian pitkällä vielä, että jos tuo pallo saataisiin tuohon 15 jarin linjoille siirrettyä ja vielä sivurajasta ulos niin, että kello ei kävisi loppuun, niin voisivat kokeilla mieluiten tuohon 10 jardin linjalle niin silloin, mutta tällä hetkellä ollaan vielä potkuetäisyyksien ulkopuolella. Sen takia Roosters yrittää ihan pelaamalla sitten
saada etenemistä tai jopa maalia. Uskon, että maalialueelle he tässä lähtevät niin kuin tulemaan. Tai sitten nopea, joka tapauksessa laitaan suuntautuva heitto, ja siellä Markus Lievonen ottaa tuon heiton kiinni. Nyt on huomionarvoista se, että Jeremy Henderson, joka on normaalisti lähes vaahterana tuolla omalla puolella, eli puolustussuunnasta katsottuna oikeassa laidassa, Henderson otettiin nyt Tripsin puolelle, toiselle puolelle, ja Steven Stokes tulee auttamaan sitten tuonne kulmapuolustajan paikalle, mutta jenkifutin säännössähän tiedetään, kun pelaaja menee pallon kanssa sivuraista ylitse, pelikello pysähtyy, joten 8 sekuntia on aikaa, ja todennäköisesti seuraavaa ulospäin suuntautunutta heittoa kentällä nähdään. No nyt ei nähdä vielä tällä kertaa, vaan siellä on Pillison, että ilmeisesti Mike Garza kutsuu nyt sitten aikalisen tämän toisen yrityksen myötä. Näin ainakin uskoisin, eli kyllä siinä vaan Wolverines puolustuksen aika lisä. Tässähän on tietysti Wolverines puolustukselle nyt sikäli herkullinen tilanne, että Wolverines on skoorannut toistaiseksi 8 sekuntia korjaa päätuomarin tuossa samalla tuota peliaikaa. Wolverines on tehnyt edellisen touchdownin, edelliset pistesuoritukset. Nyt olisi mahdollisuus pysäyttää ensimmäistä kertaa tämän ottelun aikana myöskin Rooster syökkäysten sikäli niin kuin Wolverines pääsisi pukukoppiin hyvällä mielin, vaikka tietysti tämä ensimmäinen puoliaika on tuonut melkoisesti myöskin pettymyksiä pääkaupunkiseudun siniselle joukkueelle, mutta ei mennä vielä asioiden edelle. Rooster syökkäys 2-5, mutta oikeastaan noita uusia yrityksiä Roosters ei varmasti itsekään enää sen kummemmin mieti, vaan lähinnä mietteissä on tuo maalialue, joka on 18 jardin päässä tämän yrityksen lähtöpisteestä. Johnson pudottautuu heittoon ja nyt mennään sinne laitaan. Kuitenkin kaartuu hivenen liian pitkälle ja Steven Stokes on siinä Markus Lievosta vastaan peliä pelaamassa. Muutama sekunti pelikellosta kuluu. Ja nyt otetaan kyllä sitten ilmeisesti potkumaalimiehistö, eli Ilkka Laitinen on kentällä. Toki siinä Petrus nyt ollaan tultu. Joo, mä puhuin siitä 15 jaardista, nyt se on tuossa 18 jaardin linjalla. Se on siinä ja siinä varmaan tuossa Ilkan. Lähinnä kyllä. Se uskon, että kyllä Ilkka pystyy potkaisemaan sen noin pitkälle, mutta se pitää se potku saada nousee tuosta tosi nopeasti, koska Wolverine yrittää blokata tätä potkua, niin sen takia se etäisyys pitää saada vähän lähemmäs, että se pituus riittää myöskin silloin, kun sitä potkua lähdetään noin. Näin, ja sitten vielä Garza vanhana kettuna laittaa Ilkka Laitiselle hivenen lisäpaineita ja kutsuu aikalisen kentälle jälleen kerran. Tosiaan tuosta potkupisteestä sinne holderi Kimi Linnaamaa tulee noin 25 jardin linjalle, ja kun siitä lasketaan vielä maaliolue 10 jardia, niin matkaa tuonne päätyyn on 35 jardia. Ja sen jälkeen vielä pallo pitäisi ylittää tuo noin jalkapallomaalin yläriman korkeudella olevan poikkipuun päätä tolppien välistä, niin tällaista suoritustahan tietysti Juha Hakala ja muut punapaitaisen joukkueen myötäeläjät kentällä haluavat hetken kuluttua nähdä. On, ja vaikkei tuo itse asiassa Roostersille niin paljon, että kolmella pistellä on merkitys, mutta mä uskon, että Wolverinesilla on iso merkitys, jos tämä potku ei mene sisään, niin Wolverine saisi niin puolustukseenkin hyvän fiiliksen, että saisi sitä pysäytettyä. Ja sieltä heilahtaa Laittisen jalka. Tuomaristo levittää kätensä. Tämä lisä korjataan kentäpotkumaaliyritys. Ei onnistu. Roosters jää tässä päädyssä niin sanotusti tyhjäksi, eli ilman pisteitä. Ja tuleeko kentälle sitten? Sinne tulee tietysti vielä kosmeettisesti käymään Wolverinen syökkäys, koska ei kyllä siinä ehti tuon äskeisen yrityksen myötä ensimmäinen puoliaika päättymään, joten näin ollen mennään puoliajan viettoon. Miten Petrus näin nopeasti tuoreeltaan tässä summaisit tämän ottelun ensimmäisen puoliajan? Nyt pitää sanoa, että kyllä tuo Roostersin alku oli silleen parempi, vaikka Wolverines ensimmäisestä yritysvuorosta 3 pistettä saikin tehtyä, niin kyllä heidän suoritusvarmuus ja ihan asennekin peli on ollut parempi kuin Wolverinesilla tänään. Mutta Wolverines pääsi tuossa toisen neljänneksessä lopussa takas peliin. Mutta ihan ansaittu johto Roostersilla tällä hetkellä 21-10. Ja toisella puolella, niin tämä kuitenkin jättää meille ihan hyvän tilanteen toiselle puolelle. Kyllä, me lähdemme seuraavaksi katsomaan ottelun ensimmäisen puolen highlight-pätkiä.
niin, tässä vaiheessa sitten kun lähdetään jatkamaan puoleenkaan eteenpäin, niin mennään selväksi kuuntelemaan maajoukkueen kuulumisia ja otetaan haastatteluun maajoukkueen päävalmentaja Tuomas Heikkinen. Haastattelussa nyt maajoukkueen päävalmentaja Tuomas Heikkinen. Maajoukkue kohtaa kesäkuun ensimmäisenä sunnuntaina Veslajien Titansin. Minkälaista ottelua tuosta odotat? Kyllähän siitä tulee hieno tapahtuma, että siitä on pitkä aika, kun Amerikan yliopisto on viimeksi ollut täällä ja siitä on nyt 11 vuotta. Ja noi on hienoja tapahtumia, niin saadaan pelata semmoista kokonaan amerikkalaista joukkuetta vastaan. Nähdään vähän, että miten se homma menee sitten. Minkälaiset ovat päällimmäiset odotukset itseltäsi? No siis mä otan tämän sillä lailla. Minun mielestä on mahtavaa, että me päästään pelaamaan semmoista tasaisen vahvaa, mutta ei kuitenkaan sitten, niin kuin, me on kolmosdivarin koulu, että se on kivikovaa fudista, mutta ei semmoista fyysistä ylivoimaa, mitä se voisi olla korkeamman tason koulun kanssa. Tämä on mielettömän hyvä mittari meidän pelaajille niin kuin sille yksilötasolla, kun on todella tasan vahva ja osaava vastustaja. No jos mietitään maajoukkuetta versus seurajoukkuetta, niin seurajoukkuethan aloittavat sovittelemaan omissa harjoituksissa muun muassa hyökkäyskuvioita jo hyvinkin varhaisessa vaiheessa, mutta maajoukkueen aikataulu on kireämpi. Miten tähän Veslian ottelun valmistautuminen on sujunut? No meillä on semmoinen mikroleiri käytäntö käytössä, eli tuosta noin hyökkäyksen puolella, niin Kim Wikström on pitänyt näiden avainpelaajien kanssa, pelirakentajien, keskushyökkääjien, laitahyökkääjien kanssa tämmöisiä niin sanottuja mikroleirejä, eli muutaman tunnin sessioita, missä asioita käydään niin kuin pikkupaloissa ja pikkuosioissa läpi, ja sitten meillä on tietysti videovalmennusta jonkun verran, ja me saadaan siihen kuitenkin jonkunlainen määrä treenejä siihen ennen sitä ottelua, ja meillä oli yksi viikonloppuleiri tuosta annoin, että treenimäärä kaikkiaan tähän otteluun on pieni, mutta se on kuitenkin kaikki plussaa verrattuna siihen, että tämä ei olisi. No, minkälaiselta maajoukkueen lähitulevaisuuden ohjelma tämän ja ensi vuoden osalta muutoin näyttää? No tämä vuosi on nyt valmistautumista ja sitä niin kuin näiden suomalaisten pelaajien tiukkaa kartoittamista ja vahvistusta, näiden havaintojen vahvistusta, että nyt tämän ottelun jälkeen kesällä se on pelaajaseurantaa, niiden kanssa yhteydenpitoa, kokoamista yksin tuohon Ruotsin otteluun ja sitten sen jälkeen me pannaan ne vähän tiukemmin, no ensin vaan EM:iin lähtevät pelaajat vähän tiukemmin sellaiseen niin kuin fysiikkaharjoittelun valvontaan ja pyritään seuraamaan talven mittaista kehitystä ja sitten keväällä hintsataan se joukkue kasaan ja mennään kisoihin. Ja kun puhut kisoista, niin mistä kisoista tuolla on puhuttu? Niin, eli euroopanmestaruuskisoista, jotka nyt pelataan noin niin kuin lähes 100% varmuudella, pelataan ensi vuoden toukokuun lopussa Itävallassa. No monesti kun Suomen jenkkifutismaajoukkueesta puhutaan, niin nostetaan esille 90-luku ja kultaiset EM-kisat. Miten Suomi tällä hetkellä maajoukkuetasolla sijoittuu? No pystyttiin viimeksi pitämään paikkaamme kuudensakissa, eli tässä sijoitus A-ryhmässä. Ja siis se ero sinne 90-luvulle on se, että silloinhan niitä oli kourallinen maita, jotka pelasivat Euroopassa amerikkalaista jalkapalloa. Nyt näitä Euroopan liiton jäsenmaita on pitkästi yli 20 tai Euroopassa toimivia maailmanliiton jäsenmaita, jos sanotaan näin, mitenpä vaan. Mutta et siis laji on levinnyt ja sitten tämän 90-luvun jälkeenhän niin kuin näitä tämmöisiä voimamaita, niin Saksa on kehittynyt koko 90-luvun ja noussut sitten jo ajat sitten jo kovalla tasolla. Itävalta on noussut samalle tasolle kuin Saksa ja sitten näitä on vanhat maat, Ranska. Mä uskon, että Iso-Britannia tulee takaisin B-ryhmän kautta nyt, Ruotsi tietenkin sillä lailla, että niin kuin, kyllä mä sanoisin, että mä uskon, että me kuulutaan siihen A-ryhmään ja sitten nyt kovalla työllä niin voidaan siellä A-ryhmässä kilpailla ensi vuonna ihan hyvällä menestyksellä. No Suomeen ja suomalaiseen jenkkifutikseen kansainvälistä näkökulmaa tuovat muun muassa Max Ehlertin, Simo Kulmaviida ja Kalle Backlundin nouseminen yksi A-tason yliopistojoukkueisiin lajin emämaassa. Miten kaukaisesta Suomesta ponnistetaan näin kovatasoisiin sarjoihin? No tossahan on nyt ihan yhtä muuta tarinaa kuin mitä oli mainittua ihmistäkin ja siihen on tavallaan kaksi tietä, eli yhteinen nimittäjähän näillä kaikilla on se, että on kaikki halunnut kokeilla, mihin amerikkalaisessa jalkapallossa pystyy ja se on se kaikista tärkein syy totta kai, eli niin kuin, että on halu olla niin hyvä kuin pystyy tässä lajissa, mutta jos katsoo näitäkin pelaajien historiaa, niin siellä on Max, joka on pelannut pikkupojasta asti ja sitten Backlundin Kalle, joka taas on tällainen niin kuin late entry kaveri, eli on tullut jääkiekon puolelta aika vanhalla jäljellä lajiin ja nyt sitten niin kuin puhjennut kukkaan. Päättänyt, teki tämän saman päätöksen, mä tiedän sen päivän määrän ja viikon, milloin hän se teki, kolme vuotta sitten, ja nyt on noin pitkällä, eli sanotaan näin, että yhteinen iso nimittäjä on se tahto hakea ne omat rajansa lajin sisällä. Henkilökohtaisella tasolla olet seurannut amerikkalaista jalkapalloa aitiopaikalta muun muassa toimimalla muun maailman joukkueen päävalmentajana ottelussa Yhdysvaltoja vastaan. Mistä asioista mielestäsi Suomen tällä hetkellä tulisi ottaa mallia muualta maailmasta? No tossakin on taas tapauskohtaisia eroja, että niin kun hyviä toimintamalleja on monessa maassa, myös täällä Euroopassa. Itävallassa on mielettömän hienoja seuraorganisaatioita, jotka pyörittää ympärivuotista harjoittelua isolla juniorimäärillä. Ruotsissa on aika kovasti keskitytty maajoukkueohjelma, joka
on tiukka niille pelaajille, mutta kuitenkin tuottaa tulosta. Eli kyllä jokaisen maan täytyy melkein hakea ne omat, katsoa tavallaan sellaista best practices -listaa ja yrittää sieltä hakea sitten se, että mikä olisi meillä se malli saada niin kuin sitä maajoukkueiden kärkeä paremmin tuonne huipun tasolle. No jos puhutaan tästä suomalaisesta keskustelusta maajoukkuekin kärjen kohottamiseksi, niin Vahtereikan ympärillä käydään säännöllisesti keskustelua yhdysvaltalaisvahvistusten määrän rajoittamisesta ja muun muassa pelirakentajan paikan rajaamisesta ainoastaan kotimaisille pelaajille. Mikä on Tuomas Heikkisen näkemys tähän? Saadaanko Suomeen uusia Petruspenkkejä? Minkälainen on fiilis tällä hetkellä Wolverin sivurajalla? Fiilis on oikeastaan ihan hyvä. Peli ei ole hävitty. Kaksi työlennestä jäljellä. Tullaan taistelemaan tiukasti pisteistä ja on varma, että tehdään tästä vielä hyvä futismatch. Sinun vastuualuettasi on nuo erikoispelit. Me täällä Petruksen kanssa jo ensimmäisen puolen ajalla poimittiin sieltä muutamakin isoja erikoispelejä. Mitä muutoksia mahdollisesti tullaan näkemään Wolverinsin osalta noissa erikoispeleissä? Tai mitä sieltä ainakin sellaista on, mitä et halua enää toisella puolella nähdä? No, meidän aloituspotkujoukkueen peittoihin pitää pikkasen keskittää enemmän huomiota. Siellä on päässyt parilla kaverilla vastuun tipsahtamaan ja siihen tullaan tässä puolijalle paneutumaan kyllä. Mitä muuta tuossa äsken palaverissa Mike Garza painotti teille valmentajien keskuudessa? Mitä muuta muutoksia Wolverinsin joukkue tulee tekemään toiselle puolelle? Tullaan varmaan aika lailla pitäytymään samassa pelisuunnitelmassa, millä pelattiin tämä ensimmäinen puoli aika. Semmoisia pieniä juttuja. Xia ja Ota vähän siirreltiin paikasta A paikkaan B. No niin, kiitoksia tästä. Wolverinsin apuvalmentaja Mika Ahonen ja tsemppiä ottelu toiseen puoliaikaan. Kiitos. Ja näin, mikäli lähdetään sitten ruotimaan ottelun ensimmäistä puoliaikaa numeroiden, eli toisin sanoen tilastojen valossa. Ja jos lähdetään ihan hyökkäyksen jaardeista, niin Ivenen tuossa Wolverins onnistuu vielä ottelun toisen puolen toisen neljänneksen lopussa noita tilastoja kaunistelmaan. Roostersilla kuitenkin toistaiseksi 175 edettyä jaardia Wolverinsin 136 vastaan. Molempien joukkueiden osalta pääpaino etenemisessä on tullut heittäen. Roosters edennyt toistaiseksi Robert Johnsonin heitolla 104 jaardia ja Wolverins puolestaan Cedric Johnsonin heitoilla on edennyt ja taittanut kentällä matkaa 84 jardin verran, eli tuossa Roostersille etua noin 20 jardin verran, kuten myöskin juoksujardeissa, eli Roosters juossut toistaiseksi 71, Wolverines 52 jardia. Pelirakentaja taistossa molemmilla Johnsonilla on 19 heittoa heitettynä, Robert on onnistunut 11 kertaa ja Cedric 8 kertaa. Ei syötökatkoja kummallekaan ja Robert Johnson on lisäksi heittänyt yhden touchdownin, jonka koppasi haltuunsa potkaisi ainakin tässä ottelussa jo nähty Ilkka Laitinen. Ja kun mennään kiinniottopuolelle katsomaan Steven Stokes, joka siis ei ole tänään kantanut palloa toistaiseksi kuin kaksi kertaa ja edennyt niillä 4 jardia yhteensä keskiarvolla 2 jardia per kanto. Stokes on kuitenkin ottanut heittoja kiinni 5 kappaletta ja niillä Wolverines on mennyt eteenpäin 60 jardia, eli 84 heittojardista Stokesin kautta on kulkenut peräti 60. Jere Kalla otti ensimmäisen puolen tärkeän Wolverines catchin tuossa maalintekodrivissa, ja Sebastian Sagnielle puolestaan yksi onnistunut heitto toistaiseksi. Sagnielhan on käynyt kovaa taistelua Pekka Rantalan kanssa tuolla hyökkäyssuunnasta katsottuna vasemmalla laidalla. Tuomas Mankilla yksi kiinniotto tuossa screen-peli aivan ottelun alussa, sillä edettyä matkaa Wolverinsille yhden jardin verran. Roostersin puolelta Alexander Kuronen juoksupeleillä edennyt 23 jardia 3 yrityksellä, mutta Roostersin juoksujardien keskushenkilö on ehdottomasti ollut toistaiseksi Robert Johnson. 3 yritystä, 42 jardia edettyä matkaa ja 2 touchdownia. Robert Johnsonin juoksukeskuvara toistaiseksi 0-3 yrityksellä on siis huikea 14 jardia. Ja Kuronen myöskin kiinniottotilaston ykkönen Roostersin puolelta, eli 2 kiinniottoa aivan kuten Henri Myöhäsellä, Markus Lievosella, Ilkka Laitisella ja Kimi Linnaamaallakin. Mutta Kurosen heitolla Roosters on mennyt eniten eteenpäin, eli 31 jardin verran. Kimi Linnaamaa 2 kiinniottoa ja niillä 26 jardia.
ja Ilkka Laitisella. Kaksi kiinnottaa toistaiseksi niillä 6 jardia eteenpäin, mutta kuten sanottu, niin Laitisella tuo tämän ottelun toiseksi ainoa heitetty maali on merkitty. Puolustuksen puolelta, kun tilastoja katsotaan, niin Wolverinesin ykköstaklaaja toistaiseksi ollut Tuukka Hämäläinen. Hämäläisillä taklauksia 3,5 ja Steven Stokes on ehtinyt myöskin puolustuksen puolella avittelemaan ollen joukkueensa toiseksi ahkeri taklaaja ja 2,5 taklausta Stokesille. Ja toistaiseksi täällä ei nyt tilastossa näy muita Wolverines puolustajien edesottamuksia noiden taklauksien lisäksi kuin yksi pelirakentajan kiireen anto eli QB Harri, joka on merkitty Oskari Halttuselle. Mutta muuten sitten pelattuja tuo tietysti kertoo osatotuuden siitä, että Roostersin hyökkäyksen linja on onnistunut pitämään hivenen Wolverines puolustajia irti Robert Johnsonissa noiden heittopelien aikana. Helsinki Roostersin puolelta Steven Payton kerännyt 4,5 taklausta, josta yksi tuo pelirakentajan säkitys Cedric Johnsonin on merkitty Steven Paytonille ja tuohan johti sitten lopulta myöskin tuo rähmättyy palloon, jonka Hannes Jokinen poimi haltuunsa. Muista taklaista nimilista ei varmastikaan ketään yllätä. Marcus Ward 3 taklausta, jonka lisäksi Roni Salonen, joka oli ykkönen joukkueiden edellisen kohtaamisen taklaustilastossa Roosters-leirissä. Salosella taklauksia 2,5, kuten myöskin Ruotsin maajoukkueen mies Emil Westerinillä, eli Roosters-tukimiehellä puolustuksen linjapelaajalla numero 48. Nyt kun tässä on Petru Sivenen hauduteltu ajatuksia, niin mitä fiiliksiä nyt sitten, kun lähdetään ottelun toiseen puoliaikaan? Tuossa Mika Ahonen kommentoi äsken haastattelussa, että hivenen vain X ja O:ta siirretty, eli hivenen pelaajia toisiin paikkoihin, mutta mitä uskot, miten tulee Wolverines-leiri reagoimaan tähän tilanteeseen 21-10? Itse en usko, että pelkät niin kuin se X ja O:t riittää, vaan Wolverines tarvii kyllä niin kuin tason nostoja ja tulla kovemmalla asenteella toiselle puolelle kuin tähän ottelun alkuun, että tämä saadaan käännettyä. Ja ensimmäinen Roostersin hyökkäysvuoro tulee muodostua aika tärkeäksi, että Wolverines ehdottomasti on pakko saada stoppi tuohon Roosterin ensimmäiseen hyökkäysvuoroon, koska muuten Robertson kyllä menee menojaan. Sen lisäksi niin toivottavasti Wolveresin puolelta niin Seri Johnson parantaisi vielä tuosta toisen puolen lopun esityksestä, niin siinä teillä on mahdollisuus myös niin kuin nousta haastamaan Roosterista ottelun voitosta. No niin, tässä pikkuhiljaa sitten joukkueet jo kentälle tulevat siinä teippejä käsivarteensa. Laittaa Wolverines hyökkäyksen linjapelaaja numero 51. Hän on Marko Puustinen, joka kertoo tuossa ennen ottelua, että hänellä alkaa jo 20. kausi Vaahtaraliigassa. Yhteensä Puustisella näitä kausia on kuulemma takana jo 26. kauden verran, joten pelaaja, joka on siis pelannut jo 80-luvun lopulla ja jatkanut siitä sitten täydet vuosikymmenet vielä tuossa välissä. Ja kyllä heillä on Puustisella muillakin Wolverinesin linjassa niin syytä kiristelläkin niitä teippiä ranteessa, koska Wolverinesissa oli 52 juoksujardia ensimmäisellä puolella, niistä itse asiassa tuli 27 tuosta heittopelistä, mistä Eric Johnson scramblasi, eli nämä kutsutut juoksupelit, mitä Wolverinesissa on yrittänyt, niin itse asiassa eteneminen on ollut aika huono, eli heidän pitää ehdottomasti kans saada parannettua juoksupeliä ja juoksuhyökkäystä, jotta he pystyvät niin kuin pitämään palloa vähän poista Robert Johnsonin käsistä ja tekemään noita tasempaa ja nyt hyökkäystä. Siellä, nyt meillä sitten tässä tilanteessa on haastattelussa Roostersin päävalmentaja Juha Hakala. Juha Hakala, Roosters päävalmentaja, minkälaisia ohjeita toistit tuossa omille pelaajillesi, kun puolella heitä neuvoit? Lähinnä tuossa meidän puolustuksen puolella niin pitää päästä eroon noista isoista virhepeleistä, mitä ollaan pari annettu tuossa. Sinänsä me ollaan suoriuduttu ihan hyvin, että ollaan pystytty tehdä juoksuhyökkäystä sulkemaan melko tehokkaasti. Ja sitten tuolla hyökkäyksen puolella niin muutamissa 4. ja 3. downin peleissä niin on jäänyt firstit ottamatta, siihen pientä terävyyttä sitten toiselle puolelle.
Steven Stokes ei ole toistaiseksi esityt vielä tuolla keskushyökkään paikalla. Odotatteko Roosters-leirissä, että Wolverines numero 28 myöskin keskushyökkään paikalle vielä siirtyy? Kyllä se varmaan siellä muutamia downeja tulee ottamaan, että en näkisi mitenkään yllättynä, jos siellä kävisi. Mutta kyllä tuo laitahyökkäänkin paikalla vaarallinen mies on, että sinänsä tiedetään missä menee ja seurataan siitä mielenkiinnolla, että mistä palloa hänelle annetaan. Kiitoksia Juha Akala ja JP ottelu toiseen puoleen. Kiitoksia. No niin, täällä on sitten kaikki laitettu siinä. Juha Akala ja edessä muuten kahvikuppi kädessä. Myöskin yksi näistä Roosters-leirin valmentaja veloista, eli Kalle Karppinen, joka yhdessä Juha Akalan kanssa varmasti päävastuu tuosta puolustuksen suunnittelusta kantaa. Kyllä Juha Akalasta pitää sen verran sanoa, että hän on hänen niin kuin tuntenut jonkun verran peliuran aikana ja myöskin sitten näistä juniorimaajoukkueista, niin hän on niin kuin erittäin hyvä valmentaja nuoresta iästään huolimatta niin kuin valmentajaksi, mutta on aina niin kuin todella hyvin valmistautunut ja valmistaa joukkueen. Ja kuten tuosta haastattelussakin ehkä ilmeni, että hän on myöskin silleen, että hän ei elä sellaisella hirveässä emotionaalisessa vuoristoradassa, vaan on aika tasainen myöskin niin kuin menee joukkueella hyvin tai huonosti, niin pystyy sitä niin kuin luovimaan. Ja mun mielestä erittäin hyvin on saanut valmistettua joukkueen tähän otteluun. Ja nyt lähtee sitten toinen puolen käyntiin. Kyllä, Patrik Kylikujala potkaisee pallon noin 20 jardin linjalle. Se tulee, Ville Roitto lähtee palloa palauttamaan. Roitto lukee siinä blokkeja, vaihtaa hyvinen suunta ja pikku spin movikin sinne kaiken lisäksi. Sipoo Bulldogsista täksi kaudeksi Roostersin siirtyneeltä. Masti takakentällä Roosters-leirissä esiintyvältä pelaajalta 36 jardin linjalta käynnistyy Roosters-hyökkäys. Ja kun tuossa nyt äsken hivenen Juha Akalan kanssa ruodittiin tuota Wolverine-syökkäystä ja mahdollisia muutoksia, mitä siitä tulee, kuten Mika Ahonenkin sanoi, että X ja O vaihtavat paikkaa, niin ilmeisesti tähän ei ole tarvetta Roosters-syökkäyksen osalta. Ei kyllä, että he tekevät tuossa samaa, mitä he on tehty ensimmäisenkin puolen ajalla, ja uskon, että pitävät tämän nopean hyökkäystemmon, koska se oli todella, todella myrkkyä tässä Wolverine-puolustukselle ensimmäisellä puolen ajalla. Eli näitä samoja yksinkertaisia lyhyitä heittopelejä ja nopealla tahdilla. Ja sitten väärä aloitus hyökkäävälle joukkueelle, joten kyllähän tässä tietysti edelleenkin pidetään mielessä, että molemmat joukkueet ovat siis pelanneet kaksi virallistakin ottelua jo ennen tätä ottelua, mutta selkeästi näitä alkukaudella hyvin useasti esiintyviä rangaistuksia, eli vääriä aloituksia on nyt tullut molemmin puolin palloa. Kyllä nämä on kaikkein turhauttavimpia rangaistuksia, koska tulee takapakkia vaikka pelejä edes käynnissä. Ja näin ollen sitten ensimmäinen ja 15 viisi jaria menee Roosters tuon äskeisen rangaistuksen myötä taaksepäin. Heittohämäyksen jälkeen nopea juoksu Kuroselle, mutta nyt kyllä otetaan tuo Kurosen juoksu nopeasti kiinni. Taitaa olla Viktor vai Sari vai ei vaan Oskari. Oskari Halttunen siitä tulee ja Kalle da Silva hivenee siinä avustaa, eli Wolverines tukimies numero 1 myöskin tuossa tilanteessa Kurosta pysäyttämässä, joten nyt sitten on toinen ja 15. Eli 15 jardia Roostersilla matkaa uusiin yrityksiin, pallo 31 jardin linjalla omalla kenttäpuoliskolla. Jones pudottautuu heittoon ja sitten lukee tuosta tuo tilan. Ja lähtee viemään itseään eteenpäin ja juokseekin pallokassa varsin kelvollisen oloisen siivun. Ja onhan se tietysti tosiasia, että kun tuolta takakentän pelaaja tulee ja Johnsonilla kuitenkin pituutta 188 senttiä ja painoa lisäksi 106 kiloa, niin onhan se tietysti hankala mennä tuota miestä pysäyttämään, kun siihen päästään. Mutta aivan uusin ei kuitenkaan Johnsonin vauhtimiestä ja Roostersin palloa vie, vaan kolmas yritys ja puolin pallon verran on siinä matka uusiin Kuroselle, pallo ojennetaan ja nyt on sitten tuomaristo spottaus avainroolissa tässä, kuinka pitkälle pallon kanssa Kuronen menee ja mennäänkö uusiin yrityksen asti. Siinä tuo viiva vielä 45 jardin linjan viiva on tuossa samalla kohdalla ja kyllä siellä on päätuomari Perttu Hautalan käsi nyrkissä, se on merkki siitä, että tulossa on neljäs yritys. Ja nyt sitten kyllä erittäin iso neljäs yritys välittömästi tähän ottelun kyllä toisen puolen alkuun. Wolverines puolustus onnistui kerran pysäyttämään ja pitämään Roosters-hyökkäyksen pisteitä. Se tapahtui aivan ottelun ensimmäisen puolen lopussa. Nyt siihen on mahdollisuus heti tällä neljännellä yrityksellä. Siis todella iso pysäytys, jos Wolverines saisi tähän pysäytetty tämän. Painetta siinä ainakin Johnsonille saadaan, mutta sieltä mies vain pujottelee, mutta pudottaa lopulta pallon. Sen poimii Eve Dollinger. Ja nyt sitten katsotaan, mihin suuntaan osoittaa tuomariston käsi. Neljännellä yrityksellä hän on olemassa erillinen rähmäyssääntö ja sen pallon kanssa edettävälle matkalle, joten siitä varmasti tuomaristo tässä keskustelee. Yleensä tässä on sellainen, eli se ainoastaan rähmäyksen kanssa voi edetä ainoastaan sen pelaajan, niin kuin, joka on rähmännyt. Jos hän saa sen takaisin, hän voi edetä. Jos joku joukkueen
toinen pelaaja saa sen, niin hän kyllä sen voi poimia, mutta ei voi edetä hyötyä siitä sitten. Kyllä, ja tämä sama kertoo myöskin Perttu Hautala kentällä. Dolinger ei ole oikeutettu etenemään pallon kanssa ja tuskin olisi tuossa tilanteessa uusiin yrityksiin päässytkään, mutta Wolverine onnistuu tässä pysäytössä. Dolinger nostaa tässä pallon ja tämän jälkeen hän ei ole oikeutettu etenemään pallon kanssa, joten vaikka hän olisi tuosta 2-metrisen ruhonsa kanssa kaatanut tuo pallon uusiin yrityksiin, niin se ei olisi silti oikeuttanut Wolverinesin Roostersin uusiin yrityksiin, joten Wolverine onnistuu välittömästi pallon 45 jardin päässä maalialueesta. Roosters syökkäysvuoro kesti ainoastaan tuon neljän yrityksen verran, joten nyt sitten katsotaan, miten lähtee puolestaan Wolveris tekemään. Seri Josso pitää palloa itse, mutta ei pääse sieltä. Se taitaa olla Lauri Vainio. Kyllä se on Lasse Kankaanpää, joka jo sieltä tulee. Lauri Vainio on myöskin kyllä tosin edustanut kyllä punapaitaista joukkuetta tuolla numerolla. Mutta harmittavaa niin takapakki, koska Wolverine salotti loistavasti toisen puolen. He oli jo kickoffissa näköisen asenne parempana. Siinä tuli todella hyvä puolustusvuoro, millä hän sai pallon takaisin, ja siellä varsinkin niin Oskari Halttunen aiheuttaa koko ajan vaikeuksia tuolla Dillingerille ja tuo painetta Robert Johnsonille, mutta nyt tämä hyökkäysvuoro niin taas vaikeamman kautta lähetti ensimmäisellä downilla miinus 7 jaardia. Kyllä, eli toinen ja 17, se on tullut melko tutuksi jo Wolverine. Nyt pelaa kyllä sitten Emil Westerin oman kiertovastuunsa täydellisesti, joten Tämä oli erittäin hyvä peli häneltä, mutta mielestäni oli vähän huono. Huomasti toteutettu peli Wolverines, että hitaasti kehittyvä vielä kiertopeli, ja se näki niin kuin Roosters puolustus saman tien, ja täällä ei ollut ikinä mahdollisuus etäällä tällä pelillä. Kyllä, eli Westrin tulee sieltä omalta laidaltaan. Ja nyt pitää Cedric Johnsonin kaivaa se sama jäniksen käpälä kuin ensimmäisellä puolella. Aloitti siinä 3-15 tilanteessa, ja nyt on 3-18, että vielä vähän enemmän haastetta, mutta hän on sen tyylinen pelaaja, että hän pystyy jopa juoksemalla nopeasti syyhkäisemään, että on 18 jardia, jos sille ei vaan sattuu, mutta Roostersin puolustus niin katsotaan, että löytyy sitä kurinalaisuutta, mitä päävalmentaja Hakala tässä niin kuin haastattelussa painotti. Ja Sebastian Sangnieta sieltä haetaan, ja Sangnie onkin kääntämässä omaa kuviota tuonne Ville Roiton selän taakse, mutta vastaavasti Johnson haki juuri tuossa tilanteessa sitten kuviota tälle kaverille Sebastian Sangnielle tuohon Roiton etupuolelle, joten epäonnistumiseen päättyy tuo kolmas yritys, joten jos aloitti hyvin Wolverines puolustus oman vuoronsa ja se oli 4 ja ulos Roosters-hyökkäys, nyt sitten vastaavasti Wolverines oma hyökkäys tulee näillä kolmella yrityksellä ainoastaan 8 yardia takapakkia. Ja tämän lentopotkun kautta pitäisi saada nyt paine tuonne syvälle Roostersin päätyyn, mutta tämä potku on aika huono, mutta katsotaan, nehän saavat aika hyvän pompun siihen kuitenkin, eli 15 linjalla, että pikku tuurilla sai itse asiassa ihan kohtuullisesti siirrettyä kenttäasemaa tuonne Roostersin päätyyn. Kyllä, Steven Payton siinä ottaa vielä tiukasti tilanteessa tuo pallo ja ehkä joukkueelle jardin tai kaksi. Isossa kuvassa kuitenkin suuri muutos edellisiin kenttätapahtumiin on se, että Roosters on jälleen hyökkävä joukkue ja saa pallon tuosta noin 18 jardin linjalta omasta kenttäpäädystä ja siitä tilanteesta 1 ja 10. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä, että onko Roosters taas keksinyt jotain. Mä en usko, että he pystyvät koko tätä toista puoleakaan elämään silleen, että toi Dillinger yrittää blokata Oskari Halttosta, koska hän ei pystynyt sitä hirveästi tekemään. Eli auttavatko he häntä vai lähtevätkö jonkun muun tyylisellä hyökkäyksellä. Mutta tämä peruslyhyttä heittopeliä tulee ja se on Kimi Linnanmaa, joka ottaa tuollaisen 3-4 jardin kopiin. Ihan hyvä tämmöinen ensimmäisen downin varma 4 jardin eteneminen, niin saadaan hyökkäyskoon käyntiin. Puhut tuosta, että miten Dollingerin kohdalla tullaan muuttamaan tuota blokkausskeemaa, niin mitä vaihtoehtoja Roostersilla sitten tuossa on? No lähinnä se, että niin kuin teillä on tälläkin hetkellä, että tuo keskushyökkäjä tuli hänen puolelle ja sinne hän voi esim. Auttaa sitten tuossa heittoblokissa myöskin, mutta tietysti tämä on aina se, että kun uhraa sitten miehen sinne blokkaamaan, niin se on sitten vastaanottopuolelta pois, että siinä on se taistelu, mitä on, mutta tietysti ei myöskään siellä voi olla koko ajan Wolverines pelaaja Robert Johnsonin selässä, jos halutaan niin kuin etenemistä tehdä, että näin. Tuolla äskeisellä pelillä tultiin juosta, siellä Victor Sarvi ja kumppanit kuitenkin peliä nopeasti pysäyttämässä, joten kolmas yritys ja vajaat 5 jardia matkaa edelleen uusiin. Kun tuosta Roosters hyökkäyksen linjasta oli tuosta puhetta, niin siellä muun muassa on sivureilla tällä hetkellä Jussi Honkonen, mies on kuitenkin ollut sotaharjoituksessa 2 viikkoa Lapissa, eikä siksi ole tänään täydessä pelitoiminnassa ainakaan alusta asti. No nyt mennään sitten pitkälle heitolle ja mennään tuonne Hendersonin suuntaan. Kimi Linnanmaa siinä lähtee nopeudella haastamaan Hendersonia, mutta tuo heittopeli epäonnistuu ja kolmannella yrityksellä sama kohtalo kuin toistaiseksi kaikilla drivella tämän toisen puolen kärkeen. Eli kyllä, tämä oli hyvä
puolustusvuoro taas Wolverinsilta. Ei vaan oikein tuosta puhuttiin X:stä ja O:sta, mutta se, että minkä takia Oskari Halttunen ei ole kentällä, kun Yves Dillinger ei selkeästi häntä pysty blokkaamaan, vaan hänen tilalleen laitettiin, ei nyt rupea tästä nimiä sanomaan, mutta vähän tämmöinen hitaampi pelaaja, joka kanssa Dillingerillä tässä ei sitten ollut vaikeuksia, niin tätä niin kuin ihan ymmärtänyt, että minkä takia näin. Mutta lentopotku Roostersilta ja Wolverine saa pallon takaisin hyökkäykselleen. Ja näin selkeä sitten vielä Henderson hivenen ja tämä on semmoista höpöhäpöä meiltä näitä niinku amerikkamiehiltä, jos itse olisi valmentaja, niin en sietäisi ollenkaan. Eli tossa ei ole mitään syytä, mennään yrittää ottaa tätä palloa ja poimimaan, koska siinä ei ole mitään muuta kuin negatiivisia asioita, mitä voi tapahtua. No, 4 Roostersi pelaaja aivan saman tien taklaamassa sua ja siinä voi pahimmassa tapauksessa pudotat sen pallon tai saat sitä kunnolla poimittua. Tämä on kurittomuutta joukkueessa ja tämä niinku ehdottomasti pitää saada pois. Toistaiseksi vielä kummallakaan joukkueelle ei uusia yrityksiä tällä toisella puolella. Ensimmäisellä puolella Roosters sai 11 kertaa, uudet yritykset Wolverines 8 kertaa. Wolverinesin vuoro yrittää seuraavaksi. Ja sitten katsotaan, mitä muutoksia mahdollisesti tähän driveen tullaan kentälle laittamaan. 4 laitahyökkäjällä Timmy Peltomäki ja Cedric Johnson ovat siellä omalla laidallaan. Näyttäisi siltä, että Steven Stokes on nyt sitten tässä kuvarunnan alalaidassa vai onko se peräti Jeremy Henderson, joka myöskin on nähty sitten tuolla ulomman laitahyökkäjän paikalla juoksemassa pitkiä kuvioita, ja kyllä se Stokes on. Ja lyhyttä heittoa. Tuomas Mankki ottaa tuo pallo kiinni ja ottaa sen onnistuneesti, ja näin ollen tuolla Mankin kiinniotolla 5 jardia, joten varsin kelvollinen alku nyt sitten Wolverinesin hyökkäykselle tähän peliin. Kyllä joo, että tuossa ihan hyvä heitto. En vaan tuossa lyhyessä heittopelissä ymmärrä, että minkä takia Cedric Johnson itse asiassa tippuu vielä tuosta niinku aloitussyötön jälkeen niin kuin taaksepäin aika monta askelta, että sen sijaan niin kuin esimerkiksi Robert Johnson, niin hän vaan niin kuin ottaa tuon pallon, kääntyy ja heittää, että turha tehdä sitä heittomatkaa pidemmäksi, kun sitten yritetään päästä nopeasti eroon, mutta joka tapauksessa niin 5-jaarinen kiinniotto kuitenkin seuraavaksena tästä. Eli toinen yritys ja tuo toinen 5-jaarinen vielä uusista yrityksistä puuttuu. Nyt laittaa Cedric Johnson kyllä erittäin komean heiton. Ja Sebastian Sagnier, kuten on sanottu, mies juoksee kuin suunnistaja, mutta juoksee kuin nopea suunnistaja. Ottaa pallon kiinni, saa iskun, ei pudota palloa, vaan uusiin yrityksiin. Ja tätä miestä kannattaa kyllä seurata, nuori Sebastian Sagnier. Se oli hieno tuommoinen pystykuvio, tai mitä kannataan tällaisen saumakuvioksi. Eli hän juoksi siihen niin kuin Roostersin aluepuolustus ja alueiden väliin, ja hyvä heitto Cedric Johnsonilta ja komea eteneminen, ja hän piti vielä pallon tämmöisen niin kuin aika rajan taklauksen jälkeen kiinni, niin erittäin hyvä suoritus. Ja Cedric Johnson alkaa nyt taas peliesityksen jatkuu hyvänä, niin kuin hän lopetti tuon ensimmäisen puolen. Ja ensimmäiset yritykset matkamaalialueelle nyt noin 43 jardia ja lisää heittoja tulee tällä kertaa mennä matalana sinne, ja tässä kyllä nähdään sitten tätä Steve Stokesin monipuolisuutta kyllä siinäkin ahtaassa paikassa. Pallo suhteellisen matalalta, mutta niin vaan jää Stokesin käsiin tuo pallo. Steve Stokes, joka kulma on ollut yksi takapiru näiden Wolverinesin tämän kauden peliasujen suunnittelussa. Siinähän näkyy tuollaiset keltaiset ahmanraapimat jäljet, ja Stokes on siis, paitsi että on jo näitä klassisia Wolverines-pelaajia, niin myöskin siis aktiivinen myöskin pelikentän ulkopuolella myöskin joukkueen fysiikkavalmennuksesta hyvin pitkälti vastaava kaveri. Ja tärkeä pelaaja joukkueelle. Nyt sitten Cedric Johnson siirtää Timi Peltomäen toiselle puolelle. Peltomäelle pallo myöskin ojennetaan. Peltomäki sieltä kohti punaista seinää juoksee ja pujottelee. Ja sieltä saadaan Peltomäen voimin muutama jardi etenemistä. 3 jardia. Ihan ok. Vieläkin tarvitsisi vähän niin kuin rajumpaa puskua tuossa Wolverinesilta, mutta toi Roostersin puolustus on kyllä silleen asetettu, että he kyllä pelaavat juoksua aika vahvasti joka tapauksessa vielä pois. No, siinä jäi enää 2 jardia, taas on kenttäasemat semmoiset, että varmasti tässä 4. yrityksen Wolverines myös käyttää, jos ei nyt tällä yrityksellä Cedric sit saa niitä uusia yrityksiä, mutta Joissa on myöskin uusia saa, mutta taitaa lentää sitten kiinnipitolippu kaiken lisäksi tuo tilanteen jälkeen. Tämä oli nyt sitten Wolverinesin kannalta enemmän kuin pahaan paikkaan. Kyllä, ja tästä tulee nyt sitten 3:12 olemaan sitten se tilanne, ja taas joudutaan turvautua tuohon heittopeliin Cedric Johnson, että saataisiin näitä uusia yrityksiä. Mutta he ei välttämättä tarvitse taas ihan tällä yhdellä ensimmäisellä yrityksellä niin kai jardia saavuttaa, eli jos he saisivat jonkun onnistuneen pelin, että päästäisiin vähän samaan tuohon 40 jardin sisälle etenemään, niin uskon, että Wolverine siitä yrittäisi uusia yrityksiä pelata.
mutta ei mennä asioiden edelle. Tässä on tämä kolmas yritys ensin. Oli tilanne mikä tahansa, niin todennäköisesti Wolverines joka tapauksessa tarvitsee etenemistä tällä kolmannella yrityksellä. Pitääkseen sitten tuon neljän yrityksen mahdollisuuden jokseenkin realistisena, mutta katsotaan nyt siis tämä peli. Nyt siellä taitaa olla, siellä on neljä laitahyökkääjää, kolme kuvaruudun alalaidassa ja Stokes tuolla kuvaruudun ylälaidassa. Ja todennäköisesti ne Stokesin suuntaan, missä Aku-Teppo Kelo puolustaa ja lähdetään palloa pelaamaan. Ilmeisesti, koska tilanne viheletään jo tuossa vaiheessa poikki, niin kyseessä on hyökkäyksen väärä aloitus, joten ei nyt sitten kolmas ja 12, vaan pelataan kolmas ja 17 tilanne seuraavaksi. Joo, katsotaan, että oliko se hyökkäyksen väärä aloitus vai oliko siinä, että tuo puolustaja hyppäsi ja sattui jo koskemaan tuohon puolustajaan, niin silloinhan se periaatteessa pitäisi mennä poikki, mutta nyt Hautala päätuomari, ahaa, siellä on kaksi. Näin, eli kyseessä on hyökkäävän joukkueen väärä aloitus. Sekä puolustuksen paitsi on. Nyt en muista hetkeen, jolloin olisin tätä kombinaatiota samanaikaisesti nähnyt, joten tässä meinaa tällaisen vanhan pelimiehenkin tajunta räjähtää, koska mä en ymmärrä tätä, että miten se voi olla yhdessä pelissä, mutta ehkä ei kannata tällaiseen niin kuin liian syvälliseen pohdintaan mennä, vaan todeta, että seuraava yritys lähtee samasta pisteestä ja on edelleen 3-12 mentävää ja käytännössä yritystä ei sitten ollutkaan. Kyllä. Ollenkaan. Tyhjitään se tilastoista ja muistista pois. Kolmas yritys, 12 jardia matkaa uusiin. Ja sama muodostelmahan tuolla edelleen on Tuomas Mankki, Jere Kalla sekä Sebastian Sagne ja kuvaruuden alalaidassa, ylälaidassa Steven Stokes ja hyökkäyslinja takana Sergi Johnson sekä Tiivi Peltomäki. Edettävä matka 12 jardia. Ja Roosters siellä edelleenkin paitsi ansaa siihen. Kyllä. Johnson rakentaa, nyt vaihdetaan Tiivi Peltomäki sitten toiselle puolelle. Joten. Ja jälleen. Tämä on tätä tänään nähty useampakin otteeseen, että näitä tiettyjä yrityksiä siinä hierotaan ja jälleen leitään keltaisia liinoja useampi kappale ja nyt se on sitten hyökkäävän joukkueen väärä aloitus, joten nyt siihen ei sitten puolustaja saatu enää tuohon tanssiin mukaan. Kolmas ja 17 tilanne, kun mittaus on suoritettu ja sen jälkeen ei muuta kuin homma käyntiin. Ja tuossa nyt ainakin saa nähdä, että vaihtaako Roosterista puolustajan kutsua, mutta ennen kuin tuo peli lähti käyntiin, niin selkeästikin he olivat tässä niin kuin tuo kolmen laitahyökkäjän puolelta, niin tuomassa tätä painetta ja lähettämässä tuonne Sergi Johnsonin kimppuun ja ehkä myöskin sitä, että haluttaisiin jossain lähteä niin yrittämään rullaamaan, niin sitä rajoittamaan hänen rullausta vasemmalle, että katsotaan, että tuleeko tämä sama peli vielä näyttää, että he on vaan niin pelaavat vähän konservatiivisemmin, koska matka on niin pitkä, että he kutsuivat tuon blitzin pois tähän nyt ja 3-17 niin pelataan ihan aluepuolustusta vaan. Heittopeliä jälleen mennään Sebastian Sagneen suuntaan. Sagne pääsee tuohon pallon käsiksi, mutta kyllä siellä ahdasta on. Tällä kertaa näyttäisi siltä, että Roni Salonen on pudonnut siinä omassa heittovarjostustilanteessa erittäin hyvin. Aleksi Aitala otetaan, mutta siinä hyvin Wolverine syökkäyksen linjan toimesta tuosta keskustasta kiinni. Kyllä se käsi tulee, mutta kuten jenkkifutiksessa niin monesti, se ei pelkästään riitä, että siihen palloon päästään vähän osumaan, vaan pitäisi pitää pallo myöskin kiinni sen ensimmäisen kontaktin ajan. Ja hyvä peli Roni Salaselta, että hän näki, tiesi, että tuohon niin kutsutun kaksi syvää aluepuolustusta, eli siellä on kaksi miestä pitää taas syvää aluetta, niin sen on haavoittuva tuosta keskeltä, ja silloin kun siitä juostaan sisälaita hyökkää sinne väliin, niin tuossa pitää toi tukimiesosasto tippua sinne estämään toi heitto, ja hän saa häirittää Sanieta sen verran tuossa kiinni, ja tuossa, että pallo ei hyppysi jäänyt, mutta nyt se tarkoittaa sitä, että Wolverines joutuu 4-4 yrittäjäkselle luopumaan pallosta, koska tämä 4-17 on niin kuin liian pitkä matkaa edettäväksi tästä kenttäasemasta, ja katsotaan, saavatko he paineen tonne Roostersin päätyyn sit samalla tavalla kuin äsken. Kyllä, ja sikäli tietysti mielenkiintoisessa tilanteessa ollaan, että kuten tuossa aikaisemmin verrattua, tietysti joukkueita nyt ei vuosittain saisi toisiinsa verrata, mutta Wolverines tosiaan viime vuonna ainoastaan 14 lentopotkua, ja tänään niitä on nähty 4 kappaletta, joten kyllä siinä mielessä Wolverines hyökkäystä on Roosters puolustus onnistunut pysäyttämään tuolla kentällä, ja pysäyttämään myöskin niin, että noita neljäsiä yrityksiä ei ole lähdetty pelaamaan. Kyllä, ja nyt on sitten Wolverinesin puolustus on itse asiassa aloittanut tämän toisen puolen erittäin hyvin, ja nyt pitäisi sitten Roostersin niin kuin hyökkäyksen saada toi kone uudestaan käyntiin, että hei, tässä niin kuin, onko se yhdet uudet yritykset saanut tässä toisella täällä puolella? Toistaiseksi niin, että Roosters ei ole saanut tällä puolella vielä yksiäkään uusia yrityksiä. Wolverines on onnistunut siinä kertaalle, se tapahtui äsken Sebastian Sagneen. Kyllä, niin toi niin kuin pysäyttämättömältä näyttänyt hyökkäys niin kuin pysähtyi ihan automaattisesti tuohon puoliaikaa, että katsotaan, saavatko he nyt tässä sitten niin kuin uudestaan vireen päällä vai jatkuuko sitä Wolverinesin puolustuksen hyvät esitykset
myös tällä hyökkäysvuorolla. Nyt oli sitten se tilanne, että Aaro Eliassonilla oli tuossa tilanteessa hinku päällä ja kontakti tapahtui ennen pelin käynnistymistä ja näin ollen 5 jardia etenee Roosters tuon paitsiorangaistuksen myötä. Eli ensimmäinen ja 5 jardia matkaa uusi. Robert Johnson siinä katselee, millä tavalla lähdetään menemään. Siinä näkyy sitten Roostersin keskimmäinen hyökkäyksellinen pelaaja Henri Hännikäinen, joka siis Jussi Honkosen ollessa sivurajalla pelaa tänään tuota sentterin paikkaa. Ja heittopeliä mennään. Löytyy laidasta ja sieltähän löytyy Roosters-pelaaja Rick Hennessyn puolelta. Ja Kuutti Kilpeläinen, joka on hivenen ulottuvampi pelaaja kuin Rick Hennessy. Ja katsotaanpa tästä sitten Johnsonilta. Heitto lähtee, sinne jää sivurajan ja Hennessyn väliin sen verran tilaa, että Kilpeläisellä on mahdollisuus operoida itsensä vastaanottoasemaan. Kyllä, hienosti toteutettu peli. Robert Johnson tuossa vähän niin kuin katseella Kimi Linnain maahan, niin sai tuon Hennessyn pikkasen ottaamaan semmoisen pysäytysaskeleen ja samalla niin Kuutti karkas sinne hänen selän taakse ja tarkka heitto ja hieno tuulet yritykset Roostersille. Ja hivenen deja vuuta lisää siinä. Ilmeisesti Aaro Eliassonilla on nyt jonkunnäköistä ongelmaa hän tuosta Henri Hännikäisen pelin käynnistämisestä ja tästä. Edelleenkin. Vaikka siinä nyt sitten kommentoitiin, että kyseessä, itse tästä lähdin innokkaasti sanomaan, mutta kyllä siinä hyökkäyksen väärästä aloituksesta oli kyse ilmeisesti nimenomaan sentteri Hännikäinen, jolla tuossa tilanteessa jotain tapahtuu ennen tuo pelivälinen siirtämistä taaksepäin. Ja itse en ainakaan näe Oskari Halttus tuolla kentällä, että en tiedä, onko se loukkaantunut, mutta hän oli kyllä niin kuin avainpelaaja tuossa parilla aikaisemmalla drivilla. Hän oli koko ajan aiheutti hankaluuksia Roosters hyökkäyksen linjalle. Nyt löytyy tällä kertaa sitten tilaa tuonne vasempaan laitaan. Ensimmäisen kosketuksen jälkeen kuitenkin Jeremy J. Henderson käy vähän tilttaamassa. Kyllä, tämä on ihan hyvä. Se on Ilkka Laitinen, joka tuota palloa ottamassa kiinni. Siinä on niin sanottua love by bad name. Kyllä, ja hyvä isku. Ihan hyvin ajatettu isku tässä näin. Ja Ilkka Laitinen ilmeisesti vähän ilmat lähti tuossa. Ja siellä ainakin sellaisia tuollaista operaatiota yleensä on nähnyt, kun ilmat lähtee pihalle, mutta toivottavasti Ilkka pystyy tässä jatkamaan niin kuin varmaan pystyykin. No näin pystyykin, mutta mielestäni sitten säännöstöjen mukaan Laitinen ei voi kentällä jatkaa, koska hänen vuoksi pelitilanne tuossa laitettiin välissä suljetuksi, joten näin ollen Laitinen sivuun. Roosters-hyökkäys jatkaa, eli epäonnistunut heittohan tuossa tilastoihin äskeisestä tilanteesta merkataan, joten näin ollen 15 jardia toisella yrityksellä edelleen matkaa uusiin yrityksiin. Johnson lukee siellä puolustusta. Näyttäisi siltä, että Matias Sarvela on ainakin tuotu hyvenen lähemmäs tämän toisen puolen aikana, mutta nyt löytyy kyllä aivan vapaana Roosters laitahyökkääjä. Tuukka Hämäläinen ilmeisesti missasi pallon aurinkoon ja Markus Lievonen, voisiko sanoa, hävyttömästi käyttää tuon tilanteen hyödyksi ja ottaa tuon pallon kiinni. Tässä vaiheessa Tuukka Hämäläinen hivenen ottaa turhan askeleen eteenpäin, sinne aukeaa tuo vapaa. Hän itse asiassa taisi reagoida tuohon Robert Johnsonin pieneen tämmöiseen niin kuin heittohämäysliikkeeseen. Ja sen jälkeen, kun kaveri juoksee selän taakse, niin ei tarvitse miettiä, että mihin se pallo tippuu, vaan pitää juosta sinne kaverille. Ja tämä on Robert Johnsonin vaarallisuus, että se lähtee niin nopeasti tuo pitkä pallo häneltäkin, että se ei tämä vaadi kuin yhden väärän askelin, mikä Tuukka Hämäläinen tässä otti, ja sen jälkeen saman tien niin on mies selän takana ja pallomies vielä kaverin käsissä. Että. Ja näin sitten pelataan tuota ensimmäistä yritystä. Tällä kertaa heittopeli myöskin onnistuu. Steven Payton ottaa tuon Robert Johnsonin heiton kiinni, joten kyllä tuo Johnsonin saldo tietysti tänäänkin, kun ottelun 3/4 on vielä reilut 2 minuuttia jäljellä. 2 juostua maalia ja 2 heitettyä maalia. Siitä nuo 4 touchdownia ovat syntyneet. Kyllä todella hieno drive koko Roostersin hyökkäykseltä, mutta tässä niin kuin nämä Johnsonin heitot, niin joka pallo napsu kyllä niin varmasti tällä hyökkäysvuorolla kavereiden syliin ja sitten vielä viimeisenä tuo Laitiselle tuo hieno TD-heitto, mutta seuraava pitää sanoa, että Roostersin linjalla pitää nostaa hattua, että nämä 2 ensimmäistä hyökkäysvuoroa, niin siellä tuli painetta, varsinkin Oskar Halttunen pääsi sieltä selän takaa tulemaan, mutta nyt tässä kun Robertin paita saadaan pidettyä puhtaana, niin kyllä sitten niin kuin se hyökkäyskin alkaa kentän liikkuu ja pallot napsu laitahyökkäjän hyppysi. Eli 28-10 tilanne ja nyt on käytännössä pitää sanoa, että Wolverinesin on pakko tehdä TD, jos he haluaa pysyä tässä ottelussa mukana. Kyllä varmasti tuossa
Rooster syökkäyksilinjan työskentelyssä ihan avainrooli näyttelee myöskin Rooster syökkäyksilinjan päävalmentaja, tänään syntymäpäiviä viettävä Heikki Hiski Kuusela, joka siis tuota nuorta ryhmää on eteenpäin jo useamman vuoden ajan vienyt. Näin ollen tuon Peitonin touchdownin Elkka Laitisen onnistuneen lisäpistepotkun jälkeen Roosters johtaa tätä kamppailua 28-10. Valmistaudutaan seuraavaan aloituspotkuun ja 18 pistettä tarkoittaa kyllä jenkkifutiskielellä, voisiko sanoa, käytännössä 3 touchdownia, mikäli Wolverines haluaa pitää vielä kaiken lisäksi Roostersin tässä kurissa, joten onnistumisia tarvitaan välittömästi seuraava kerran, kun joukkue pallon kentällä saa. Kyllä, nyt Wolverines on niin kuin hankalassa tilanteessa, mutta heillä oli tässä niin kuin, heille annettiin mahdollisuus ja puolustus pysäytti Roostersin hyökkäyksen 2 kertaa tällä puolella, mutta sitten heidän hyökkäys ei pystynyt kaventamaan tuota Roostersin johtoa siinä vaiheessa, ja nyt sitten niin kuin Robert Johnsonia, niin hänen laisensa pelaajan pysäyttäminen täysin niin on aika mahdotonta, että kyllähän niitä niin kuin pisteitä laittaa tuolla jonkun verran, mutta Jeremy Henderson lähtee viemään tällä kertaa tuota palloa ja varsin hyvään asetelmaan, ainakin jos mietitään tätä Wolveriesin missiota saada touchdown mahdollisimman nopeasti tuonne taululle iskettyä, niin varsin kelvollisiin asemiin Jay Henderson tuon pallon tuo. Kyllä, tässä Wolveriesin hyökkäys kuitenkin sulla on sitten niin kuin Robertin pikkuveli Cedric, se on se pelirakentaja, sulla on Steven Stokes ja kumppanit, niin kyllä heillä kykyy näitä pisteitä nopeastikin on tehdä, että se vaan pitää niin kuin noita heittoja alkaa napsua vähän paremmin, ja jos tuossa Cedric Johnson myöskin saisi ne omat pari kertaa tilaa itsekin juosta, niin pistää pystyy tekemään nopeassakin tahdessa, mutta se pitäisi aloittaa nyt sitten tällä hyökkäysvuorolla. No nyt sitten ainakin niitä X-ia ja O-ta on muutettu eri systeemin, eli 3 pelaajaa siellä aloituslinjan takana on. Yksi heistä on Cedric Johnson, yksi on Steven Stokes ja Timi Peltomäki siinä vasemmalla laidalla. Äsken pelejä on numero 9 virittäytyy ja Stokesille hämätään tuonne laitaan ja sen jälkeen Johnson lähtee juoksemaan itse pallon kanssa, mutta kyllä tässä kietämättä nyt vähän puurtamisen meininkiä on. On, ja siis tämä nopea hämäys ja tuon Stokesin liike, niin ei siinä mielessä aiheuttanut kauheasti Roostersille mitään, koska he pelaavat tuommoista aluepuolustusta ja sitten vielä eivät levitä hirveän leveälle noita tukimiehiään, koska tosiaan niin haluavat vielä vahvasti puolustaa tätä juoksua, ja sitten siinä vaiheessa niin taas noita blokkeja ei riitä Wolveriesille niin paljon, että tämä juokseminen on vähän hankalaa tässä, jos kurialaistetta puolustusta pelataan. Toinen yritys ja noin 9 jardia matkaa uusi ja sen jälkeen pelataan nopeaa syöttöä tuonne laitaan. Tuomas Mankki ottaa pallon kiinni, kyllähän siinä jälleen kerran etenemistä tulee. Siitä tulee pari jardin verran, mutta 3-7 tilanteesta lähtee Wolverines hyökkäys Randy Block koordinaattorina seuraava tilanteen ratkomaan. Kyllä, ja tuosta puuttuu se viimeinen silaus tuosta edellisestä heittopelistä, että tuo nopea screen-tyyppinen peli vaatii kuitenkin sen, että se pallo saadaan sen verran tarkasti laitahyökkäjälle, että se saadaan ihan vauhtiin hänelle, että sitten kun tuo pallo otetaan kiinni niin paikalta ja lähdetään uudestaan eteneen, niin silloin tämä sen takia 3 jaardin eteneminen tulee, eikä saada esimerkiksi 7 jaardia tästä heittopelistä. Ja edellisen drivella ilmeisesti Sebastian Sagnia on sen verran loukannut itseään, että siellä on nyt Sagnia tilalla Teemu Rantanen tällä hetkellä juoksemassa kuvioita tuolla kentällä. Johnson heittää, mutta sieltä tulee tuossa tilanteessa Sampo Ranta ja lyö kannen päälle. Tässä siis Roosters kapteeni numero 21 Sampo Ranta, joka kyllä hieno peli Sammolta. Ainoastaan vaan tässä niin kuin, jos X:stä ja O:sta nyt kun ollaan puhuttu, niin puhutaan sitten lisää. Eli tämä Wolverinesin hyökkäysmuoto, missä heillä on 3 laitohyökkääjää vasemmalla ja Steven Stokes ainoastaan yksin oikealla. Ja Roosters, kun pelaa tällaista 2 hyvää puolustusta, niin se aiheuttaa sen, että Steven Stokes pelaa tuolla yksinänsä niin 3 kaveria vastaan ja sitten sinne sen pallon pakottaminen, niin se on todella hankalaa ja sen takia Sampokin hieno peli Sammoltahan helposti hoitaa tuon, koska hän ei tarvi huolehtia sitten muita laitahyökkäjistä sillä puolella. Mut tässä sitten Steven Peyton jatkaa näitä kiinniottoja ja vapaita kiinniottoja näistä punteista ja toi on hyvä juttu, koska sitten ei aina tässä pallon pomppia enää eteenpäin, että hän ottaa varmasti noin sen ensimmäisen rähmäyksen jälkeen niin on ollut 100% näissä potkunpalautuskiinniotoissa. Varsin komea ja kelvonen leitopotku tuossa äsken tosiaan nähdään pallon leijalle kuitenkin tuonne niin sanotusti 20 jardin linjan sisäpuolelle tuo, mikä monesti lentopotkossa tilastoidaan, kuinka paljon punttaja eli lentopotkaisia saa noita seuraavaa hyökkäysdrivea aloittamaan tuota 20 jardin sisäpuolella. Tällä kertaa Wolveriesi sitä onnistuu pallon 19 jardin linjalta ja Roosters hyökkäys Robert Johnson, jolla on ensimmäinen ja 10 neljällä laitahyökkäjällä
Roosters edelleen jatkaa. Juoksu hämäksen jälkeen Johnson lähtee rullaamaan laitaan ja sieltä löytyy keskeltä kenttää Kivi Linnaamo. Jotenkin tuntuu se siltä, kun katselee noita Roostersin heittopelin painopistealueita, niin ensimmäisellä drivella ottelun alussa Robert Johnson haki paljon palloja laitaan. Selkeästi Wolverines-puolustus tuohon reagoi ja nyt sitten niin Alexander Kuronen kuin Kivi Linnaamo ovat löytäneet väylää tuosta keskeltä. Joo, ja niin kuin siinä komediasarja Pulkkeessa sanottaa, että nyt mikä saat asiaa ytimessä. Ja tämä on semmoinen heitto, että mikä Robert Johnson tekee, saa näyttää helpolta, mutta tämä on semmoinen heitto myöskin, mikä tuo äsken porattiin tuonne sisäsaumaan, mitä en itse tai mitä esim. Tuo pikkuvelipoika pysty tekemään. Että toi tosiaan niin vaatii todella hyvän heittokäden ja tuosta asennosta porata tuommoinen 25 jardia syvä kuvio suoraan laitahyökkään syliin ja erittäin hieno suoritus. Ja Kimi Linnanmaa on niin osoittanut, että hän on todella varmat kädet ja tuollaisetkin luodit jää hyvin, hyvin hyppysiin. Mutta se on sitten, se oli 3-4 viimeinen peli ja Roostersin kotijoukkueen 18 pisteen johdossa mennään sinne. Ja kyllä tämä nyt aika paljon asioita pitää tapahtua, että Wolverines tästä nyt ollaan sillassa. Nyt voidaan ihan suoraan sanoa, että sillassa ollaan, mutta jotta Wolverines tästä pystyisi vielä otteluun nousee voittaa, niin hän tarvii pallon riistoja ehdottomasti. Robert Johnson on teitä helppoa jo saada, mutta sitä painetta pitäisi kuitenkin edelleen sinne saada noissa heittopeleissä. Ja sitten hyökkäyksen taas niin saada nopeita onnistumisia ja etenemisiä, mutta en tiedä mikä sinulla on fiilis, mutta kyllä toi niin sen verran varmalta näyttää tuo Roostersin hyökkäyksen eteneminen ja on otettu ne isot pelitkin Wolverinesin hyökkäykseltä pois, että kyllä itse on vaikea nähdä, että miten tämä niin tässä nyt päälailleen kääntyisi viimeisen neljänneksen aikana, mutta hassumpiakin asioita on jenkkifudiksessa monta kertaa tapahtunut. Juuri näin. Nyt tulee kyllä sitten Johnsonille painetta tuossa ja hivenen jää itselle nyt epäselväksi, mihin tuo loppujen lopuksi haettiin, mutta nyt tuli ulkopuolelta kyllä melkoisesti ja siellä lähtee sitten vielä myöhemminkin juoksemaan pallon kanssa. Joo, tämä oli tämmöinen screen-tyyppinen peli, mikä meni pilalle ja sitten Robert Johnson käytännössä vaan heitti sen, niin kuin sen laitahyökkäjän, eli Kuronen oli siellä keskushyökkääjä, niin hänen niin kuin jalkoihinsa se oli eteenpäin heitto, ettei tässä siinä mielessä mitään ihmeempää. Nyt ilmeisesti tuomarit keskustelevat enemmänkin siinä, että onko siellä ollut laitahyökkääjä vai onko tämä heitetty niin kuin pallo pois säkkiä välttääkseen ilmeisesti. Ja sitten, että kyllä siinä nyt sitten Perttu Hautala, päätuomari, joka näkyy kuvassa tässä näin, osoittaa, että kyseessä oli tahallinen epäonnistuminen, eli syötössä tuossa tilanteessa Robert Johnson pyrki välttämään säkin, heitti pallon nopeana maahan, jolloin tuo syötön katkon riski poistuu. Ja tämä olisi ollut ihan ok siinä tapauksessa, jos tämä keskushyökkääjä Kuronen olisi ollut sillä heiton puolella, mutta ilmeisesti en tiedä, oliko linja väärässä vai Kuronen, koska hän oli taas sitten niin kuin eri puolella, mihin tämä screen oli asetettu, että siinä oli joku kommunikaatiovirhe siinä pelissä. Joskus näissä screen-peleissä siitä tuommoista käy, että se oli, mutta tämä antaa Wolverinesille nyt paikan pysäyttää tämä hyökkäysvuoro toinen ja 15, että Roosters tarvii kuitenkin hyvät etenemiset tästä, että uudet yritykset saadaan, eli tässä on nyt Wolverinesin paikka nousta taas takaisin tähän peliin. Mielenkiintoista, että kyllä näyttää tällä hetkellä tuo Wolverines puolustusmuodostuna Tuukka Hämäläinen erittäin syvällä yksin tuolla pelikentän alapuolella, joka näkyy kuvassa vasta siinä vaiheessa, kun mennään todella laajaan kuvaan, ja Puutti Kilpeläistä siinä pitkällä heitolla haetaan, eli melkoisesti ryhmittää Wolverines-pelaajia lähelle aloituslinjaa ja pitää Hämäläisen sitten ottamassa noita pitkiä heittoja pois. Kyllä, ja tossakin vaikka tuo epäonnistunut heitto, niin pystyy katsoa tuo, että minkä takia Robert Johnson on niin hyvä pelaaja, niin hän näkee, että sieltä tulee kaveri hänen kimppuunsa, mutta se ei aiheuta hänen suorittamassaan minkään näköistä, että hän seisoo siellä, kun Paavo Nurmen patsas tuossa Olympiastadion ulkopuolella ja toimittaa varmasti sitä palloa siitä huolimatta, että painetta tulee. Jälleen mennään heittopeliin, nyt haetaan sitten Lievosta toisessa laidassa ja nyt siellä näyttää sitten, että juostaa lähes käsi kädessä tämä kaksikko. Jay Henderson sekä Markus Lievonen. Hendersonhan on yksi myöskin näistä tänään kentällä nähtävistä maajoukkuepelaajista. Hendersonilla kokemusta Yhdysvaltain maajoukkueesta MM-kisoista vuodelta 2010. Muut maajoukkuepelaajathan ovat muun muassa tietysti nämä kotimaisten pelaajien lisäksi Emil Westerin Ruotsin maajoukkue sekä Wolverines tukimies Ilja Redi, joka on pelannut Venäjän maajoukkueessa, mutta ja nyt tämä käytännössä takakenttämies ottaa sitten syötä vastaanoton häiriin. Kyllä, ja tämä oli käytännössä, tämä on vähän niin kuin pallon menetys, 3-15, ja valitettavaa, mutta vähän turhaa tossakin tuntuu, että niin kuin ne juoksi tuollaisen kaksoiskuvan, että hämättiin eikä uloskuvia, ja sitten jostiin pystyy, ja Henderson vähän ehkä tuossa nimenomaan panikoi, koska hänellä ei tuossa ollut mitään hätää, Lievonen ei vielä ollut niin pitkälle päässyt karkaamaan, mutta ihan turhaa otti sitten kädestä kiinni ja se on automaattisesti ensimmäiset yritykset, että tosi paha rangaistus Wolverinesin
puolustukselle tämä syötön vastaan häiritä. Ja näitä on tullut nyt liikaa ja pahoissa kohdissa Wolverinsille, että hyökkäysvuoro jatkuu Roostersilta. Ja siellä on nyt sitten taas Robert Johnson tullut hetkeksi vaihtoon. Ei, no Matikainen sinne joka tapauksessa on kentälle otettu ja nyt todennäköisesti sitten nähdään vähän juoksupeli. Ei, kyllä Matikainen lähtee rohkeasti heittämään ja heittopeli myöskin onnistuu tämä. Matikaisen ensimmäinen onnistunut heitto virallisessa Roosters-ottelussa. Ilkka Laitinen on vastaanotto puuhissa tuolla toisessa päässä. Eino Matikainen, joka on siis siirtynyt Roostersiin Salo Scorpions-joukkueesta. Ja näin ollen sitten Matikainen laittaa tuon poraa tuon pallon tuohon keskustaan Ilkka Laitisen syliin. Ja Roosters syökkäys toinen yritys, ja koska Laitinen taklattiin kentän sisäpuolelle kentän pintaan, niin pelikello jatkaa kulkemista. Ja tuo varmasti on sitten yksi asia, jota Roosters haluaa kentällä käyttää. No nyt mennään sitten juosteen tuossa tilanteessa. Janne Moisio myöskin Nokia Ghost Huntersista Roostersiin siirtyneitä pelaajia. Erittäin hyvää työtä niin kuin Roosters hyökkäyksi linjat tässä. Todella hieno reikä, ne he saivat avattua. Ja katsotaan kolmas ja ensimmäinen sitten, niin mitä tässä. Mutta mielenkiintoinen vaihtoehto, en tiedä Robert Johnson, että onko hän sattunut johonkin vai muuten vaan halutaan niin kuin merkityksellisiä downeja tässä. Näin sitten Matikainen lähtee itse juoksemaan ja Matikaisellehan sitä väylää löytyy. Komea sisääntulo kyllä nyt Eino Matikaiselta. Onnistunut heitto sen jälkeen tuo Moisio juoksu ja nyt sitten Matikainen juoksee lisää ja tämä on sitten jälleen lisää, voisiko sanoa. Nyt sitten habaneroa haavaan, kun Roostersin niin sanottu kakkosyökkäysvitja tulee ja jyrää edelleen pallon kanssa. Eino Matikaiselta erittäin hieno suoritus, mutta hän on urheilullinen pelaaja ja en muista, että hän taisi olla tuossa maanpuolustuskorkeakoulun joukkueessakin pelannut. Kyllä, yliopistosarja kyllä juuri näin. Ja pitää kyllä sanoa, että tämä on vaan Roosters on vaan halunnut tänään huomattavasti. Mun mielestä näyttää, että tuossa on osaksi, siis pitää antaa hatun nostoa, että he pelaavat kovaa ja hyökkäyksellinen blokkaa vahvasti, mutta kyllä tuon Helsingin herrosterossa, kun taistellaan, niin kyllä tämä pitäisi loppuun asti pelata. Et nyt ehkä pientä tämmöistä lepsumista näkyy tässä Wolverinesin puolustuksessa, mutta ilmeisesti ei Robertsonsilla kyllä mitään hätää ole, että on vaan päättynyt ehkä tässä vaiheessa, niin jos hän saa joku pienen tällin, niin laittaa Eino Matikaisen sisään ja nyt hän jatkaa, koska hyökkäys etenee ihan kivasti. Niin. Ja täytyy muistaa, että Roostersilla tosiaan siis tällä kaudella on huomattavasti enemmän pelejä kuin normaalilla vaateriliigan joukkueella. Varmasti senkin takia Robert Johnsonin halutaan liputtaa, kun on Eurobowl. Neljännes välierät vielä tulevat jatkumaan. Nyt juoksee sitten Matikainen ja Matikainen sukeltaa jälleen. Tällä kertaa noin 8-jaardisen siivun. Siinä Anssi Nevalainen pääsee sen verran käsineen sinne Matikaisen kengän nauhoihin, että aivan siinä pohjeen mennään. Tässä nähdään sitten Matikainen heitto peliähän siinä lähdetään pelaamaan, mutta Matikainen väistää tilanteen, tunnistaa, nyt voi lähteä juoksemaan suojaa palloja. Näin tuohon. Hyvä, että Anssi sinne pääsi, koska muuten jos hän ei olisi taklaus tehnyt, niin olisi ollut Eino aika lähellä maalin tekemistä, että sen verran oli tilaa siellä. Mutta Roosters hyökkäys jatkaa ja hyvää etenemistä siitä huolimatta, että Robert Johnson on sivurajalla, mutta Einohan on niin kuin Robert on Einoa tässä coachannut ja ajanut systeemiin sisään, että erittäin hienoa suorittamista. Nyt sitten Mike Garza haluaa kentälle aikalisen ja Garzan elekieli on kyllä tällä hetkellä kentällä enemmän kuin turhautunut tässä. Hymyillään Roostersin palaveressa, sen sijaan tuolla toisella laidalla Perttu Hautala ja Mike Garzan kokouksessa. Siellä ei juurikaan hymyillä, kuten aikalisä Wolverinesille. Roosters-hyökkäyksellä nyt on toinen yritys luvassa ja noin 3 jardia on matkaa tuossa vielä uusiin yrityksiin. Mitä Petrus näet, mitä tässä parissa viikossa on tapahtunut, kun edelleenkin muistetaan se, että muutama viikko sitten Vantaan ISS-stadionilla Wolverines eteni huomattavasti enemmän kentällä kuin Roosters-hyökkäys. Nyt Roosters-hyökkäys on pystynyt takomaan hivenen kovempaa tulosta, mutta erityisesti ihmetyttää tuo, että Wolverines-hyökkäys tällä hetkellä 173 jaardissa. Kyllä, pitää sanoa, että Roosters on niin kuin ollut todella paljon valmiimpia, tehnyt hyvää työtä. Että en halua pelkästään ottaa tätä niin kuin Roostersista pois, mutta tuntuu, että Wolverines ei vielä saanut karistettua tätä katkeraa eurosarjasta tippumista niin kuin pois mielestään ja esitys on ollut tänään ehkä vähän sen mukainen. Tällä kertaa siinä selkeästi option-peliä on ollut tarkoitus pelata. Matikainen pitää pallon itse, lähtee pallon kanssa etenemään, mutta eipä tällä kertaa etene, vaan
joutuu perääntymään noin yksi jardi takapakkia, joten kolmas ja kolme tilanteesta jatkuu punapaitainen hyökkäys seuraavassa tilanteessa. Että itsellä jotenkin vähän näyttää siltä, että Roosters on selkeästi parempi fokus, että tänään hoidetaan että Helsingin Herruus kotiin ja sitten on seurasarja jatkuu ensi viikolla Innsbruckissa ja näin, että Wolverines ei vielä saanut sitä fokusta uudelleen, että heidän kuitenkin tämä päätavoite nyt on sitten tällä kaudella vaahtareleikan voitto ja se on kuitenkin erittäin niin kuin saavutelujen arvoinen asia ja ei ole vielä päästy nousemaan siihen. Tällä kertaa sitten juostaan tuosta keskeltä. Taitaa olla Janne Moisio, joka juoksutaitoa, vaan onko Alexander Kuronen. Että kyllä tämä niinku, jos nimenomaan tämä toteuttaminen ja tällaisia siivuja, että kun keskushyökkääjä juoksee, niin ensimmäistä kertaa niin saadaan edes koskettua häneen, niin 10 jardia alakentällä, niin kyllä kertoo tästä valmistautumisesta aika paljon, että hatunnosto Roostersin valmennus koko tiimillä ja pelaajilla ja Wolverinesin, tässä on kuitenkin vielä on kesää jäljellä ja No nyt sitten on Matikaisen heitosta erittäin lähellä syötökatkoa Jeremy Hendersonille. Kyllä, ja siinä oli periaatteessa ihan hyvä valinta 1-1 tilanne, mutta ehkä pysyisin kuitenkin. Ehkä ne paremmat yksi ja vasta yksi tilanteet löytyy tuosta sisempien laitahyökkäjän puolelta, niin taas Eino käyttää sitä hyväkseen tässä, ettei yritä haastaa välttämättä Hendersonia tuosta laidalta. Mutta siellä on nyt toinen ja 10, ja voi olla, että tässä itse asiassa Roosters staffi taas kutsuu juoksupeliä, että saa tuon kellon takaisin käymään ja kuljettua vähän pelikelloa, koska kello on heille niin kuin... Kahdella keskushyökkäisillä mennään, Matikainen pitää palloa itse ja lähtee juoksemaan pallon kanssa. Aivan kuten kollegansa Robert Johnson. Johnson oli muuten ennen kuin tuonne sivuralle astumista, niin Johnsonilla oli 5 juoksuyrityksellä 56 jardia ja 2 touchdownia. Pisimmälle noista maalisuorituksista tuli viittaa 29 jardia, joten kyllä nyt ihan kelvollinen juoksukeskeruukin vanhemmalle Johnsonille tuosta merkataan. Kyllä, jos hänellähän on kuitenkin taitaa olla joukkueen johtava juoksija ja noita heittojärjikin on, että kyllä se on ihan Robertilla ihan täyspäivä. Että... Kolmas yritys, Roosters syökkäykselle nyt matka uusi noin 5 jardia, 7.45 ottelu 3/4 jäljellä. Ja heittopeliä pelataan ja tällä kertaa sitten Kuronen ottaa tuo heitto kiinni ja... Eino Matikainenhan se, Eino poika paiskaa sen ensimmäisen vaahtareliiga touchdown heittonsa ja siitä kiittää Alexander Kuronen, joka on kyllä myöskin osoittanut melkoista monipuolisuutta ja hivenen täyttämässä sitä tyhjötä, joka ja hieno luku Las Vegasiin tässä, Henri Jussilan myötä. Ja hieno luku Einolta tässä ja hyvä heitto sinne ja Kurosella helppo työ tehdä maalia. Onneksi vaan onnittelut niin Einolle ensimmäistä TD:stä ja jos tämän päivän esityksen perusteella voi saada, niin ei varmastikaan jää viimeiseksi vaahtareliigan heitto TD:ksi, mikä hänellä on. Ja nyt siellä sitten on pikkumissi näissä erikoispeleissä, mutta se on tuommoinen tässä vaiheessa, kun mitä on tulostolla numerot, niin ei kauheasti haittaa Roostersia, mutta jotain pientä siloteltavaa, että se on ihan päävalmentaja Hakallekin, niin jää jotain kritisoitavaa sitten tämän päivän suorituksesta. 34-10 tilanteesta jatketaan ja Onni Juvonen on se pelaajalta näitä onnenpotkuja. Seuraavaksi jälleen nähdään, eli aloituspotku Roostersi 30 jardin linjalta. Ja tosiaan Alexander Kuronen, kuten tuossa jo mainitsin, niin Kurosella tänään lähes 6 jardin keskiarvolla juoksupelejä ja ennen kaikkea 3 kiinniottoa niille 41 jardia, eli joukkueensa kolmanneksi korkein kiinniottojardin määrä ja nyt sitten vielä tuo touchdown kaiken lisäksi, joten kyllä Kurosellakin varsin kelvollinen ilta tähän Vaahtareliigan avauskierroksen otteluun. Kyllä ihan niin kuin erittäin niin kuin hyvin ovat pojat niin kuin pelanneet, että ainoastaan se, että se, ehkä se tuolla voisi jokunen juoksu ollut olla, minkä Henri Jussila olisi voinut viedä jopa pikkasen pidemmälle vielä hänen nopeudellaan, mutta Roostersin juoksupeli on ollut tällä erittäin tehokasta, että vaikka tuossa ennen peliä sanoi, että he varmaan tulisivat heittää vieläkin enemmän, mutta siinä olen ollut selkeästikin väärässä ja juoksupeli on toiminut todella hyvin ja tämä tekee mun mielestä niin Roostersin hyökkäyksessä vaan huomattavasti vaarallisemman kuin sen, että pelkästään vaan heitetään, niin tämä on ehdottomasti niin kuin vaarallisempi muoto hyökätä, jos sulla on kyky tehdä kumpaakin, niin ei tarvitse puolustaa vaan toista asiaa. Ja näin on, niin Juvonen valmistautuu siis seuraavan aloituspotkuun. Jay Henderson sekä Steven Stokes potkua palauttamassa. Sinne lähtee Juvosen potku tällä kertaa. Se ensimmäistä kertaa tässä ottelussa menee tuo aloituspotku Steven Stokesille.
Stokes lähtee sieltä lisää tilaa itselleen raivaamaan. Ja tässä sitten nähdään, että Stokes on kyllä erittäin vahva rikkomaan noita taklauksia, mutta samalla nähdään myöskin se, että kun siellä tarpeeksi punapaitoja tulee, niin sinne ytimeen ja sinne onnistutaan sulkemaan Steven Stokes. Ja pitää kyllä sanoa, että tämä vaan jatkuu tämän Roostersin ylivelma näissä erikoispeleissä, ja toi on niin löysää toi Wolveranssin blokkaaminen tuossa kickoffin palautuksessa, että toivottavasti Steven Stokes ei kato videolta noita palautuksia, koska hän tulee kiehumaan raivosta, kun katsoo, mitä hän blokkaavat pelaajoiden pitäisi blokata tuolla, niin mitä he tekevät noissa palautuksissa. Ja Roosters on sitten hyvin nopeasti monen miehen voimalla Stokesin kimpussa, kun hän yrittää tätä pallon kanssa edetä. Tutulla hyökkäysmuodostelmalla Wolverines jälleen tähän seuraavaan driveen lähtee. Siellä Teemu Pietiäinen sekä Cedric Johnson. Jos linjan takana muuten 4 laitahyökkäjä, Pietiäiselle myöskin pallo tuossa ojennetaan, mutta sieltä tulee Aleksi Aitala. Mies, jolla on myöskin salibänditaustaa erästä toisesta Helsingin pääkaupunkiseudun, Helsingin punaisesta joukkueesta, ja pysäyttää sitten tuon peli, joten voisiko sanoa, että tämä nyt on tietynlainen tarina Wolverinesille tällä drivella. Ensimmäinen hyökkäyspeli ja matkaa uusiin lähes 15 jaardia. Jos se tulee hyökkäyksen väärällä aloituksella, niin se tulee epäonnistuneella juoksupelillä. Näin se, mikä hyvin sen summasit. Ja tuossa kyllä noin salibändi jalat kyllä näkyi hienosti puolustuslinjamiehellä, että liikkuvuus oli erittäin hyvä, että juoksi running backin kiinni. Mutta tässä nyt Wolverinesin pitää ottelu voittaa, sitten ei ole epäselvyyttä, mutta pitäisi saada sitä suorittamaan sitä epäselvyyttä. Ja sitten vielä syöttöpätkä suoraan Steven Paytonin käsiin. Ja jos ei nyt joku ollut vielä sinettiä tälle matsille laittanut, niin se on tässä Steven Paytonin tämän iltapäivän ja illan toinen touchdown. Se syntyy syötön katkosta, ja nyt se sitten tulee kaiken lisäksi tähän kirsikaksi tähän kakkuun, se Cedric Johnsonin tämän illan ensimmäinen syötökan. Kyllä, ja tämä oli kyllä vähän semmoinen, juuri kun sanoi, että Wolverines pitäisi saada vaan hyvää fiilistä ja seuraavaa peliä sitä suorittamista paremmaksi, niin sitten vaan niinku sotkeudutaan syvemmälle sinne verkkoon. Ja hieno peli Steven Paytonilta, ja tuo oli vähän semmoinen toivotaan pallo, joka meni kahden laitahyökkääjän väliin ja yhden yli, ja Payton on helppo työ tuosta niinku palauttaa pallo maaliin. Ja näin valmistaudutaan sitten jälleen lisäpistepotkuun. Ilkka Laitinen tällä kertaa tuo holdaus ja pitkä aloitussyöttö onnistuu. Laitinen laittaa pallon pystypuiden väliin ja tilanne on 41-10. Joten peräti 31 pistettä on kertynyt tällä hetkellä tuohon eroa. 6-36 vielä ottelua jäljellä. En kyllä olisi, Mika, itse uskonut, että tämä niinku näin selkeästi tämä ottelu repeää suuntaan tai toiseen. Että tää on vähän semmonen asia, että ehkä tossa kun mietti sitä Euroball-peliä, minkä nämä joukkueet pelas vastakkain, ja siinä tosiaan Wolverines eteni vielä Roostersia enemmän, ja sit tuli niitä pallon menetyksiä. Mut selkeästikin he ei oo sitä tappia saanut karistettua, ja Roosters on itseasiassa parantanut peliä huomattavasti, ja Wolverinesille ei oo näköjään tullut tuoda mitään uutta, ja Roosters on nämä heidän vanhat kikat tiennyt niin hyvin, ja tänään on kyllä niinku aikamoinen selkäsauna tullut sitten Wolverines-porukalle. Ottaa vielä huomioon, että he johtivat tätä matsia 3-0 kuitenkin ihan sitten ensimmäisen hyökkäysvuoron jälkeen. Onni Juune valmistautuu jälleen seuraavaan aloituspotkuun, eli nyt tuossa ei nähdä kentällä sitten Eino Matikaista ja Rooster-syökkäystä johtuen siitä, että Steven Payton vei saman tien soikion päätyyn asti. Jay Henderson lähtee nyt sitten palauttamaan tällä kertaa tätä aloituspotkua, ja nyt tullaan noin 35 jardin linjalle, ja siitä käynnistyy Wolverinesin syökkäys. Katsotaanpa sitten, minkälaista ryhmitystä sinne joukkueet laittavat. Näyttäisi siltä ainakin, että Juha Akala laittaa nyt jo sitten hivenen backupia myöskin tuonne puolustuskentälle. Kyllä. Jay Henderson siinä lähtee ottaa kypärää päästä ja marssii omalle sivurajalleen. Siellä pitää tällä hetkellä Randy Block omaa hyökkäyskokoustaan tuolla sivurajan 30 jardin merkin tuntumassa, ja näin ollen ryhmittyy sitten Wolverinesin syökkäys siitä Karri Kuuttila johdolla linjaa valmiiksi. Ja näin sitten valmistaudutaan tähän seuraavaan. Siellä on 4 laitahyökkäjää. 4 laitahyökkäjää kehissä. Sami Kujansuu muun muassa on otettu sinne sitten muista laitahyökkäjistä vielä matkaa mukaan. Nyt siellä Emil Westerin ja Karri Kuuttila hivenen vielä
käyvät nokkapokkaa tuossa keskenään. Kari Kuuttila, joka tietysti Iiro Luodon kanssa on yksi noista ehdottomista helmistä tuossa Wolverine syökkäyksen linjassa. Lockhavenin yliopistosta aina St. Louis Ramsin NFL-organisaatioportteja kolkitellut Kuuttila ja tietysti Iiro Luoto, joka tuossa NFL:n kehitysohjelmassa New York Jetsissä muun muassa pelasi ja Frankfurt Galaxissa EFL Europe-mestaruuksia. Kaksikin kappaletta Iiro Luoto voittanut, mutta tänään on onnistunut sitten kuitenkin tuota hyökkäyksilinjan alueellista ylivoimaa joksekin horjuttamaan Roosters-puolustuksen linjan, mutta tällä kertaa Cedric Johnson tuolta vaan useammastakin taklausyrityksestä irti rypistelee ja juoksee joukkueelleen uudet yritykset. Wolverines käyttää tällä hetkellä tuosta empty-muodostelmaa, eli siellä ei ole keskushyökkääjä, vaan ainoastaan Cedric Johnson tuolla takakentällä. Ja hyvä juoksu Cedricilta, mutta näitä on tänään nähty vähän liian vähän, ja sitten toi heittovarmuus ei valitettavasti ollut riittävän hyvä, että toi hyökkäys olisi tasaisesti edennyt, että tuolla pelisuorituksella ei vaan isoveljen porukkaa yleensä voiteta, että tuon Robertin vastaavasti Roostersin riveissä, niin suoritusvarmuus on sitä tasoa, että siitä taas tällaisella suorituksella, mitä Cedricillä tänään on ollut, niin voitosta ei taistella. Että se on selvää, että hänen peli on ollut niin kuin pettymys ja Wolverines niin kuin häneltä enemmän odottaa. Ja hän on niin kuin avainhahmoja tuossa joukkueessa. Että jos hänen pelistys ei ole niin kuin kunnossa, niin silloin niin kuin on vaikeaa Wolverinesille. Se on ihan selvä homma. Empty-muodostelma jatketaan edelleen tuossa, mutta äsken Cedric Johnson kävi taklaamassa yksi tämän ottelun onnistujista. Eli Roosters-kulmapuolustaja numero 4 Pekka Rantala, joka myöskin näitä uuden tilanteesta lähtenyt peliä hyvin rikkomaan. Tällä kertaa Cedric Johnson siinä odottelee, heittää, saa hivenen painetta silmilleen, mutta lopulta tuo heittopeli epäonnistuu. Teemu Rantanen tuossa tilanteessa kiinniotto puuhissa. Valmiina palloa kiinniottamaan Rantasella. Viime kaudelta tilillä 6 kiinniottaa 77 yardia ja 1 touchdown. Joten ensimmäistä kertaa ei kyllä myöskään Teemu Rantanen, jonka muun muassa Rick Hennessyn nimeä joukkueesta on yksi vaarallisimmista kiinniottajista nopeiden jalkoineen, mutta ei jäänyt Rantaselle tällä kertaa. Pallo hyppysiin, toinen yritys 10 jardia matkaa uusiin. 5,5 minuuttia hivenen reilut ottelua jäljellä. Joten näin laittaa Cedric Johnson seuraavaa hyökkäysyritystä käyntiin. Ja se pelataan nopeasti Jere Kallalle, mutta Kallalla on polvi maassa jo tuossa tilanteessa, kun pallo käsiin jää. Joten voisiko sanoa, että siellä on olemassa se jyvänen, mutta siitä jyvästä ja siemenestä ei vielä ihan puutarhaa kasvateta. Ei, että tämä on just se, että tämmöistä voimakkaasta lyhyttä heittopelipainotteista hyökkäystä pelataan, niin se pitää olla se suoritusvarmuus ja heittäminen sitä tarkkuutta, että tosiaan noista lyhyistä heitoista sit pystytään vallon kanssa etenemään, että Cedric on ollut tänään vähän niin kuin pikkasen takaheitto tai ylös tai muuta, että se ei ollut niin lähellä tarkkoja nämä heitot, että tässä oltaisiin niin kuin eteenpäin kauheasti menty, mutta myöskään se ei ole ehkä paras osa hänen peliään, että se, että miten vähän hänelle on rakennettu näitä juoksupelejä, missä hän itse juoksee, niin on ollut mun mielestä vähän yllättävää. Ja näin sitten tällä kertaa heittopeli Jere Kaalalle onnistuu ja sillä päästään myöskin eteenpäin. Kentälle lentää keltainen liina. Sampo Ranta tulee kyllä erittäin kovaa Kallaa tuossa morjenstamaan. Kyllä aika monen pama se pahasti Kalla kroppa tuossa vääntyy, mutta toivottavasti hän on ok, että ihan puhdas peli, mutta toivottavasti hänen polvensa ei vääntynyt tuossa vakavasti. Hivenen Kalla sinne sivuralle joka tapauksessa nilkuttaa siellä istolla aloja, mutta Wolverinesin joukkueesta ovat valmiina miehen tuonne hoteisiinsa ottamaan, mutta kentällä on siis myöskin tuomariston keltainen liina. Se on kiinnipito rangaistus syökkäävän joukkueen suuntaan. Ja edellistä aloituspaikasta Wolverinesia viedään nyt sitten 10 jardia taaksepäin, joten 3:22. Ja ehkä tuosta Roostersin pelaamista pitää sen verran sanoa, varsinkin näin puolustuksessa, niin Sampo Rannan nimeä on tuossa pari kertaa sanottu, mutta voisi sanoa, että on niin hyvä joukkue pelaaminen, ettei siellä tarvitse kauheasti niin yksittäisiä nimiä nostaa, että tuo on tosi tasainen ja hyvä esitys ollut ja niitä niin taklaajia ja pelintekijöitä on löytynyt niin laajalla rintamalla Roostersista ja se on mielestäni erittäin positiivinen asia. Sampo Ranta saanut tuolla takakentällä kyllä Ville Roitosta varsin hyvän aisaparin roitto, joka siis 90-senttinen sipolaislähtöinen pelaaja on kyllä hyvin tuntuu istuvan tällä hetkellä ulottuvana nopeana pelaavana tuon Roostersin takakenttään. Ja Mike Garza käy siellä kertomassa omia mielipiteitään. Kyllä siis tämä kuvaa tätä niin kuin Wolverinesin turhautumisen niin kuin astetta ja uskon, että, tai toivon ehkä, että Garza, että hän on niin kuin
enemmän turhautunut tuohon oman joukkueensa esitykseen, mutta se nyt tulee ehkä ulos sitten tähän niin kuin tässä vaiheessa tuomareille, niin kuin, tuomareille avautumisena, mutta tota, kyllä hän on varmaan tuohon oman joukkueensa esitykseen aika pettynyt, koska he ei selkeästikään, tämä ei ole sillä tasolla, mihin tämä joukkue pystyy, että he pystyvät paljon parempaan, mutta tänään ei ollut se päivä. Steven Stokes on mun mielestä niin siihen nähden, että hän on loukkoontunut peliin, niin he on saanut hänestä varmaan enemmän irti kuin mitä ajateltiin, mutta sitten näitä muita pallon niin etenijöitä ja muuta ei ole vaan löytynyt sieltä, että Roosters hyökkäyksessä myöskin niin paljon on laajemmalla rintamalla pystynyt näitä pelejä tekemään. Toki Stokesistakin kyllä ehdottomasti huokuu tällä hetkellä se, että mies ei ole 100% pelikuntoinen, joten Wolverinesin kannalta tietysti tämä tauko tulee varsin hyvään paikkaan, joukkue pelaa seuraava kerran vasta 3 viikon kuluttua, jolloin saa vastaansa Vantaa Tafti, joten silloin kyllä varmasti äkäinen ahmalauma sieltä tulee. Ja tämä tietysti kertoo sitten erityisesti Steven Stokesin luonteesta siitä huolimatta, että tuntuu, että miestä jokainen askel kentällä sattuu, niin joka tapauksessa tämänkin pallon sieltä vaan kahden puolustajan välistä mies sukeltaa, mutta nyt käy kuitenkin sitten jää Stokes sinne kentäpintaan makaamaan, joten ilmeisesti nyt sitten joutuu Stokeskin toteamaan, että nyt riittää tältä kerralta. Ja tietysti valitettavaa Wolverinesin kannalta edelleenkin se, että Jere Kalla tuossa poistui äsken, Sebastian Sangier jo aikaisemmin, joten hivenen tuossa nyt sitten tietysti täytyy edelleenkin muistaa, että vaikka kuinka on aloituspelistä kyse, niin 2 kovaa koitosta molemmilla joukkueilla jo käytyneen, ja tässä lajissa se monesti näkyy. Ja kuten sanoit tästä tauosta, mikä tulee, ja kyllähän tässä pelissä on nyt selvää, Steven Stokesilta puuttuu se, niin kuin se viimeinen niin kuin vaihde tuolta. Hän on erittäin nopea pelaaja, mutta se ehkä tuon loukkaantumisen myötä, niin häneltä se ihan viimeinen paras nopeus puuttuu, ja kyllä tämä Wolverines, niin että he taistellaan mestaruudesta tänä vuonna tai yleensäkin näissä peleissä voitosta, niin kyllä he tarvii mieluiten niin kuin terveen Steven Stokesin ja Cedric Johnsonin kanssa hyvässä pelivireessä, että niitä voittoja kerätään, ja toivottavasti pojat saa nämä loukkaantumiset hoidettua kunnolla, niin Wolverines on kans taistelemassa sitten vielä mestaruudesta tällä kaudella. Roostersillahan vastaavasti tietysti tämä nyt on signaali joukkueen johdolle Juha Akalalle ja kumppaneille siitä, että toki puolustuksessa on Steven Payton, siellä on Marcus Ward ja siellä on Emil Westrin vahvistuksina muista maista tuotuina, ja joukkueessahan piti vielä pelata sitten yhdysvaltalaista tukimies Brandon McElvie, mutta Elvie ei lopulta rinnasten syyden muuta Suomeen saapunut, mutta tällä hetkellä tuntuu, että ainakin vaateriliigatasolla ihan tuollakin nipulla pärjätään, mutta edelleen siellä siis mahdollisuus Roostersilla on tuonne puolustukseenkin toinen jenkki edelleen ottaa. No nyt juoksee pallon kanssa sitten Christopher Anttila, ja Anttila sieltä pujottelee ja antaa navigaattorinsa etsiä uusia reittejä, ja lopulta sellainen parjardin siivu siitä saadaan keskeltä Anttilalle myytyä. Kyllä, ja tuossa Roostersissakin pitää sanoa, että toi materiaalin laajuus on hyvä, että he kauden aikana varmasti saa näitä nuorempia pelaajia kehitettyä, että he eivät sitten nojaa pelkästään näihin vahvistuksiin myöskään, mutta että heillä on tietysti tuo yksi vahvistus on niin kova, tuo Robert Johnson, että sen ympärille tuo homma se helpottaa muita asioita aika paljon, ja tosiaan niin näyttää, että Robert on erittäin hyvässä kunnossa tähän kauteen mentäessä, ja se 30 edin juoksumaali siinä ensimmäisellä puolella todisti sen, ja sitten Eino yrittää sitä vähän pidempää heittoa sinne laidalle Henri Myöhäiselle, mutta tosiaan niin kyllä Robert Johnson on peli päällä, ja sanotaan, että Roosters on vaikea kaadettava tämän vuoden vaahteriliigassa, jos nämä niin avainpelaajat, varsinkin Robert Johnsonin edellä, niin säilyy loukkaantumisitta. Että tuolla toisella yrityksellä, kun heittopeli epäonnistuu, niin ollaan tilanteessa, jossa Roosters-hyökkäyksellä on 3. yritys, ja matka uusiin on noin 7 jaardia. Ja hivenen siinä Roosters vielä sitten hyökkäyksellinen miehistöä vaihtelee tuossa äskeisessä tilanteessa. Täällähän on kentällä tänään jo tässä yksi näistä toisen polven jenkkifutareista, eli Jere Lahti siinä kentältä, pikkuhiljaa kentältä pois tulee. Jere Lahti on siis legendaarisen hyökkäyslinjamies Jarmo Lahden poika, itse asiassa taitaa olla Roostersin puheenjohtajakin Jarmo Lahti tällä hetkellä. Jarmo Lahti, joka on voittanut muun muassa Euroopan seuraajoukkueiden mestaruuden 80-luvun puolivälin jälkeen. Noita muita pelaajia siellä on muun muassa Kimmo Lievonen, Markus Leusen isä pelannut myöskin Roostersissa, ja löytyypä niitä myöskin Wolverinesin puolelta, muun muassa Ari Päivärinta, Erkki Päivärinnan poika ja myöskin Emil Jauhanen, tietääkseni Eero Jauhasen poikia
Tuntuu, että varsinkin nämä hyökkäyksen linjapelaaminen tuntuu kovasti periytyvän suvussa. Kyllä, ja pitää kuitenkin sen verran muistuttaa, että Jere Jarmon poika Lahti on syntynyt vuonna 1996, että nuorta poikaa silti pystyy pelaamaan tuolla hyökkäyksen linjassa, niin se on niin kuin ehkä niin kuin todistaa nämä hyvät geenit, mitä isältä on saatu. Ja vaikka hän ei nyt tässä ollut kentällä, niin Eino jatkaa, Matikainen jatkaa näitä hienoja juoksuesityksiä ja saa uudet yritykset ja kello juoksee koko ajan kohti Roostersin voittoa vääjäämättä. 3 minuuttia peliaikaa ja uskon, että juoksupeli jatketaan, että ne sais tämän ottelun taputeltua. Uskon, että Wolverinsinkin puolelta ollaan aika valmiita lähtemään kotiin sinne tauolle. He tarvitsevat sen ehdottomasti. Näin, sinne Matikainen sitten lähtee kuitenkin aikaa, ainakin tuntuu Matikaisella olevan. Sieltä lähtee, tulee sitten Kalleda Silva ja tekee kaikessa, mutta Matikainen löytää sieltä laidalta ja slaidaa itsensä ja joukkueensa uusiin yrityksiin, joten... Ja tuossa varmaan Einolla oli se ajatus, että hän jää niinku kentän puolelle, ettei mene tuota siurasta ulos ja sitä kautta ne kello jatkaa käymistään. Ja näin, ja tässä nyt selkeästi niin ei Roosters yritä nyt tässä mitään niinku lisää pisteitä tehdä tai nöyryyttää, vaan haluaa niinku Eino Matikaiselle kokemusta ja sitä tulee sitä kautta, että saa niinku pelata ihan normaaleja heittokin pelejä myöskin vielä ja sen takia ehkä tässä niinku heittopeli valittiin. Että. Ensimmäinen yritys, 10 jaardia matka uusin, ollaan nippa nappaa puolen kentän alapuolella Roosters-leiristä katsottuna, eli 49 jaardin linjalla, ja sieltä sitten hyökkäyksen linjan perästä tullaan, ja kyllähän tuo tietysti siellä on Gartzalla heittää kovia kavereita, kovia karjoja tuohon Roosters-hyökkäyksen linjaa vastaan, ja nuorella linjalla siitä kuitenkin toki siellä varmasti on myöskin Venen kakkosmiehistöä ja myöskin Wolverins-leiristä kehissä, mutta joka tapauksessa tuossakin pelissä tuo hyökkäyksellinen vasen pääty sai Anttilalle raivattua muutaman jardin verran tilaa. Ja kyllä niin kuin ehkä tästä Wolverinsin tämänpäiväisityksen mukaan, ja jos loppukautta pikkasen vilkaisee, niin kyllähän se on se, että saadaan ne pojat pelaamaan niin kuin sillä tasolla, mitä ne nimet näyttää paperilla, että sen se vaatii. Että nyt ei kyllä siitä kapasiteetissa, mitä heillä on, niin he on saanut tänään kyllä irti varmaan kauhean paljon. Matikainen heittää ja Matikainen laittaa kyllä nättiin saumaan ja Kimi Linnaimaa. Ja tuleeko tästä Linnaimaa vaatteella ensimmäinen touchdown? Kyllä se on siinä! Kimi Linnaimaa ja kyllä kun Petrus puhuit näistä nuorista kavereista, jotka saavat vastuuta, niin tästä kaverista tullaan kyllä tänä vuonna kuulemaan vielä. Kimi Linnaimaa, joka on myöskin ollut tuossa IFAFin Development-leireillä Floridan auringossa tuossa talvella vertaamassa itseään muihin samanikäisiin huippupelaajia, teki siellä kyllä fyysisessä testeissä sen verran kovaa tulosta, että varmasti tuo fysiikka ainakin riittää ja nyt sitten vielä onnistuu tuossa Linnaimaa, joka nousee tuolla kiinniotolla joukkueensa kiinniottotilasto tämän päivän sen kärkeen 5. kiinniotto nyt 96 jardia Linnaimaan catchillä menty eteenpäin ja vielä touchdown tuohon kaikenlaiseksi kaupan päälle, niin kyllähän tietysti Roosters-leiristä tänään monipuolisesti näitä onnistujia rupeaa löytyä. Kyllä, ja hieno heitto Eino Matikaiselta ja Kimi Linnaimaa nopea pelaaja ja hän niin kuin jättää tuossa Wolverinsin John Katanin niin kuin, se hän jää niin kuin seisomaan siinä, ettei ei ole mitään saumaa ja saman tien sitten sivuraja auki, niin nopeudella tekee tuon maalin ja ei muuta kuin touchdownin jälkeen sitten kickoff-tiimiin juoksee sitten ja taklaamaan Kimi Linnaimaa seuraava homma, eli tää on erittäin arvokasta, jos pystyy niin kuin antaa joukkueelle myöskin niin kuin käyttää erikoisjoukkueessa niin kuin Kimi Linnaimaa, niin hieno juttu. Ja katsotaan sitten, siitä jää minuutti 26 sekuntia vielä sitten Wolverinsille aikaa saada jonkinlainen hyvä loppu tähän pelille, mutta katsotaan mitä he sitten tekevät tämän potkupalautuksen jälkeen. Ja kyllähän tietysti tällä hetkellä kun katselee tuota elekieltä tuolta joukkueiden sivurajolta, niin varsinkin kun vielä Roostersin nämä backup-miehet saavat onnistumisia tuolla kentällä, niin kyllähän tällä hetkellä Roosters nauttii pelaamisesta. Wolverine siellä hivenen lähtee suorittamaan peliä ja toteuttamaan sikäli itseään ja tyytyy siihen, mitä nyt tällä hetkellä vastaan tulee. Onni Juvonen valmiina potkaisemaan tätä seuraavaa aloituspotkua. Ja nyt kyllä Stokes on sitten otettu jo tuolta palautusmiehistöstä pois. Siellä on Tuomas Mankki tilalla ja Mankille pallo myöskin menee tuossa äskeisen potkun myötä. Ja siinä pysähtyy Mankki noin 37 jaarin linjalle. Mutta kyllä tässä just viimeisenä ihmetyksenä niin pitää sanoa, että kuitenkin ennen tämä Euroliigan alkamista niin Wolverinsin valmentaja Garza sanoi, että valmistautuminen on todella hyviä joukkueen valmiina, mutta valitettavasti se ei ole kyllä näkynyt tässä niin kuin
peliesityksessä, ei siinä Euroliigassa ja täälläkään niin kuin vielä. Eli jotain muutoksia varmaan he joutuvat tekemään ja hakemaan uudelleen sen fokuksen ja niin kuin ilo tuohon pelaamiseen. Tämä on kuitenkin vain yksi peli, vaikka tärkeä sellainen tietysti, koska niin kuin Russispäällä Hakavassa haastattelussa sanoi, niin jotain playoff-paikkojen, että millä tilalla sinne sitten mahdollisesti ne päätetään jo tässäkin pelissä, mutta runkosarjan ensimmäinen peli ei ole ikinä mestaruuksia ratkaissut, että se pitää Wolverinesinkin leiri muistaa. Ja nyt sieltä tullaan sitten juoksu perillä tuolla ensimmäisellä yrityksellä ja sieltä sitten Tatu Rihmäki näitä myöskin. Kyllä, ja tässä näyttää sinun omia kasvattajia, jotka pääsevät tuohon Teemu Pietiä sen pysäyttämään. Kyllä, ja Wolverines on tässä nyt lähtenyt siihen, että he selkeästi uskovat, että ottavat tuossa niin toisen juoksupeli ja juoksevat on niin ajan pois, ja tämä peli on tällä erää taputeltu. Että näinhän se juuri menee, eli vielä noin 47 sekuntia, ja sen jälkeen Roostersin johto muuttuu Roostersin voitoksi. Ja näin on tietysti myöskin Roosters siirtyy Vaateraliigan sarjataulukon kärkeen. Kyllä tietysti loppujen lopuksi, kun pelkkiä noita numeroita miettii ja tietää sen, että taustalla on kuitenkin vain yhden maarin eroon päättynyt EFL-ottelu, niin itseäni ainakin jollain tavalla sitten tuo ero. Toki täytyy muistaa, että nuo viimeiset maalit, mitä tuossa on tullut lähinnä sen 34-10 tilanteen jälkeen, niin ne ovat olleet enemmänkin sitten pientä hieromista ainoastaan tähän ottelun lopputulokseen, eli mitään semmoista suurempaa kuviota sillä ei ole sitten enää noihin voimasuhteisiin luotu. Ja tosiaan molempien joukkueiden kausi Vaahtaraliigan osalta se jatkuu vasta 3 viikon kuluttua, eli ensi viikolla, kun muut joukkueet aloittavat taipaleensa. Urho TV:hän ei ensi viikon loppuna otteluita televisioi. Butchers Crocodiles pelaavat ensi viikon lauantaina Porvoon keskuskentällä. Ja lähes samaan aikaan tuntia aikaisemmin Myyrmäen yleisurheilukentällä pelaavat puolestaan Vantaa Taft sekä Helsinki 69ers. Sunnuntaina, ensi viikon sunnuntaina sitten puolestaan Jyväskylässä. Urho TV palaa asiaan jälleen 3 viikon kuluttua. Tuolloin olemme Kouvolassa ottelussa. Kouvola Indians vastaa Porvoo Butchers. Kiitoksia Petrus tästä illasta. Ja kiitos Mika, kiitos kaikille. Kiitos myöskin teille kaikille katsojille ja nyt oikein hyvää sunnuntailla jatkoa.